Red Bull antaa siivet. Let's go. Santtu on tuo huoneessa jonkun mimmin kanssa. Seis! Santtu, Niko ja Beksi. Elokuvassa Cancel. Elokuvateattereissa 8. lokakuuta. Good morning. What time is it? I don't remember this code speak. I need to find my daughter. Guess this is the end of the line. Not for you. Leonardo DiCaprio. Let's go! Foodoran lokakuun tarjoukset Burger Kingistä ja muista suosikeista -20% ja Foodora Prolla -30%. Morjesta kaikille ja tervetuloa seuraamaan mun ja Ensen järjestämään voittamattomat NRS 2v2-turnauksen finaalitapahtumaa tänne Finkino Tennispalatsiin. Tänään pelataan, täällä on Suomen 4 parasta paria, pelaa NRin 2v2 ja tänään ratkaistaan voittaja 5 tonnin palkintopotti. Matseissa eka aloitetaan kilpasarjan semifinaaleilla, mä lähden tästä kohta itse pelaamaan. Mä oon täällä Artun kanssa, Arttu Hämäläinen viihdyttää teitä selostajan roolissa tämän päivän. Kilpasarjan semifinaaleiden jälkeen pelataan myös harrastesarjan finaali. Täällä on mukana myös harrastesarja ja mä haluan vaan tähän alkuun kiittää tämän turnauksen kumppaneita Finkinoa, Foodoraa, Red Bullia ja Logitechia, että tämä turnaus on ylipäätään mahdollista. Iso kiitos kumppaneille. Mutta ei mulla muuta, mä jätän Artun tähän näin ja mä menen pelaamaan. Että. Noniin, joo, pelaajat pelaa sellaista, että selostaa vedetään tämmönen Siinä kuului pikku rapina, mutta joo, ei mitään. Eki tosiaan Askissa ensimmäisessä semifinaalissa. Voitaisiin oikeastaan tässä kohtaa lyödä ruutuun braketti, jos meillä semmoinen löytyy. Elikkäs otteluparit näkyy sitä kautta ruudulla aivan näillä näppäimillä 3, 2, 1 ja näin sieltä. Elikkä joo, niin kuin näette, niin tuo ensimmäinen semifinaalipari. Eki ja Nicky Dangles vastaan Artuzio ja Jetsu 28 ja no hei, tuksekenut mun kanssa tähän vähän leipomaan. Tervetuloa. Kiitos. Milloinkohan viimeksi? Siitä on kyllä aikaa, kun viimeksi ollaan tehty yhdessä hommia, mutta joo. Niin, Kenneth Lehtinen, varmasti monet miehen tietävätkin jo tuosta historiasta. Ja niin, nyt kästerin rooliin ja hienoa lähteä katsoa. Kovia pelejä varmaan tänään tiedossa. No todellakin. Ei rehellisesti sanottuna ei osaa sanoa yhtään, mitä tulee tapahtumaan ja äkki kuolemalla mennään sitten 3v3 jatkoajalla, jos joudutaan sinne asti. Joo, ja BO3 nämä pelit kilpasarjassa on, eli 2 voitolla jatkoon ja tuonne finaaliin. Ja kuten tuossa puhuttiin, niin 5 tonnin palkintopotti, eli puhutaan kuitenkin ihan merkittävistä rahasummista. Kyllä. En usko, että kukaan haluaa lähteä täältä, eikä joudukaan lähteä tyhjin käsiin, että sieltä vähintään kilpasarja. No me, niin kyllä. Ja näin se kuuluu ollakin. Mutta joo, 4 äärimmäisen kovaa paria kilpailua tuosta rahapotista. Harrastesarjan finaali nähdään tuossa välissä, eli ensin pelataan nämä semifinaalit alta pois, 2 ottelua kilpasarjaa, sen jälkeen harrastesarjan finaali. Siinä myöskin todennäköisesti laadukasta lätkää, ja se, että 2v2 Kenu, tietysti monet, kun himassa sitä NRiä pelaa, niin käytännössä se on aika usein sitä yhden pelaajan vääntämistä, mutta miten 2v2? Tämä kuitenkin eroaa pelimuotona aika paljon ja vaatii pelaajalta pikkusen enemmän. Tämä on aika hauska ja ehkä semmoinen saunaillasta tuttu pelimuoto ja sitä kautta niin kuin mun mielestä monella tapaa mielenkiintoisempi kuin 1v1, että tässä tulee enemmän sitä joukkuepelijuttua ja joudutaan vähän taktikoimaan, että kumpi ottaa aloitukset, kumpi ottaa veskari haltuun, jos tulee läppäriä ja kaikkea tämmöistä mind gamesia Ja Kennu, tässä on tärkeintähän on se, että sä tiedät vanhastansa, itsekin kilpailu kuitenkin pitkään, niin se, että lähdetään siitä liikkeelle, että ainoa tapa kehittyä on se, että löydetään syylliset. Kyllä. Niin 2v2 on paljon helpompi löytää syyllinen. Se on aina se sun kaveri. Se on totta. Tai selostaja, joka jinksaa. No joo, pois se minusta. En ole koskaan tämmöistä vielä harrastanut. Mutta hei, peli on ilmeisesti, onko meillä valmis alkamaan? Saadaanko ruutuun ensimmäinen semifinaali? Kyllä saadaan.
Ja joo, Artuzio ja Jetsu vastaan Eki ja Nikirangas. Se PO3 tosiaan kyseessä, ja niin kuin tuossa ruudussa näkyy, niin Floridalla painaa Artuzio ja Jetsu. Ja aloittaa paitsi jo vihelyksellä. Eki ja Nikirangas puolestaan valinneet Colorado. Ja hei, nyt kun on tullut pelin uusi versio. Tästähän vuosittain syksyisin aina uusi versio pamahtaa eetteriin, niin miten Kenu itsekin varmaan tätä uutta versiota kerennyt jo hankaamaan, niin onko tullut mitään rajuja muutoksia tuohon edelliseen? No raju on ehkä vähän raju sana tähän tilanteeseen, että kuten ollaan ehkä totuttu, niin vähän semmoisilla pienemmillä muutoksilla mennään. Että sanoisin, että miten maalivahdit toimii, ne on yksi merkittävimpiä asioita. Silloin lisätty taas vähän animaatioita ja mun mielestä ne pelaa realistisemmin kuin aikaisemmin, että se on mun mielestä semmoinen hyvä uudistus. Okei, miten mä pääsin itse ottamaan niin sanotut tyypit tuosta ensin toimistolle muutama viikko sitten uudesta versiosta. Ja oikeastaan semmoisen huomion itse tein, että tämmöinen perinteinen meikäläisen ainoa ase tässä pelissä, eli one-timerit. Niin jotenkin tuntuu, että niillä ei tunnu enää maaleja saamaan millään. Joo, se on totta. Veskarit kyllä ottaa niitä, mutta mun mielestä kuitenkin semmoisella uskottavalla tavalla, että ei ole se vanha Spider-Man goalies, mitä oli joskus aikoinaan. Mutta on kyllä totta, että sieltä tulee ensimmäinen maali. Nikke on näissä hyvä, mutta pitäisi vaan saada tolppien väliin toi kiekko. Maalirautaa kolahtaa ja hei 0-0 eka vitonen pelattu ensimmäistä semifinaalia. Ja jos saan heittää pienen ennustuksen tähän väliin, niin tänään tulee paljon tolppia. Tässä uudessa versiossa osuu aika hyvin tolpat. Jaha, no niin, asia kunnossa. Lasketaan, saadaanko me tolppakounteri? Ensimmäinen on. Tuotannolla tolppakounteri tähän päivään! Mä voin laskea ekat 10. Joo, asia kunnossa, sitten loppuu sormet kesken. Mutta joo, aika rauhallinen startti molemmilla joukkueilla. Puolittaisia maalipaikkoja Nikellä yksi läpi ajoa, mutta siinä on oikeastaan kaikkia. Katsotaan nyt tietysti kun puhutaan semifinaalista ja puhutaan äärimmäisen taitavista pelaajista, mitä on 8 kappaletta jäljellä tässä turnauksessa, niin todennäköisesti mitään maalijuhlia ja tämmöisiä ryöpsähtäviä otteluita niin en oikein näe, että välttämättä tänään tullaan näkemään. Nyt kun tää sanoo ääneen, niin se tietää, että eka peli päättyy 7-0, mutta se on just näin. Ja nostetaan mielenkiintoinen aspekti, jos ehditään ennen kuin koliseen, niin tässä turnauksen finaalivaiheessahan jokainen joukkue tai pari valjakko joutuu valitsemaan oman joukkueen, eli kukaan ei saa pelata samalla joukkueella. Eli okei, millä perusteella on muuten siinä? Seedien mukaan, eli ensimmäisen karsinnan voittaja oli tämä Eki ja Nicky Dangelsin joukkue, ja he pääsi valitsemaan ensimmäisenä, ja toisen karsinnan toiseksi karsiutunut joukkue oli tämä Artuzio ja Jetsu oli 4. seedi, ja he sitten päätyi tähän Coloradoon, ja nyt en muista ulkoa, mitä toiseen pariin valikoita, mutta luultavasti Dallas on yksi niistä. Saako tästä muuten 2v2, niin miten suurta etua, koska okei, jos sä oot niin viimeinen siidi, niin joudut 8. ottamaan sen joukkueen periaatteessa, mikä muilta pareilta jää, niin tai 4. korjaa. Onko tässä Saksassa miten paljon etua? 2v2 nimenomaan? Se on varmaan preferenssikysymys, mutta kyllähän suurin osa joukkueesta pelasi Coloradolla tuolla karsinnoissa. Nyt en muista pelasiko kaikki näistä, mutta kyllä se oli niinku se halutuin varmasti monella, mutta kyllähän se sitten menee preferenssin kautta, että mistä tykkää ja kuka nyt ei Barkovista syttyy. No se on juuri näin, kukapa ei. Milloin nämä muuten joukkueet on valittu? Onko tänään vai milloin? Muutama päivä sitten. Okei, eli ovat päässeet reenaamaan kuitenkin. Kyllä. Tietyllä tapaa näillä joukkueilla, kun seuraava maalipaikka on muuten Eki ja Nikirangas rakentaa. Maalit on avauserä kuitenkin, 3,5 minuuttia ensimmäistä 20 jäljellä, kun ensimmäistä alkutahdit tähän päivään ollaan otettu ja se on oikein mahtava tilanne. Ja katsotaan, todennäköisesti vähänmaallinen ottelu tästä nyt on kehkeytymässä edelleen kiikarit taululla. Molemmille joukkueilla avaus muuten keskialueelle, Eki katkaisee tämän. Pelin suunta kääntyy nopeasti, nyt on vetopaikka ja ei kerrottavan jälkipolville tästä 2,5 minuuttia. Ensimmäistä erää jäljellä. Avausmaalia odotellaan tähän turnaukseen ja tähän semifinaalivaiheeseen edelleenkin. Pakko muuten kehuttaa Nicky Dangelsin kamera. Se on aivan mintissä. Tämä on tämmönen Jekindar peliasento siellä löydetty, mutta ei se mitään, ainakin näkyy kohtalaisen hyvin. Maali muuten tyhjänä. Ei ratkaisua tästä. Pelin suunta kääntyy. Seinään törmätään keskialueella. Uutta vauhtia alakerran kautta ja uutta tuoretta kentällistä puolestaan Artulle ja Jetsulle. Ja rauhallista on ensimmäinen erä, se on ehtoon vaiheessa, nyt tulee se yksi maalipaikka tähän loppuun vielä. Eki pyörittelee tuttuun tyyliin, käyttää viivassa Taves Makarille ja siitä kun tulee ensimmäinen, ei tule vielä. Valtila haittaa paikkaa ja kyllähän tämä tavallaan, jos miettii, niin kyllähän nämä velmut
tietää mitä niitä maaleja tehdään ja hakee varmaan viimeiseen asti niitä loistavia maalipaikkoja. Joo, ja erittäin kärsivällistä kiekon pitämistä, niin kuin ollaan totuttu sekä Kyllä. tässä 2v2 että 6v6 että myös 1v1. Kun et luovu kiekosta, niin kaveri on tosi vaikea. Et se jos nostetaan tästä pelistä nyt ennen kuin nähdään lisää päivityksiä, niin pokettaminen eli mailla puolustaminen. Se on 1-0 jo korjaa. Tosiaan se on. Missä? Oho. Missasin maalin muuten tässä, joo. Samaan aikaan kun sun kanssa höpötellään. Mitäs tässä on tapahtunut? Näin minä teille jossain vaiheessa tuli maali. No niin, eiköhän tää ollut tässä. Joo, no niin, joo. Sellaista, että katsoo peliä ja näin pois. Kyllä. Mutta joo. 1-0. Leikataan DV:t. Pakkaa veitsi sijaan lähde, joo. Tää lähti hyvin käyntiin. Joo. No joo. Olin sanomassa, että mailla puolustaminen on erittäin haastavaa tässä pelissä. Ja joo. Ei meinaa osua niin kiekkoon eikä pelaajien. Et jos viime vuonna tuli hirveästi kampitusjäähyä, niin niitä ei juurikaan nähdä tänä vuonna. Kylmar. 1-0 lukemat siis taululla. Korjaillaan sen verran lukemia tässä kohtaa, kun katsotaan mihin suuntaan lähtee peli solimaan tässä kohtaa. Eki ja Nikke. Seuraava hyökkäystä rakennellaan hyvänäköisellä vaiheella. Tullaan vetoala kulmaa kohden. Paatti torjunta sieltä kiekko kulmaan. Ja pari pysyy edelleen Floridan alueella ja pysyy tiukasti Davis keskustaan syöttäjää matkalle ja pelin suunta kääntyy jälleen. Nyt on puolestaan Arto ja Jetsun vuoro lähteä kääntämään, mutta nopeasti tämä hyökkäys puolestaan kilpistyy ja jälleen kerran Eki ja Nikke. Kyllä vähän niin kuin roikkuu ilmas kuitenkin. No kun tämähän tässä on, että näitä paikkoja kuitenkin siunautuu ja ei ne mitään myöhemmin jostain kiekko kilahtaa häkkiin yleensäkin. Mutta maalinteko pelihän tämä on ja 1-0. Florida johtaa. Ja nyt sitten puolestaan Maltilla rakennella seuraava paikka. Oi. 2-0 ja näin vaan, jos sit itse teni, kaveri tulee räppää. 2-0 tauluun, Eki ja Nikke vähän ehkä ongelmissa tässä kohtaa. Joo, sanotaan, että Ekillä ja Nikellä on ollut todella paljon vetoja. Mä en muista, oliko se joku 8-3 vedot tai 8-4 tähän mennessä. Niin Bobrovskin ripparit ei ollut ihan noin juiceja kuin mikä toi oli tuossa. Kyllä. Se auttaa. 5-9. Tulee pitää kiekkoa maalille, niin hyviä juttuja tapahtuu. Kyllä. No siinä mielessä, jos miettii Eki ja Nikke, ollaan tietysti päästy katsomaan heidän kohdallaan. No 1v1 ollaan nähty 6v6 ja tietää, että nämä jätkät kyllä osaa höylätä tuota ohjainta. Niin tavallaan se, että no peli on 2-0, mutta eihän tähän voi niinku luottaa. Sä et voi vaan passivoitua tässä kohdassa. No vielä ei voi hengähtää, mutta onhan tämä herkullinen tilanne, että kuitenkin puhutaan turnauksen ennakkosuosikeista ja dominantit karsinat alla, niin päästään näkemään aika monen sarjat. Yllättävä lähtö tähän päivään, mutta Eki ja Nikke tietää kyllä, että silloin kun paikka tulee, niin yleensä tapahtuu ja tapahtuu jälleen. 2-1 tauluun, yksi pieni nukkahdushyökkäys sinisellä. Joku kuuluisa kiekkovaikuttaja joskus kertoo, että respect the blue lines ja tästä puuttuu se kyllä. Joo, en tiedä mitä ohjaaja on toivonut, mutta mä ainakin toivottaisiin uusintoja noista maaleista, mutta siellä otettiin Jetsu ja Artutsi, en tiedä kumpi otti veskari haltuun ja yritti siellä pientä Cobran torjuntaa, mutta ohi meni hyvin, maltilla pelattiin toi tilanne. Iso äänteen Yri ja näin tilanne kavettu 2-1 ja alkaa niitä maaleja pikkuhiljaa tulemaan, kun niitä pikkaisen tilattiin tuossa avauserässä. Seuraava hyökkäystä kyllä vain tuotanto siellä vähän sekoilee myöskin numeroiden kanssa ja sekoilu jatkuu puolestaan tällä kertaa Artu ja Jetsun maalilla. Tämä tilanne päättyy lopulta siihen, että valkoparat kääntävät pelin suunnan, mutta nopeasti jälleen kerran hyökkäys tyrehtyy. Aina siihen hyökkäys siniselle, uutta vauhtia alakainen kautta, loistava avaushyökkäys sinisen suuntaan. Pikkuviivi jälleen kerran! Toinen tolppa. Ja se on toinen, kyllä, tolppa counteri, se edelleenkin pelaa, mutta pakko on kyllä sanoa, otit kiinni noista reboundeista, niin täytyy sanoa, että Floridalle on kyllä tullut paikkoja noista. Kyllä just näin. Ja itse asiassa muistin, että mullahan on jopa tiedossa ton toisen sarjan joukkueen valinnat, eli Easy ja Jerska pelaa Dallasilla ja Teemu ja Sisu Tampa Baylla, eli siinä on noin toisen parin. Tampalla? Onko se metas? No nyt täytyy sanoa, että meikäläinen ei ole pelannut noita versuspelejä juuri ollenkaan, huttia pelkästään, niin en rehellisesti sanottuna tiedä, mutta kyllä mä veikkaan, että pojat tietää paremmin kuin minä. Ja mitäs NHL-voitto tällä kaudella, minne menee? Onko veikkauksia? Toikin Sirius nimittäin tuossa lähtenyt käyntiin. Näinhän se on. Mä väittäisin, että se ei ole Rangers. Kova veikkaus. Joo. Vaikka EA Sportsi Simulation sanoi, että se on toi Vegas ja kakkosena Rangers, mutta Rangers-fanina tää melkein toimisi mulla, mutta jotenkin epäilen. No katsella, mihin suuntaan se näytelmä lähtee. Tämä näytelmä puolestaan toisen erän loppuvaiheella edelleenkin Floridalle, eli Artuusiolle ja Jetsulle 2-1.
Mutta pakko on sanoa kyllä pelisuunnasta ja ylipäätään laukauksista ja kiekon hallinnasta, niin enemmän tässä oikeastaan voisi olettaa maalia Ekille ja Nikelle, mutta kaikkihan on kiinni siitä, miten tiiviisti puolustus maalin edustaa. Se on juuri näin. Niin kuin nytkin nähdään, sinne on vaikea sota-alueelle päästä, nyt se paikka tulee Tavesille. Kuti ei vielä lähde piiposta, Colton viivassa, hyvältä näyttää! Ja peli on 2-2, näin vain! Pitkään haetaan sitä paikkaa ja tämä on tuttu ja turvallista Ekeä ja Nikkeä ja kunhan tässä nyt ei vaan käy vanhanaikaisia ja pojat saa hengen päälle. Nyt näkisin mielellään ton, mikä animaatio tuossa vedossa oli. Vedikö yhdellä kädellä selän takaa? EA Sports, it's in the game. Näin se vaan on. No joo, mutta tyyli on vapaa. Tärkeintä on se, että Musta löytää tiensä häkkiin. Se on ainoa, mikä näissä oikeasti ratkaisee. Ja kliseisesti we have a new game. No näin se on. 2-0-2 ja uutta tulee jälleen. Siinä on jo vetopaikkaa ja uutta tonttia maalin eteen. Tämän Arttu Jetsu vielä hoitaa. Sitten lähdetään pahtamaan toiseen päätyyn, mutta vaikea tuosta viivasta on näköjään läpi päästä. Kyllä oikeastaan semmoinen huomio tästä on pakko sanoa, että Eki ja Nikke oma siniviiva, niin aika tiukasti kyllä otetaan käytännössä ja siinä kohtaa on hyökkäykset kiinni. Se on kyllä näin, että jos sanoin, että puolustaminen vaikeaa, niin ei sieltä ihan noin vaan kävelläkään läpi. Että Nyt ollaan muuten pulassa. Nyt ollaan vähän pulassa. No. Mikä on muuten sun ennustus NR-voittajaksi? No mä haluaisin sanoa Colorado Avalanche, tietysti kun 25 vuotta ollut tässä kuitenkin joukkueen fani, niin haluaisin sanoa tämän, mutta mene ja tiedä. Mielenkiintoinen kausi siellä varmasti on tiedossa, mutta hei, mielenkiintoinen tulee päätös erästäkin, nimittäin sinne lähdetään käsikyykkää 2-2 lukemista. Kiekon hallinta, laukaukset, väittäisin tilastoja katsomatta Coloradolle aika selkeästi, mutta kyllä. Tilanne edelleen kuitenkin 2-2. Kato toi veto, puikot vielä. Joo, no tää on tämmöstä. Sanotaan, että hyvin pelattu tilanne, mutta katoin kyllä, että ei mitään chanssia saada maaliin siitä, mutta mikäs siinä? Hyökkäysalueen aika on aika murhaava, oliko 11-2? Kyllä, olin tuohon ottamassa kiinni 11 minuuttia rapiat hyökkäysalueen aikaa, joten kyllä tässä nyt ollaan kiekkoa siirrelty aika vahvasti Floridan päädyssä, mutta maalit ratkaisee. Maalit vaan ratkaisee ja seuraava maali tulee olemaan kullan arvoinen. PO3 siis kyseessä, ensimmäinen kamppailu vasta menossa, eli tämän tulee häviämällä ei vielä matka katkea, mutta selkäseinää vastaan ei kukaan halua joutua. Nopeasti. Se on aika tärkeä kuitenkin se ensimmäinen voitto. Ja nyt kannattaa muistaa, kun me ollaan tässä kolmannessa erässä jo, että tässä ei tule niitä jatkuvia 5v5 jatkoaikoja, jos sinne asti mennään vaan 3v3 ja tarvittaessa rankkaritkin päälle. Niin, se tietysti 3v3, se on aika jännä pelimuoto, kun jännää paikkaa tarjolla takaa tolpalle. Maali on sillä hetken aikaa tyhjänä, mutta ratkaisua ei tästä tule. Ja nyt on sitten puolestaan Artuutsio ja Jetsun vuoro. Ja jotenkin tuntuu, että joka ikinen kerta, kun Florida antaa harvoja paikkoja saa tuonne maaliidosta, niin aina tapahtuu ja aina saa jännittää! Sinne menee. Sinne kilahtaa! 3-2 ja näin vain ennakkosuosikki hilaa itsensä 2 maalin takaa johtoasemaa, kun Bobrovskilla tuntuu olevan vaikeaa siinä kuvissa, mutta joka tapauksessa kiekko maalissa jälleen kerran, 3. maali putkeen Ekille ja Nikelle ja no meneehän ne one-timerit tosta sen. No siitä saa tehdäkin ja oli vähän Hawaii-hoki makua siinä, että kyllä. Ylihyökkäystä toiseen päähän ja sitten siitä johtuen saatiin tommonen 2-1. Niin minkälainen loppu on ahneella, jokainen tietää tämän. Kyllä. No mutta nyt sitten uusi tilanne. Ensimmäistä kertaa tähän ottelusarjan Artuutsio Jetsu takaa-ajan penkillä. Kiekon hallinta pitäisi saada. Pitkiä hyökkäyksiä vastustajan päätyyn. Hakea niitä laadukkaita maalipaikkoja, mutta tällä tavalla tästä suosta ei kyllä tulla nousemaan. Ja Eki ja Nikke, no tämä nyt tietää. Siinä vaiheessa kun tämä mylly lähtee pyörimään, niin mitä mä tässä teen? Niin, tää on se haastava tilanne, kun vastustaja hallitsee kiekkoa ja se on todella vaikea viedä tuolta rännistä pois. Samaan aikaan sulla pieni kiire hiipii. Joo, kello tikittää, peli on muuten 4-2. Kyllä. Vähän ehkä onnella tulee tämä paikkaa. McCarn lopulta maalin tekijänä ja peli on jo 4-2 ja näin vaan ryöpsähtää ennakkosuosikki Eki ja Nikke Ränkäs 2 maalin karkumatkalle. Kärsivällisyys palkitaan kuitenkin, että kyllä. Aivan yksin jää. Kato, siitä vähän feikattiin vasta. Maalivahti pois ja sitten vasta tehtiin. Kyllä. Se oli komeasti rakennettu pikku feikki siihen, mutta kyllä. Joo, 4-2 tilanne taululla. No, se nyt on selvää, että tässä kohtaa voisin kyllä sanoa, että seuraava maali se pitää Artuutsio ja Jetsun kyllä jostain löytää. 5-2 ei enää kärsi. Maalipaikka on aivan äärimmäisen vaikea päästä ja tosta oikeastaan eronen näillä kahdella joukkueella, näillä kahdella parilla, niin näitä pitkiä hyökkäyksiä kyllä Colorado ja Eki ja Nikkerangas. He kyllä oikeastaan onnistuu saamaan paljon paremmin. Vähän tommosia niin suoraviivaisempia kyllä Artuutsio ja Jetsun. Joo, pelisysteemi on hieman tai erittäin erilainen ainakin tässä vaiheessa.
helppo huudella täältä, että pidä kiekkoa näitä jamppereita vastaan, mutta selkeästi enemmän tämmöinen rebound-henkinen, toimita kiekkoa ja toivo parasta. Ja... Kyllä, no nyt tästä täytyy melkein tehdä ja taas tulee muuten se rebound siihen käytännössä tyhjään maaliin, mutta... Kyllä. Ja hienosti rakennettu tilanne, mutta siitä se, oliko 2-2 maali vai 3-2 maali tulikin, kun pelattiin se nopea hyökkäys ja ei ollut puolustusta valmiina puolustamaan. Kyllä. No, tämä hyökkäys tyrehtyy punaviivalle Eki ja Nikke jälleen. Ja maltilla. Tämä Mylly lähtee jauhamaan ja varmasti sitä one-timer-paikkaa haetaan Nerostalle jälleen. Siellä pari hyökkääjä pelaajaa paikalla on. Maalit ei vapaana tässä kohtaa kuitenkaan ole, mutta kyllä tämä 2v2 tässä näkyy, miten jatkuvasti vapaa pelaaja hakee paikkaa, hakee itseään vapaaksi. Viivasta löytynyt tässä kohtaa paljon tilaa ja mä saman aikaan todettakoon, että kun siellä lennosta vaihdetaan tuoretta jätkää kaukaloon, niin kyllä tässä Artulla ja Jetsulla kyllä työmaalta riittää. Ja nyt näyttää pahalta. Nyt näyttää pahalta, kun peli on jo 5-2 ja siihen taitaa kyllä tämä ensimmäinen semifinaaliottelu kyllä ratketa. Tästä suosta on vaikea nähdä, miten noustaan, kun et saa edes maalipaikkaa. Kyllä se näin on ja siis niin kuin puhuttiin, niin Eki ja Nikke pitää tuota kiekkoa niin hyvin ja Nikke jopa täysin energiat loppuun olevalla kaverilla tukee siellä ja pystyy pitää kiekkoon, niin se on hirmu vaikea ja siinä se mailapuolustamisen vaikeus piilee, kun ei tahdo osua sitten millään kiekkoon, niin pitää pelata tuolla superpassiivisesti ja kun kärsivällisesti veivaa, niin jossain vaiheessa ote herpaantuu ja kiirehän heillä on tässä saada maalia toiseen kun päin. Tähän tässä on niin pieni paniikki, kyllä. Pieni paniikki koko ajan ja siinä vaiheessa pitää ottaa vähän riskejä ja lähteä hakemaan prässiä vähän aktiivisemmin, mutta tällä kertaa kiekkoon päästään. Nopeita maalia tarvitsee Artut ja Jetsu tässä kohtaa. 5-2 Eki ja Nikke johtaa uutta kentällistä kaukaloon tuoretta jalkaa Askiin. Ja oikeaan laittaa 3 pelaajaa vastaan, lähdetään puskemaan ja tässä käy juuri sillä tavalla kuin voisi olettaa. Vähän käytännössä muuriin tuolla nyt sitten väkisin lähdetään painamaan. Tulosta tästä ei tule. Keskialueen kautta. Uutta vauhtia vielä. Suppuun tulee tämä syöttö. Eki ja Nikke katkaisee 3 minuuttia tätä ensimmäistä ottelua jäljellä. Ja kyllähän tämä nyt ensimmäinen matsi taitaa mennä Ekille ja Nikelle oletettavastikin, mutta tässä nyt oikeastaan pieni myrskyvaroitus kuitenkin tuohon nähtiin ottelun alkuun. 2-0 kuitenkin tämä peli pahimmillaan oli Eki ja Niken kannalta, mutta tämä duo kyllä, niin kuin väsymyksen asti voi toistaa. Tämä on niin tylsän hyvä. Kaikki ainekset oli kyllä Artutsilla ja Jetsulla, vaikka NS huonoista tilastollisista asetelmista pääsivät siihen johtoon, mutta kyllä se on vaan niin, että Kovat on kovia. Nyt tässä matsissa on liian myöhään, mutta ehkä kannattaisi vähän enemmän pysyä siinä kiekossa, jos mahdollista, niin ei saa vastustaa ja eihän niin paljon siitä me lähdetään niitä vaarallisia asioita. Kyllä, juurikin näin. Niin, semmoinen muikkari muuten tuotannolta, erittäin hyvä poiminta tässä kohtaa. Mehän ollaan täällä tosiaan Finkinon tiloissa ja no puitteet on hienot. Ei oikeastaan tämän parempaa voisi olla. No ei. Tämä on kyllä erittäin iso kiitos Finkinille näistä puitteista. Täällä kelpaa olla. Ja jos olette kuulolla ja Helsingissä, niin tulkaahan pyörähtää Tennispalatsin Luksisalissa. Tai Vantaalla tai Espoossa niin, tai Kirkkonummella. Kyllä. Turustakin ehtii vielä. Kyllä, Turustakin ehtii vielä ja lentokoneella vaikka Jyväskylästä tai Kuopiosta kyllä. Lahdesta älkää tuu, Lahdesta ei tarvitse tulla tänne, mutta muualta ehdottomasti. 5-3 tosiaan tilanne, pientä lohtua tähän loppuun, 40 sekkaa aikaa, 2 maalia pitäisi jostain vielä taikinoida, mutta pelin suunta se on ollut läpi koko ottelu käytännössä. Artun ja Jetsun kannalta vähän väärään päätyy, niin kuin tässäkin nähdään. Ja komeata on kyllä nähdä, miten sitkeästi tämä duo pysyy kiekossa. Ja katsokaapa nyt, miten koko ajan tavallaan se vapaa pelaaja hakee paikkaa, hakee itseään vapaaksi. Ja silloin tämä mylly lähtee hyvin pyörimään. Tämä on oikeastaan iso ero niin kuin tavallaan 1v1. Kyllä, ja huomataan... Hetkinen, mitä? Vielä ehtii. Älä nyt sano oikeasti. Vieläkö tästä saatiin peliaikaa? Hei, aloitusvoitto, paljon meillä peliaikaa jäljellä? Reilu 10 sekkaa. Kyllä. Joo. Eihän tässä nyt enää ehdi. Joo. No se aloitusvoitto, se olisi vaatinut 1 maalin verran. On lopulta nyt sitten marginaali tähän ensimmäiseen osaotteluun. Vieläkö tulee pikku lohtu tuohon loppuun? Ei tule, mutta 5-4. Kyllä se vaan johto pitää. Niin, kyllä. Ja nämä pari maalia kärsi tosiaan antaa. No, lukemien valossa 5-4. Tämähän ei mikään niinku murskavoitto ole, mutta sitten kun katsoo tilastoja ja katsoo pelin suuntaan, niin onhan se myönnettävä, että kyllä tämä vähän niin kuin yhtä päätöä kuitenkin loppujen lopuksi on. No se on kyllä ihan totta, että erittäin sanotaan tuloksellisesti
onnistunut esitys Arturukselta ja Jetsulta, mutta noin paljon maaleja ei voi päästää. No kyllä, jos 5 maalia päästät, niin aika harvoin tuommoista duoa vastaan voitat. Kyllä. 4 maalia tehtiin ja tietyllä tapaa se, että miten tuo peli lähti kuitenkin käyntiin. Eka erä oli kuitenkin se 1-0, vaikka se maali missattiin tässä, kun johdettiin vähän saipeliä, mutta kuitenkin niin 1-0, 2-0, tuommoisia johtoja, niin aika harvoin saat ensinnäkään. Liian aikaisin tehtiin maalit, olisi kannattanut vähän myöhemmin aloittaa. Niin, nimenomaan. Ja no pikkujuttu oikeastaan tuosta, mitä nyt oikeastaan pelistä voidaan poimia, niin nimenomaan toi hyökkäys sinisen kiekon menetykset kaverille 2-1 läpiajoinen, tommosia aivan ylivoimahyökkäyksiä ja sitten kun joudut tappioasemaan, mikä tässä mun mielestä oli se käänteen tekevä asia, että kun joudut tappioasemassa puolustamaan kärsivällisesti ja samaan aikaan sulla on se pelko puserossa, että hitsi kun pitäisi toi kiekko saada, mutta tässä nähtiin myös, että pääsivät maalin päähän, että ei ehkä kannata hosua kuitenkaan. Ei kannata hosua ja Ekille, ei ikellekin pikku muikkari tohon, että pelit pitää pelata loppuun saakka kuitenkin, vaikka 3 maalilla johdat. Kyllä. Hei! Nyt ei missata maalia. No niin, nyt katsotaan peli alusta loppuun saakka. Tolpata muuten 1-1. Niin, kato taas, hei. Niin, voiton päässä Eki ja Nikke finaalipaikasta, se on selvä asia tässä kohtaa. Ja tämähän on periaatteessa, kun uusintaan kattois VHS-nauhalta tässä nimittäin. No nyt menee ehkä vähän jo herkutteluksi. Nyt leikitään ruualla. Siinä käytännössä ei ole tyhjä maali. Tuosta olisi voinut melkein takatolpita kokeilla, mutta Ahneella on tällä kertaa roskainen loppu, niin kuin tiedetään. Puolustuspeli, se on kuitenkin tänään ollut Ekille ja Nikkelle hyvin loistavissa kantamissa. Kyllä, erittäin hyvä. Nyt tapahtuu mielenkiintoisia asioita tuotannossa, mutta ei välitetä siitä. Mitä? Joo, tosiaan no pelaajakamera siellä vähän elää. Mitä nää duunat? Ai se Keskitytäänpä nyt asiaan. Joo, kyllä. No niin, nyt saadaan Niken komea fleda siitä ruutuun, niin kaikki on hyvin. Kyllä. Mutta joo, peli täällä jatkuu. Se jatkuu Coloradon hallinnalla. Pitkä kiekko, aloitus B-pisteeltä. Aloitusvoitto jälleen Coloradon laariin tästä. Ja nää on nihkeitä paikkoja kyllä Artulle ja Jetsulle. Yksikin virhe saattaa maksaa maalin. Bobrovski jälleen kerran perseellään siellä maalilla. Joo, Bobilta tarvitaan kyllä nyt mestaruuspeli. Nimenomaan. Ja lähteekö tämä jälleen kerran Floridan avausmaalilla tämä peli liikkeelle? Ei lähde tästä ainakaan. Kiekko viivaan sieltä keskialueen puolelle ja uutta kenttää kaukaloon. Ensimmäinen 6 minuuttia painettu toista osaottelua ja pakkovoitto Artucella ja Jetsulla. Laukaus kilometrin päästä. Ei vaikeuksia Blackwoodilla tässä. Ja näin. Lukemat 0-0. Hymyläis kameralla. Hei. Joo, somehaltu. Mahtava tilanne, mutta joo, tosiaan vielä muikkarina katsojille, jotka lähistöllä mahdollisesti tällä kertaa, että tällä hetkellä hengailevat, niin tänne Finkinon tiloihin tosiaan pääsee turnausta katsomaan, mikäli haluaa tulla. Vapaa pääsy, ei tarvitse edes maksaa mitään. Kyllä tänne kannattaa tulla. Puitteet on erittäin hienot ja kuvan ja äänen toista, se on prima laatua niin kuin tiedetään, mutta jälleen tullaan. Prima laatua on myöskin Ekin ja Niken hyökkäyspelaaminen ja tuttu mylly lähtee jälleen jauhamaan. Kiekko kulmaan uudelleen. Komeasti rakennettu paikka kyllä. Ja tässä on oikeasti ihan hirveä tilanne Artut Jetsulle. Jälleen taas maali roikkuu ilmassa. Hyvin puolustavat ton keskusta kuitenkaan. Ei pääse ihan vapaasti. Lähellä se silti pomppii. Se vaan pitää tossa myöntää McKinnon ja pusertaa 2 pelaajan läpi! Ja näitä game savereita, niitä tarvitaan varmasti tähänkin pelin useampi kappale. Ja olihan tuo aikamoinen taas menetys. Oli. Mutta onhan noita nähty oikeastikin. Sen takia sanoin, että niinku uskottavia torjuntoja. No joo, onhan se ehkä näinkin. Mennään tällä. Florida aloitusvoitto. Tärkeä sellainen omalta B-pisteeltä. Avaus vasempaa kaistaa. Reinhardtin matka päättyy siihen. Kulikov vasemmalta laidalta sisään. Jarrut päälle ennen ringette viivaa. Avaus painottavalle puolelle kulmaukseen. Tämän Nikke ottaa haltuun. Vaihtaa tuoretta jalkaa kaukalon. Nichushkin avaa oikea kaista Olofssonille. Keskeltä löytyy Eki, joka ei tuosta vetopaikalle vielä pääse. Ja Vantaimeri jälleen ja hyvä blokki. Nämä on tärkeitä blokkeja jälleen. Kiekko ei tuosta mallille saakka mene ja ensimmäinen erä jälleen tasaisissa merkeissä lukemia suhteen. Mutta niitä pitkiä hyökkäyksiä vähän alle viivattiin tuossa, että niitä pitäisi jotenkin saada tästä aikaa. Mutta jälleen taidetaan mennä suoraviivaisella kyllä. Vähän ehkä 2 toivos sekuntia näitä. suurin piirtein pysyy kiekko hyökkäysolella hallussa. Kyllä. Tarvitaan vähän ehkä pidempiä hyökkäyksiä ja haetaan Maltilasta parempaa maalipaikkaa. Kyllä.
Nikke ja Eki, vielä tullaan. Viimeinen vitonen avauserästä käyntiin. Ekin vuoro oikea laittaa pahtaan. Nikelle paikka keskustaan. Veto kimppoilee ohi maalin. Maalin taustalta seuraavaa tonttia haiskellaan. Ja kyllä sitkeästi pysyy Eki kiekossa ja se on siellä. Se on Häkis ja Lehkonen, tuttu mies. Tuttu mies painaa tämän pelin 1-0. Ja tässä jälleen kerran nähdään. Hae maltilla sitä paikkaa ja tuo kiekon suojaus. Kyllähän se on oikeasti väärin besta. Kärsivällisyys palkitaan. Että siinä on niinku isoin ero näiden kahden joukkueen välillä tällä hetkellä, että uskalletaan, jaksetaan pysyä kiekossa ja taas kerran helppo huudella täältä, että parhaimmilta karvaajilta pitäisi pitää kiekko poissa, mutta siellä tulee vähän semmoisia unforced erroreita niin sanotusti, eli virheitä, mitä lättysyöttöä ei kenenkään napaa. Ja peli on muuten 2-0, nyt ryöpsähtää näitä pieniä virheitä maalin edustalta ja näitä tonteita on helppo lähteä nakuttamaan. 2-0 tauluun, erän loppuun tulee vielä ainakin 2 osumaa. 3 minuuttia ensimmäistä 20 on pelaamatta ja jälleen kerran Arttu ja Jetsu on kyllä pulassa, mutta tiedetään kuitenkin, että se taito löytyy sieltä. Nyt vaan itse luottamusta ja niitä pitkiä hyökkäyksiä, kun tiedetään, että se kuitenkin skilli löytyy sieltä, että pystytään myllyttämään, pystytään hakemaan maltilla paikkoja. Niin nyt niitä aukkoja pitäisi jollakin tavalla löytää. Nytkö se lähtee sitten? Nytkö se lähtee ensimmäistä kertaa sitten myllyn jauhamaan? Kyllä vain viivasta, hirvittävä moukari. Ei huono. Veto on kyllä kova, mutta maaliin saakka se ei tästä kimpoile. Siinä on muuten yksi iso ero 2-5 ja 2-6 välillä, että noin meni aika hyvällä prosentilla 2-5 nyt hieman maltillisemmin noin one-timerit, mikä on hyvä asia, mutta ne on edelleen mahdollisia ja hyviä isoja ripareita sieltä kyllä saattaa tulla. Niin ja sitten kun pelataan kovalla tasolla, niin oli se pelin versio oikeastaan mikä tahansa, niin kovat pelaajat etsii ne tavallaan tyylit, millä helpoiten saa sen maalin aikaan, niin se on versiokohtainen yleensä. Kyllä. Yleensä niin kuin nytkin nähdään, 2-0. Ensimmäinen erä on taputeltu ja Heki ja Nikke on kova vauhtia pahtamassa finaaliin jälleen kerran. Ja komeita maaleja, parisen kappaletta nähtiin ja nämä on tällaisia tontteja, että toinen maali varsinkin niin nähdään kyllä, että yksikin nukahdus tavallaan omassa päädyssä niin maksaa heti maaliin. Ja no hyökkäys on aika 2 minuuttia, mä en tiedä millä tämä on laskettu, koska jotenkin tuntuu miten tuo voi noin korkea olla. No vähän yllättää joo, mutta tietysti se menee ton accelerated clockin. Onpa hyvä suomea taas. Accelerated clock. Axel Foley. Kiihdytetyn kellon mukaan menee, eli ei tarvi oikeasti sitä 2 minuuttia olla. Mutta kyllähän siinä lopussa tuli vähän enemmän pidettyä sitä kiekkoa. Kyllä. Varmaan sen perusteella. Mutta no sanotaan, että toi 2 maalin ero on vielä semmoinen siedettävä. Se on tehtävissä. Kun tiedetään, miten nopeasti nuo maalit saattaa tulla. Kunhan ei... Joo. Lisää ei ole varaa antaa. No ei mielellään. Nyt olisi Porttainen ylivoima hyökkäys rakentumassa. Maalin edustajalle haetaan paikkaa, eikä lainkaan huonompi haku ole. Uutta vielä. Uutta tulee, mutta laukaus ei koskaan piipusta lähde. Lähteekö tämä? Ei. Eki ja Nikke sumputtaa maalin edustan ensimmäisen veron jälkeen ja sen jälkeen tosta on helppo ja sittenkö tulee seuraava? Ei tule, hyvä puolustus vielä vähän ehkä takamatkalta tullaan, mutta mailla häiritä kuitenkin tuottaa tuloksen avaus keskustaan. Tämä jää matkalle. Väkisin kuitenkin tullaan hyökkäysalueen puolelle ja haetaanko jälleen suoraviivasta ratkaisua. Maalin edustalla vapaa mies, mutta sinne ei kiekkoa koskaan pelaamaan päästä. Vähän toistan itteeni, mutta aika no. Se on tietysti turha täältä selostamasta muiden pelityyliä. Niin. Lähtee kritisoimaan, mutta se on aika konkreettinen ero näiden joukkoiden välillä, että kun Artutsio ja Jetsu saa ton rebound-kiekon tai muuta, niin sieltä yritetään välittömästi uutta, kyllä. Eikä lähdetä niinku enää laskemaan viivaista kiekkoa tai muuta, ja sitten taas puolestaan mun mielestä vastapuoli sitten saattaa pudottaa sen takas ränniin ja näin poistaan. Selkeä ero kyllä joukkoiden välillä, niin kuin sanoitkin. Ja tässä seuraava ero, no niin, tällä kertaa vähän aktiivisempi puolustus tuottaa kiekon riiston, mutta niin myöskin toiseen päätyyn keskialueelle ja kiekko menetetään. Eki ja Nikke tuoretta kenttää molemmille joukkueille vaihto kesken. Oman alueen kautta lähdetään liikkeelle. Oikea kaista on auki. Hyvä syötön katko tähän kohtaan. Arttu ja Jetsusen maalin tarvitsee seuraavan sellaisen. Nyt olisi siihen paikkaan one timer, mutta ai että mailla puolustus. Aivan timanttia. Iso pelastus tuohon. Kyllä. Noniin, ja voltti lähtö jälleen. Ja jälleen uutta kenttää. Lyhyttä vaihtoa kato äijät. Joo. Ollaan muuten lähellä pelin puoliväliä, mutta laukaukset on vain 4-3 Coloradolla. Semmoinen ero kyllä, että laukauspaikoilta on Avalanche pystytty pitämään nyt oikeastaan paremmin pois. Kyllä, juuri näin. Mutta, tulos kuitenkin maalien muodossa se on synkkä. Artutsio Jetsu. Vasen kaista, sieltä tullaan. 3 pelaajan keskeltä, kiekko edelleen pysyy. Ehkä vähän tuurilla hallussa. Blackwood liimaa tämän. Aloitus jää Avalanchen päätyyn. 9,5 minuuttia menty ottanut toista erää. Joo, ehkä olin havaitsevani ihan pientä
maltin lisäystä tuossa hyökkäyspelissä. Katsotaan, miten se tästä jatkuu. Katsotaan. Aloituksia olisi tietysti kiva voittaa tuolla hyökkäysalueella. Tällä kertaa se ei tapahdu. Eki ja Nikke. 2 vastaan. Väkisin kiekkoa ränniin. Ensimmäisenä sinne tumma painat. Ja 2 miehellä päätylaudassa. Tässä kun päästään syöttelemään, niin nyt saattaa tapahtua jälleen. Ja niin kuin tapahtuukin, kiekko viivaa vähän vaikea paikkaa Kivirannalle syöttö. Sen jälkeen kulmasta löytyy Tammenpää Kekkeruusi. Sitten haetaan Nikkerängäls. Tammenpää ja... Hyvin liikkuu kyllä. Hyvin liikkuu kiekko. Tästä selviää Artuutsio ja Jetsu. Aika rohkeasti yritti hakea noita isoja pommeja ja yksi sieltä tulikin, mutta siinä on se pieni riski, että jos se meneekin ohi, niin silloin on kyllä aika vapaata totta. Sitten ollaan pulassa. Tärkeä aloitus B-pisteeltä. Se menee Avalanchen laariin ja näistä usein nopealla tahdilla maalipaikkoja syntyy. Kiekko viivaan. Muutama pakki ja sen jälkeen haetaan uutta tonttia maalin eteen. Mikäs tämä on? Pikku veivit siihen niin ja Makar maalin tekijänä, peli on 3-0. Oliko niin sanottu pikakämmen? Oliko niin sanottu pikakämmen? Oli, mutta täytyy sanoa siinä kädet käy. Siinä kädet käy. Missä replat pojat? Keltainen kortti. Keltainen kortti tähän. Vielä ehditään hylätä pojat. Totta muuten jo. Niin montako keltaista se on? Niin 2 keltaista punainen ja ei muuta kuin vaan katsoman puolella. Kyllä. No joo, 3-0. En halua sanoa, että on millään tavalla ratkaisevanlainen maali, mutta kun edelleenkin tuo 0 on siellä taululla Artuutsiolla ja Jetsulla, niin kyllä tästä aikamoinen vuori on kiivettävänä ja seuraava maalia ei kyllä kärsi enää antaa. Nyt olisi saumasta lähteä pahtamaan. Siellä on 2 pelaajaa ainoastaan pelin alla, mutta kyllä tuo puolustuspelaaminen jälleen kerran se on vain timattia, niin kuin tästäkin nähdään. Pelisuunta kääntyy nopeasti. Makar hakee seuraavaa osumaa. Tammenpää. No joo. Onko muuten edes reilua käyttää Cale Makarin kaltaista loistavaa luistelijaa ja kiekon käsittelijää hyökkääjän? Niin, se on jälleen kerran taktisesti mietitty. Niin, kyllä, valintojen maailma tässä kohtaa ja sitten vähän pidempää myllyä jälleen. 3,5 minuuttia toista erää pelaamatta. Siitä kun seuraava kyllä tulee ja se on aika iso maali tässä, hei 4-0. Joo, ja Makarin toinen maali. Pojat on ihan tietoisesti ottanut sinne hyökkäyspäähän ton ja siinä on varmaan yksi isoista syistä, miksi Colorado on valikoitu. Colorado kyllä, juuri näin. Kyllä se vaan sillä tavalla on, että nyt taitaa Eki ja Nikke mennä menojaan kohti finaalipaikkaa. Toista finaaliparia tosiaan haetaan tämän matsin jälkeen. Pikku breikki meillä luvassa tämän ottelun päätyttyä. Mutta ennen kuin sinne breikille muuten lähdetään, niin Eki lupasi pienimuotoista pikku showta järjestää tästä tämän matsin päätyttyä, kun siellä haetaan sitä ensimmäistä ja miten tästä ei naulaa. Siinä oli aikamoinen tontti tarjoilla. Näistä mielellään tekisi tämmöisessä pelissä. Joo, siinä oli... Montaa tämmöistä paikkaa etu. Joo, jos Bobrovski veti ekassa pelissä paljon paraatipelastuksia, niin joo, kiitos. Mä mielellään haluan tästä uusinnan kyllä. No niin, nyt katsotaan, mitä siinä oikein tapahtuu. No niin, tämä ensimmäinen, tää on ihan hyväksyttävä. Nyt on tyhjä. Ei nouse. Ei vaan nouse. No joo. Lähetään ylös. Suoraan patja, ei näin. No joo. Toiminta syö miestä rotanlailla. Kyllä. 4-0. Ei tule ensimmäistäkään sieltä vielä. Ja sitten tullaan aikamoisella pahdolla jälleen nopeaan hyökkäykseen. Maalin edustalla hetken aikaa mailla vapaana. Syöttö ei lavasta lähde ja nyt taitaa sitten eipä vieläkään katkoon päästä. Ja sitten kun ei katkoon päästä, niin se ei muuten olekaan siinä. Ensin jo lähtee, että peli on 5-0, mutta ei ole. Tästä vielä selvitään. Toinen erä on taputeltu. 40 kilometriä on pahdettu ja se Kenu 4-0. 4-0 vikaan erään. Kuinka usein Eki ja Nikke tiputtaa tämmöisen? Niin joo. Niin, kyllä nämä prosent on aika pieniä tässä kohtaa. Aika pienet on prosentit, mutta jos jonkun haluaa siihen penkkiin yrittämään sitä, niin kyllä toi Artuutsio Jetsu kombo pystyy sen nopeat maalit tekemään, mutta kyllä nyt on erittäin vaikeat tilanteet ja hyökkäys on aika 3 kertaa enemmän Coloradolla ja toi Makari on kyllä vispaa. Että Ylikylän seppä. Kyllä. No joo, käytännössä jokaista maalipaikasta pitää kohta Floridan pystyä maali tekemään, jos tästä aiotaan suosta vielä nousta. Ja huomioidaan vielä Coloradon aloitusvoitot 9-4, niin se vaikeuttaa tätä prosessia entisestään. Se on ihan totta, erittäin hyvä nosto sieltä. No, keskiympyrästä vielä lähdetään kertaalleen tähän ottelusarjaan todennäköisesti viimeistä kertaa. Kiekko jää Floridalle. Sitten pitäisi jostain taikinoida maalipaikat. Limppu vasempaan kaistaan, hyökkäysalueelle tullaan 2 pelaajan keskelle syöttämään. Tällaisia toivotaan ratkaisuja. Ei pompi, niin ei pompi. Ja pelin suunta kääntyy jälleen. Eki ja Nikke vauhtiin ja nyt kiekko vähän lepattaa sinne maalin edustalla.
Ja nämäkin on vähän tämmöisiä tilanteita. P-piste-aloitus jo omaan päätyyn. Näitäkään sä et mielellään halua. Peli on 4-0, niin oikeasti väkisin melkein pitäisi pistää kiekko peliin, mutta tossakaan ei voi niin tehdä. No joo, sanotaan, että yllättävää, että yleensä näissä peleissä laitetaan kiekko peliin, vaikka ei olisi omia lähelläkään. Niin. Ihan fiksu päätös mun mielestä tuossa kohtaa. Että. Johonkin aikaan NR:ssä oli kuitenkin semmonen tavallaan, jos miettii niinku veskarin avaamat kiekot, niin vaikka siinä ei yhtään omaa pelaajalle lähistöllä ja vihu, niin käytännössä vihu ei vaan saa sitä kiekkoa kyllä. koskaan, mutta tämäkin muutos onneksi on niinku tehty. Mä sanoisin, että se on vihdoin oikeasti vähän vaarallisempi. Kyllä. Sitten löytyy nämä NS-puristit, jotka valittaa, jos sä teet tosta maalin, kun syötät veskarilla lapaa, mutta mä sanon niille, että ihan oma syy. Ota se vihellys. Joo. Hei, nyt on se sauma. 2 minuutin ylivoima tähän. Taitaa olla muuten ottelusarjan ensimmäinen rangaistus. Mikä tuosta täytäntöön pannaan? Kiekko pomppii ensimmäistä kertaa luukulle. Ei pompi kuitenkaan maaliin ja Tammepää on näissä tilanteissa hyvä. Avaus keskustaan, no se pomppii tällä kertaa Artulle ja Jetsulle, mutta matka päättyy jälleen ennen hyökkäys sinistä. Ja kunhan nyt ei alivoimalla vaan tapahdu mitään farsseja. Dikke Dangels, kiekko maalille. Ja siinä on vaaran paikka. Ylivoimaa 40 sekuntia enää jäljellä. Yhteen rynnistykseen aikaa. Tästä pitää melkein maali tehdä. Ei tehdä, mutta tulee seuraava jäähy. No niin, nyt olisi tilaa jäällä. Dramatiikkaa. Aikahan tässä on vaikka kuinka paljon. Kyllä. Mutta nyt ei koskaan, sanotaan kuitenkin. No joo, kyllä nämä on semmoisia paikkoja, että näistä vaan pitää tehdä. Tärkeä aloitusvoitto. Nyt vaan malttia ja niitä maalipaikkoja pitäisi jostain pystyä rakentamaan. 10 sekuntia 5-3 vastaan edelleen ylivoimaa ja tuleeko sieltä se tontti? Tulee! Jäi! Nyt oli se maltti. Nyt oli se maltti. Maltisvalt, kuten tiedetään. 1,5 minuuttia erikoistilannetta jäljellä. 5-4 vastaan. Ensimmäisen kiiras tulee tästä onnistuu Colorado hoitamaan, kun täällä otetaan some haltuun saman aikaan selostamassa. Mahtava tilanne. Aloitusvoittoja nyt pystyy Arto ja Jetsu ottamaan. Veto ensimmäistä miestä päin. Colton tämän onnistuu blokkaamaan. Karrakaata vastaan alivoimallakin lähtee Eki ja Nikke ja hakee ratkaisua lopullista niittiä tähän ottelusarjaan. Ei tule tästä, vaan tuleeko tästä? Kyllä tulee. Harhailumaalin edustalla. Ja Armolaukaus. Voi Kenu. 5-0 ja kyllä se taitaa nyt olla siinä. Se on kyllä näin ja se on tämmöisessä Best of 3 sarjassa haastava voittaa se toinen peli, että kyllä se useimmiten niin menee, että 2-0 menee sarja, vaikka olisikin tasainen sarja. Että henkisen maailman juttu ja tietysti vastustaja on niin kova myös, että kun joudut tappioisemaan, niin se on vaikea sieltä nousta. Ja kun tää on just, että niinku Arttu ja Jetsua tästä on hirveän vaikea lähteä syyttämään, koska kyllähän tää vastus on kiveen kova. Kyllä. Jokaista virheestä käytännössä pienestäkin, minkä teet, tämä duo rankaisee. Ja lisää haetaan, totta kai, silloin kun kaveri kierii maassa, niin pitää potkia, se on ihan oikein. 5-0 taululla ja 6. maalia täällä jo leivotaan. Coloradolla ylivoima tulossa. Joo, kyllä vaan rangaistus siellä on tulossa ja se viimeistään kyllä naulaa tämän ottelusarjan kohtalon. 12,5 minuuttia peliä jäljellä ja kyllä tämä 2-0 tulee päättymään hyvin suurella todennäköisyydellä. Ensimmäinen semifinaalisarja, mutta kiveveitä tosiaan tarjolla. Eki lupasi vähän arpoa tavaraa tuossa tämän pelin jälkeen, joten ei kannata ruutujen äärestä lähteä yhtään mihinkään siinä kohtaa, kun peli päättyy. Ja se on mahtava tilanne se. Ja sitten katsotaan, missä on Eki ja Niken YV-kuvio. Hei, oliko tolppa? Se oli muuta, oliko kolmas? Kolmas, kyllä. Ei se nyt niin hirveetä määrä. Ei oo. Mä ajattelin, että jinksataan tääkin. No joo, kyllä. Säästetään finaali. Se on justiin näin. Minuutti YVtä jäljellä. 3-1 vastaan lähestulkoon tullaan. Ja kiekko keskustaan, ei ratkaisua tästä. Näin pääsee Arttu ja Jetsu katkoon. Kahdella kautta vastaan alivoimalla, mutta pakko ottaa riskejä. Maksaako ne riskit sitten? Ei maksele ainakaan tällä kertaa. Tämä YV alkaa olla paketissa, ei vieläkö yhteen läpi, ja tässä on energiaa. Kyllä on, jaha! Aika raipemainen syöttö oikeasti. Maalin kulmalta tonne ringetten viivalle ja makselee. Olikohan tarkoitus? No sanotaan, että oli tarkoitus, eiks niin? Joo. Joo, 6-0. Kosmeettinen maali. 10 minuuttia tätä ottelusarjaa vielä pelaamatta. 6-0 ja kyllä lukemien valossa. Okei, kolmas erä. Tässä oli kuitenkin Floridalainen omat paikat. Oli 2 ylivoimaa. Oli chanssi tulla vielä tietyllä tavalla peliin mukaan, mutta kyllä hattu vaan nousee tänne duolle. Tiukka on. Joo. Ei vaan muuta sanoa kuin hattu nostaa. Ei, juuri näin. Noniin, sitten läpsytellään viimeiset minuutit vielä sarjasta ja katsellaan, saadaanko vielä jotain komeita kaappeja tähän peliin aikaiseksi, jompaa kumpaa päättyy. Jaha, 2-0 vastaan selvä. Ja näin! Joo. No vähän tilattiin, hei, komeita maaleja.
Kyllä. Nyt se repla tästä. No eihän sitä. Ei kehtaa. Ei kehtaa, joo. Ei kai siinä. Vielä kaunistella lukemien näköjään 7-0 ja olisi tainnut tietyllä tavalla vähän nöyryytys vielä, jos niinku double digitsein tässä niinku loppuvaiheessa 10 maaliin päästään, mutta ei tässä kaukana enää olla. Aikaahan tuohon on vielä 8 minuuttia ja jotenkin tuntuu, että nyt niinku kaikki onnistuu ja lähellä on onnistua tämäkin. Joo, ja Floridalla tietysti luonnollisesti puolustus unohtunut tässä vaiheessa. Ja kyllä tässä varmaan fokus alkaa olla jo katsomon puolella tässä kohtaa. Kotimatkassa ja 3-4 sijaan Tsekissä. Se on muuten ihan totta kyllä, ja niin kuin tuossa kehuitkin, niin tyhjinkäsin kuitenkaan ei kenenkään tarvitse tätä lähteä, eli kyllä jokainen palkitaan näin, ketkä tänään ovat paikalle päässeet, ja pikku lohtua tohon, ja jätkät heittää vielä kivet tossa, että okei, ja sehän on sillä tavalla kuitenkin, että jos teet niinku ottelusarjan viimeisen maalin, niin kyllä sä oot niinku osavoittaja. Viimeinen voittaa pelin. Oma elämäsi voittaja, juu. Joo. Aikaahan on vielä. No mitähän mä lupaan tässä, että jos tää vielä oikeasti jatkoille menee. 6 maalia enää tähän 5,5 minuuttia. Joo. En tiedä. Minä olen luvannut tyhmiä suorissa lähetyksissä aikaisemminkin, niin ehkä minä tässä vaiheessa pistän suuni kiinni, ettei oikeasti käy huonosti. 4 minuuttia. 4 minuuttia. Nikkelle paikka maaliedustalla. Sä voit luvata kävellä sen Ylen toimittajan kotiin, joka käveli joskus kotiin futismatsin jälkeen. Nyt en ihan saanut kiinni tästä, mutta Yleisradio terveisiä. Terveisiä toimittajille kaikille muillekin. 2,5 minuuttia. Nyt oli kierrepallo kyllä. No, ei siinä. Ei siinä mitään. Viimeinen kakkonen, Eki ja Nikke vielä hakee seuraavaa byyriä tähän ottelun loppuun. Kuten todettukin, niin no vanhan aika. Veiviä sieltä. Vanhan aikaista, okei. Ei tällä kertaa tarraa. 7-1 taululla vielä kun tulee lohtumaali loppuun. Ei tule 0-3 ratkaisu. Ei killiset tolppien väliin tämä. Mutta paikka on vielä vapaa mies takakulmalla. Sinne ei syöttö koskaan lähde. Vieläkö menetetään kiekko omalle edustalla? Ei. Eki ja Nikke vielä tullaan kertaalleen ainakin 40 sekuntia. Sen verran pelitellään. Vielä yksi katko tähän ainakin mahtuu. No joo. Vähän läpsyttelun makua heti. No, ei voi kumpaakaan joukkuetta syyttää. Tää meni niin rumaksi nämä lukemat, että mitäpä siinä enää tekemään. Kyllä se tällä tavalla on. Peli on ratkennut jo hetken aikaa sitten. Muutama sekunti ja sen jälkeen on selvää Eki ja Nikke Dangles finaaliin. Ei voi sanoa, että kävellen. Kuitenkin meillä tohon ekaan pelin varsinkin oli niitä paikkoja ja sittenkö tulee vielä... No joo! Ei, nyt tuli vähän liikaakin kärsivällisyyttä. Aika hyvin veskarilla. Oli hieno läpi ja oli hieno Syykattiin. Ei vaan voinut mitään. Hei, 2-0 Eki ja Nikke. Lopulta, no toinen peli tähän repes täysin liitoksista ja kyllä tossa vaan niinku pikku myrskyvaroitus tuohon finaaliin, ihan sama kuka sinne menee, niin jokainen virhe tämmöistä joukkuetta, tämmöistä duoa vastaan, niin kyllä ne vaan niinku maksaa. Näin on ja oli Oli. Hei, ottakaa kuvan kaappaus siitä statsiskriinistä. Ja kuvan kaappaus tilattu. Tuleeko meillä voittaja haastatteluun? Jompikumpi kekkeruuseista sieltä. Minä astun tästä syrjään. Lähdepä sinä Kenu nyt kiitämään siitä. Niin. Kiitos. Saadaan osaaja lauteelle. No niin Nikke, hei, ensimmäinen peli tältä päivältä pelattu. Otetaan tuo eka matsi. Lähtö oli vähän hankala maalien muodossa. 0-2. Lähtö, mitä siihen voi sanoa? Niin. 0-2. Sitten comeback siihen ja se oli siinä. No mitä ajatuksia tuossa niin oikeasti eka peli 0-2 tilanteesta, no oikeastaan mitä Kenunkin kanssa käytiin läpi, että te olette siinä mielessä vähän kettumainen duo, että ei voi koskaan hengähtää. Luotitte omaan tekemiseen, muutitteko yhtään mitään? Ei muutettu yhtään Noniin. mitään. Oma peli vaan loppuun saakka ja siinä on tulos. Kuuluu se Sihvosen oma pelikirja. No hei, toinen peli. Mitä 7-1 taas ollut loppulukemat. Se ryöpsähti jossain vaiheessa vähän rumasti. Mikä teistä tekee niin tässä kohtaa niin vahvoja? Miksi Colorado? Koska tuossa niin painettiin merkille muutamia niin ketjumuutoksia muun muassa tuonne hyökkäykseen, niin pakko on sanoa, että vahvalta näyttää tällä hetkellä. No meistä tekee hyvä se meidän kiekkokontrolli. Sitten molemmat on ihan huippupelureita, et ei senkään puoleen. Ja sitten Colorado sen takia, koska siellä on McKinnon, Makar, nopeita pelin parhaita lappuja, niin sen takia. No joo, siinä tiivistettynä. Ja totta kai konfidenssia finaaliin, niin sitä varmaan riittää. Kyllä. Asia kunnossa. Hyvä, kiitoksia. Yes, kiitos. Ja sitten varmaan Eki tässä kohtaa, onko se tulossa? Missä Eki on? Tuuko sä?
Jetsi tuli. No niin, asia kunnossa. Joo, otetaan häviänkin haastattelu. Totta kai. Joo, varmasti kova pettymys tässä kohtaa. Unohdetaan tuo toinen peli tässä haavaa. Mutta hei, 2-0 johditte ekaa matsia. Mitä sen jälkeen tapahtui? No siihen saatiin jo räjähtävä startti, mitä totta kai haluttiinkin, että kaikki paikat melkein pitäisi käyttää, jos haluttaisiin voittaa. Mutta FC tulee niin kovaa päälle ja kiirehän noin pakeilon, että ei toi Floridakaan niin meidän tyyppinen jengi ole, että Hane jengillä haluttaisiin pelata, että vastahyökkäys jengi ollaan, tai niinku pelaajia ollaan. Mutta nyt oli näin. Niin, tuossa oikeastaan semmoinen huomio, mitä pistettiin Kenun kanssa merkille. Ylipäätään on molemmat ottelut, niin noita pitkiä hyökkäyksiä Avalanche pyrki pelaamaan, jopa pystyikin sitten pelaamaan ja pyörittelemään. Miten tuommoista vastaan pystyy puolustamaan, koska kuitenkin muutamia maaleja tuli kuitenkin sitten suorista hyökkäyksistä, mutta iso osa kuitenkin noista pitkistä myllyistä, niin mikä tuossa tekee niin tavallaan vaikeaa tuommoista duoa vastaan? Joo, kyllä ne pitkiä ralleja väkisin saa. Siinä pitäisi malttaa, mutta sitten jos maltat liikaa, niin sitten siinä tulee pressureja ja väkisin paikka aukeaa, mutta sitten jos hyökkäät päälle, niin sitten jos et osu taklaukselle tälleen, niin sitäkin sä oot kusessa, että se et vaan pitäisi niinku, ei saisi päästää siihen paineeseen. Kiekko pitäisi saada pois aikaisemmin, mutta no joo, taitavia pelaajia, ei maha minkään. Mutta kuitenkin 4 parhaan joukkoon. Oliko tämä semmoinen tavallaan, jos niinku turnaukseen lähdettiin, niin totta kai jokaista peliä lähdetään voittamaan, mutta oltiinko kuitenkin niin sanotusti budjetissa? Joo, siis tosi ylpeät ollaan, että päästiin tänne saakka, että ei oikeastaan präkätty yhtään ennen niinku karsintoja. Ja tänne kun tultiin, niin pelattiin 3 peliä ennen sitä, että aika vähällä präkillä. Että lähtökohtiin nähden suoritus hyvä. Siis tosi hyvä. No niin, loistavaa. Hei, kiitoksia. Kiitoksia. Päästään tässä kohtaa Eki myöskin selostaja deskille ennen kuin lähdetään tuohon toiseen semifinaaliin. Ja Eki lupasi katsojille jotain herkkua. Oliko näin? Nyt on karsinnoista tuli tutuksi teille jo nämä giveawayt, niin nyt mennään taas keyword giveawaylla. Eli mulla on tässä keyword-chatti ja tällä hetkellä arvotaan Fooderan 15 euron lahjakorttia. Ja se kuka arvaa tämän sanan, niin voittaa Fooderan 15 euron lahjakortin. Silleen nyt... Saanko mäkin osallistua? Älkää vielä laittako. Mutta paperi? Tällä kertaa tämä toimii näin, että teillä on 2 minuutin timeri ja kaikki, jotka arvaa sen ruuan, niin näitten kesken arvotaan Fooderan 15 euron lahjakortti. Ja te voitte chattiin ruveta laittaa safkoja nyt. Eli 2 minuuttia aikaa laittaa safka chattiin. Me ei anneta mitään muuta vinkkejä, saatte vähän arvailla mikä se on. Ja 2 minuutin päästä arvotaan sitten oikeiden vastanneiden kesken voittaja. Alkaa chatti laulaa. Chatti alkaa laulaa. Joo. Mikä olisi Artun veikka? Sä et tiedä tätä niin. No kun mä en tiedä. No hyviä ruokia. Mitä nyt tulee Foodorasta tilattua tai ylipäätään niin kuin kuljetuksella? Mikähän se voisi olla? Kyllä mä sanon, että se on joku kiinalainen. Mä sanon, että nuudeli. Okei. Ihan hyvä haku. Mä en voi sanoa. Kiinalainen, mutta aasialainen, mutta nuudeli. Kyllä mä menen nuudelilla. Yritän varmistaa, että kyllä täällä on jotain oikeita vastauksia ei tullutkin. Aha, okei, hyvä. Että kohta arvotaan voittaja. Eli sitten päästään arpomaan, että joku on arvannut oikein. Kyllä, juuri näin. 0 oikea vastaus. Mutta täytyy sanoa, että äijällä on tosi päheät lasit. Mä näin chatistakin on kyllä bongattu sun lasit. Että brändiin sopivat niin sanotusti. Style is never out of fashion. Eikö tää näin mene? Joo, ja tässä ennen kuin arvotaan, niin paljon siellä on tuottaja aikaa vielä giveawayissa. No niin, minuutti jäljellä arvaa safka, eli arvatkaa ruoka chatissa. Meillä on keywordi sinne laitettu, ja se kuka arvaa. Mitä? Ai, yksi oikea vastaus. Okei, vain yksi oikea vastaus tällä hetkellä tuli tuottajalta. Eli oikeiden vastausten kesken arvotaan, mutta tällä hetkellä vain yksi oikea safka. No hyvä, että on yksi ainakin. Jep. Kyllä. Joo. Paljon tänne kyllä tulee, mutta kieltämättä ei näy tätä. Annetaan ei anneta vihjettä. Elää nyt, Anna vihjettä. Se olisi vähän, joo. Joo, ei. Näin, mutta ei siinä. Kaksi oikeata. No niin, 2 oikeata vastausta. 15 sekkaa teillä on aikaa laittaa ruokachatti. 10. Jännitys tiivistyy. 4 on laittanut oikein jo, ja kohta tulee voittaja. Ja nyt. Mikä se oli se? Tuleeko sieltä? Noi! Vauhkoo ja 6-2. Onnittelut Fooderan 15 euron lahjakortin voitosta. Kebab oli oikea vastaus. Pelkkä kebab. Siis miten ei kebabia? No mä näin.
Joo, myöhässä kuulemma 3 oikeita, mutta sieltä tuli. Onnittelut paljon Vauhkoa ja 6-2 Furran 15 € lahjakortin voittamisesta. Kannatti tulla. Kyllä. Me arvotaan vielä ennen finaaleja Finkinon 2 Premium-leffalippua. Noniin. Eli toinen giveaway on vielä tulossa tässä livessä, joten teillä on vielä chanssi myös voittaa. Sehän on mahtava tilanne. Ja hei, meillä on kohta toinen semifinaali. Jätkä tuolla se tuppaa vehkeitä kuntoon. Niin Joo. Onko meillä breikki tähän väliin vai mikä meillä on? Ei, mä voin ainakin höpistä tässä chatin kanssa, että mennään samalla vaan. Mulla on sulla Arttu kysymys. Ootko sä ikinä pelannut 2v2? En muista ainakaan, että olisin millään tavalla edes puoli tosissaan. Varmaan jossain ehkä illanviitos maksimissa, niin, mutta ei toi ole semmonen niinku mulle. Joo. Mun mielestä toi on ihan mukavaa. Ei mulla taidot riitä. Joo, otetaan mainoskatko tähän väliin ja katsellaan, jos saadaan pelit. Toinen semifinaali starttaa sen jälkeen. Red Bull antaa siivet. Let's go. Santtu on tuo huoneessa jonkun mimmin kanssa. Santtu, Niko ja Beksi. Elokuvassa Cancel. Elokuvateattereissa 8. lokakuuta. Good morning. What time is it? I don't remember this code speak. I need to find my daughter. Guess this is the end of the line. Not for you. Leonardo DiCaprio. Let's go! Foodoran lokakuun tarjoukset Burger Kingistä ja muista suosikeista -20% ja Foodora Prolla -30%. No niin. Tervetuloa, kohta alkaa toinen semifinaali tästä näin. Jos chatilla on mitään kysymyksiä mulle, niin tässä on hetki aikaa höpistä, että saadaan toi toinen kilpasarja. Nyt kysykää, että miten tässä pelissä voi voittaa. Niin, kyllä. Vuosikausia mä oon miettinyt. Kyllä mä oon nähnyt, että säkin oot ottanut aika isoja päänahkoja tuolla. No Assemblyllä muun muassa, niin joku tämmönen, mä en muista mikä se oli, oliko se Koski vai Virta vai mikä se oli, joku tämmönen, kyllä. Niin käytiin palottelemassa. Virta, se oli, mä muistan, mä katsoin striimiä, Virtahan oli striimaa ja oliko EM8 ollut just seuraavana edellisenä vuonna ja kaveri kävi hakee tiuka 1-0. No mitä näitä nyt on, mitä näitä nyt on, käy kokeilemassa. Niin Joo, me ollaan Niken kanssa finaalissa ja että formaatti on muuten kaikille selvä, niin tänään, saa aloittaa meidät matsin. Kohta päästään peliin. Niin jokaisella kilpasarjan joukkueella on siis, parilla on oma joukkue tähän näin, että karsintojen, sillä perusteella, mistä mentiin karsinnasta jatkoon, niin jokainen on valinnut myös joukkue. Eli me voitettiin Niken kanssa aika karsinta, niin sen takia me pelataan Coloradolla, Teemu ja Sisu. Oli 2. heillä on Tampa Bay ja sitten Tutsio ja Jetsu pelasi Floridalla, he oli 4. valinta ja Easy Chase ja Jerska valitsi sitten Dallasia. Näin. Hei, meillä on pelikuvaa tässä kohtaa. Toinen semifinaali tosiaan kyseessä Ekille ja Nikelle haetaan nyt sitten vastustaja, kun ensimmäistä maalipaikkaa muuten haetaan 5 sekunnin kohdalla, joten aika nopeasti lähtee tämä homma tästä käyntiin. Eli Easy ja Jerska vastaan Teemu ja Sisu ja aika nopeasti aukeaa muuten. Sieltä etusesta Victor Hedmanin snaippi. Ei oli se kekaajia, mitä mä uskoisin, että laittaa tuohon etuyläseen, mutta Siellä nyt. Se on vähän niin kuin miettii niin kuin Mikke Max Oosteniakin, niin joka kausi jostain menee aina. Kyllä mä kyseenalaistan ton Ottingerin seisoman torjuntaräpylä pesäpallokopin tossa, joka on ihan lähtenyt, että Hextall-mainen. Niin, mä sanoisin, että mä olisin itekin saanut ton kiinni. Oho! Oikeas lätkässä. Mä oon nähnyt kyllä pätkiä pelikaassin puolelta joskus aikoinaan, kun jätkä kävi siellä maalissa, niin kyllä siinä sattuu ja tapahtuu kaikenlaista. Juuri näin. No mutta hei, 1-0 Tampa Bay, jotenka peli saadaan ainakin auki nopealla tahdilla.
Katsotaan, tuleeko nopea kuitti, ei tule tästä ainakaan. Ja samalla on oikeastaan, mitä tuokin toiseen semifinaalisarjaan, 2 voitolla finaalipaikka Eke ja Nikkeen vastaan. Ja tässä oikeastaan Kenukin kanssa keskusteltiin, sen nyt tietysti kun pelaat peliä kohtalaisen paljon, niin miten nämä 2 joukkuetta, Dallas, Tampa Bay, niin onko näistä oikeasti mihinkään? Miten paljon te saatte etua tuosta Avalanchesta? Kyllä sit tulee jonkun verran etua, mutta me pelattiin Niken kanssa treenipelejä jonkun verran Dallasilla ja Tampalla ennen ekoi karsintoja, niin me tykättiin kanssa itse asiassa noista molemmista joukkueista. Oli ihan no niin, ja sieltä tuli toinen häkki. Easy Chase ja Jerska tasoittaa yhteen. Ja 1-1 taulu, mutta niin. Siis se etu Coloradosta tulee Makarista ja McKinnonista. Joo. Et siinä on, ja Neitses. Et sä saat 3 raitin laituria, jolla on ihan käsittämätön hana. Et niistä se etu käytännössä tulee. Mä sanoisin, että puolustuspäähän Dallas on jopa paras jengi, mutta sitten siellä on vähän hitaita hyökkääjiä. Nää on tosi hyviä nää rantasit ja nää, mutta sä et niinku nopeudessa kuitenkaan pärjää noille Coloradon jätkille ja nopeus tappaa näissä NRissä. Se on varmasti näin. Niin, tappaa myöskin tappaa tämän rannen, mutta tätä ei todennäköisesti kyllä hyväksytä. Katsotaan mikä on tilanne. Joo, siellä oli maalivahdin estäminen. Jätkät vois antaa vähän uusintoja tulla tohon noin, mutta... Joo, sama patakattilaa soimaan vähän teilläkin saattoi vähän replat unohtua tässä, mutta ei mennä siihen. Hei, Kentsenin kautta Teemu ja Sisu. Seuraava paikka rakennellaan, veto lähtee lihamuuriin, sinne se myöskin jää. Ja tuossa oikeastaan, miten tää pelin puolustaminen, tosta oikeastaan piti ottaa kiinni, kun tuo äskeinen semifinaalisarja, niin te saitte tietysti pitkiä hyökkäyksiä aikaa, haitte maltilla paikkaa, mutta tuo keskustan puolustaminen, niin jotenkin tuntuu, että pienetkin virheet niin maksaa aika paljon. Maksaa tosi paljon joo, ja kyllä niin kuin 2 pelaajalla sä pystyt hakemaan noita välejä paljon paremmin kuin 1v1, että jos siellä vähän nukkuu, niin sä löydät kyllä saman tien tosta keskeltä, että suurin osa puolustaa aika passiivisesti tosta maali edestä. Sen verran mä voin sanoa, että minä ja Nikke yritetään aika aggressiivisia olla viivan päällä. Et ei anneta kaverin päästä tuohon sykleen, että yritetään saada kiekko pois ennen aluetta. No, se huomattiin kyllä. Gonsalves. Nyt meni vähän ohi, että mitä siellä täsmälleen tapahtui. Rysty kutia, veskarista, pomppas. No hei, kaikki lasketaan. Ei sillä tyylipisteitä ei jaeta näissä karkeloissa. Tampa 2-1. Teemu ja Sisu johtanen. No mikä on kuittaus? Aika nopealla tahdella tuli tuo tasoitusmaali aikaisemmin. Ensimmäinen puolisko on avauserästä jo taputeltu. Ja maaleja ainakin tulee, se on hyvä uutinen. 0-0 ei jaksa kukaan katsella. Kyllähän maalit on tämän pelin suola. Joo, chatista tuli kysymys, että kumpi on niin ennakkosuosikki. Niin Sisu on siis hallitseva Suomen mestari ja Teemukin voitti yhden ECL:n 1v1-turnauksen, joka oli yksi isompia 1v1-turnauksia viime vuonna. Et siinä on kyllä ennakkosuosikit. Mutta Jerskakin voitti itse asiassa NRin Suomen mestaruuden 2022. Et kovia pelaajia on kyllä kaikki näistä ja Easy Chase on ainoa, jolla ei ole niin kuin isompaa turnausmenestystä. No, aika vähän turisteja tässä kohtaa. Joo, ei tänne, joo kyllä. Täällä on tosiaan karsinnoista päässyt 4 Suomen parasta 2v2 pari pelaamaan, niin vapaa paikkoja ei niin sanotusti ole. Ja näinhän se kuuluu ollakin, parhaat pelaa, näin tämä homma menee. Viimeinen vitonen, mutta avauserästä käynnissä. Easy ja Jerska. Tällä kertaa päästään maltilla myllyttämään kiekko sillä maalin taustalla ja nyt sitten katsellaan löytyykö vapaita mailla ja maalin edustalta. Idea hyvä. Ihan syötän katko vielä tähän kohtaan. Karsintojen perusteella niin Easy ja Jerska niin tosi paljon tykkäs pitää kiekkoa täällä hyökkäysalueella ja suht vähän syötteli ja haki semmosia aika simppeleet juttuja. Että tykkäs just pitää tätä kiekkoa ja aika vähän kutei. No tähän erään tähän asti 2-2 laukaukset, niin vähän niinku sama näyttää jatkuvaa. No kiekon hallinta ainakin, se on aika vahvaa nyt tuolla hyökkäysalueella, mutta tämä laukaus sen maaliin menee viimeinen 2 käyntiin avaus erästä. Ja kuten sanoit, niin laukaukset tosiaan 3-2, 5 kutia. Maalille saakka yhteensä tämän erän aikana ja 3 maalia, joten... Ei ollut maalivahtia. No ei ollut kyllä maalivahtia erä tämä. Reipas minuutti, sen verran ensimmäistä 20 vielä jäljellä ja tosiaan tämän ottelun jälkeen vielä semmonen muikkari, että siirrytään tuonne amatöörisarjan puolelle, eli siellä tosiaan finaali tarjolla. Harrastesarja. Anteeksi. No joo, pidetään tervit kunnossa, harrastesarja. Joo, no, mutta tämähän on oikeastaan hyvä, että niin harrastesarja, puhutaan kuitenkin periaatteessa amatööreistä, niin pääsevät osallistumaan kuitenkin olympialaisiin, että se on tosiaan, mutta joo. Siellä PO1 finaali tämän pelin jälkeen ja sitten lähdetään ratkaisemaan tämän turnauksen mestaruus loppujen lopuksi. Viimeinen paikka tulee vielä erän loppuun. 2-1 lukemissa Teemu ja Sisu johtaa. Avaus 20 jälkeen tuossa. Ja tuossa vielä nähdään tosiaan poikien taikinoita ja tosiaan toivotaan, että tämä nyt ei voittomaaliksi jää. Joo, ja siellä oli vähän veskan kontaktiikin, että toi olisi ehkä voinut olla hylky myös. Jaha! Mutta noi on vähän 50-50 aina.
Mitäs Kenuhan meillä toimii itse asiassa official tuomarina tänään, niin mitäs mieltä Kenu tuosta tilanteesta? Kenu ei taida nyt olla. Laitetaanko vielä siellä hyrkkyä? se on. Onko se vielä paikalla? Onko se maalikenu? Levittääkö käteensä? Ei se ole kattonut. Ei se ties mistä puhutaan. Laittaa läppäriä maahan ja katsomaan ihan tonnisetelillä. Kyllä. Mitä ne höpisee. Mutta joo, Olihan kyllä oli joo. tossa kontakti. Kyllä. Oli kontakti. Chatti, olisiko toi maali pitänyt teidän mielestä hylätä? Voisit ehdottomasti hylkyä. Kyllä mä sanon kanssa, että kiekko oli ilmassa, tuli kontakti. Niin jopa aika jännä, että ei hylätty, mutta näissä EM-peleissä niin se ei aina triggerää sitä kontaktia. Se on juuri näin. Voisin oikeastaan kanssa avata tuon chatin tosta auki, niin juu. Muistin nostanut noita. Se on tubessa. Niin se on pelkästään tubessa. Aha. Tubessa eikin Tammenbaa, niin nää chattiin. Niin on sun, totta kai joo. Meille voi heittää Artunkaan kyssäreitä, jos haluat. Hyvä. Ehdottomasti. Toi on kova toi Rantanen, kun se pääsee tosta painaa. Siis se on isoin ero Dallasissa ja Tampassa. Tampa on tommonen tosi nopea vastahyökkäysjengi. Se on hyökkäyspäähän mun mielestä jopa aika samantyyppinen kuin Colorado, mutta sillä on vielä vaikeampi puolustaa. Siellä ei ole kauheasti hyviä pakkeja. Ja totta kai sillä nyt on ihan samanlaisia starboja kuin toi McKinnon ja Makar tässä pelissä, mutta totta kai siellä on Kutserov, Sirelli, Pointti, Haageli. Et siellä on paljon myös tommosia Gentseli, tommosia nopeita pieniä pelaajia. Nyt on ratkaisun paikka. Näin. Ai et! Kyllä. Teemu ja Sisu on tehokkaita, se huomattiin jo karsinnoissa ja meidänkin treenipeleissä, mitä me ollaan Teemu ja Sisu vastaan pelattu. Pieni torkahdus keskialueella ja se maksaa heti maalia. Tässä ei oikeastaan kahta sanaa, kiekko pommi varmasti häkkiin. Onko Oravan pojat söpöjä, kysellään chatin puolelta Mifun toimesta. Oravan poikaset on ihan söpöjä mun mielestä. Ja mut niinku Orava näin niinku eläimenä mä oon käsittänyt, että se on vähän tommonen niinku metsämaailman semmonen törkimys. Okei, mä en tiedä Oravista yhtään sen enempää. Mä jätän nää Orava-analyysit. En mäkään asiantuntija, mutta tämmöstä huhua mä oon kuullut, että kylillä liikkuu vähän puhetta, että ne ei oo kovin mukavia elukoita. Ai jaa, okei. Niin, että ne varastelee. Joo, ne varastelee, kato syö lintujen munat ja kaikki, kato vie kaiken mikä irti lähtee. No joo, tosiaan, 3 peli jos mennään, niin 7 minuuttia painettu ottanut toista erää, 3-1. Tampa, Teemu ja Sisu johtaa ja pelin suunta on aika selkeä, tummat paidat pyörittää, ainakin tällä haavaa. Viivasta moukari, tulosta ei tule, kiekko jää Veskari haltuun ja tästä peli katko. Joo, Ottingerin eka torjunta tässä matsissa, melkein puolet peliä pelattu. Oliko oikeasti vasta ensimmäinen? Oli ensimmäinen, se oli 4 vetoa ja 3 maalia Sisulla ja Teemu. No, prosentit ei välttämättä kovin hyvät ole tässä kohtaa. Misteri Eri kysyy, mikä on paras NHL? Toi on varmaan ehkä sun suuntaan, koska mä oon niin vanha kuppe, että mä heittäisin tähän 98. Mutta... No joo, niin. Mä halusin nähdä kuulla sunkin mielipiteen, mutta kyllä mä sanoisin, että NR 14, 17 ja 19 on itsellä. Okei. Lähimpänä sitä. Mikä syy tähän on siis? No 19 oli se, kun tuli, se oli eka NR maailmanmestaruuden jälkeen. Siihen tuli paljon uutta ja siinä oli niin paljon turnauksia, että mulla on vaan parhaat muistot siitä, että koko aika, joka viikonloppu käytännössä joku turnaus jossain. Ja se oli tosi huikeata aikaa. Ja muutenkin siinä pystyi se oli vähän smoothimpi peli. Pystyi L2 tekemään vaikka mitä ja kaikki tapahtui vähän nopeammin. Nämä on nykyään vähän tönkömpiä tietyllä tavalla nämä NRit. 17, silloin mä rupesin pelaa kilpaa. Se oli viimeinen NR, kun harhautukset oli semmosia tosi smootheja. Että ne pysyi hallus hyvin ja en mä nyt oikein muista 17 enempää. 14 oli vaan se, että oliko mä silloin 9 luokalla ja siinä oli eniten tunteja. Aina koulusta kotiin NR 14. No joo. Ja viimeinen vuosi, kun oli GM Connected, jota on paljon kanssa kyselty. Joo. NReihin takaisin, että pystyy pelaamaan online franchiseja. Sekin olisi EAN puolelle koppi, että se olisi ihan nättiä joskus pelaa niitä vielä. Se on juuri näin. No ja onneksi firmana kuuntelee paljon pelaajia, niin tässä on varmasti tulossa päivityksiä, mutta itse olisin heittänyt ehkä, ei nyt sinne 98 puolella mene, mutta heitä vähän tämmöisen PC:n puolelta NHL 2004, sitä tuli pelattua aivan helkkarasti. Ja itse asiassa on semmoinen peli, mitä monet pelaa edelleen. Et jotenkin se on semmoinen, mitä jengi tykkäisi aika paljon painaa. Oliko se viimeinen NR PC? Mun mielestä viimeinen oli 2009. 09 eikö se ollut viimeinen? Kenu, joo. Mä muistan 04 PC:llä Serkun kämpillä oli eka NR, mihin mä ikinä koskin. Just PC:llä silloin. En muista kyllä pelistä mitään. Se oli hieno peli. Sä olit raivissa siellä. Kyllä. Mitkä mietteet Toronton lähtökohdista tähän kauteen, kysellään chatin puolella sulta? Stanley Cup. Oho! Tää on eka vuosi, kun mä sanon, mutta Stanley Cup. Marren lähtee hyviä muutoksia. Onneksi Torontossa ollaan tuttu voittamaan niitä kannuja, niin ei mitään hätää.
Hei, täällä mennään viimeistä vitosta. Toista erää. 2 maalin karkumatkalla edelleen Teemu ja Sisu. Maalien suhteen tahti on hieman hyytynyt tässä kamppailussa, mutta edelleen peli auki. 2 maalia, se on niin kuin nähtiin äskeisenkin sarjan ekassa pelissä, että nopeasti ne tulee, jos on tullakseen. Eli ei tässä vielä niin kuin hengähtää ei pysty. Kyllä. Ehkä tää pelin tempo on ollut tämmönen, että vaikka on tullut jo 4 maalia 2 erään, niin suut vähän paikkoja loppujen lopuksi. Että maalipaikoista molemmat joukkueet on laittanut kyllä aika 100% sisään tähän asti, varsinkin Sisu ja Teemu. No, Laakos määrätty yhteensä 12 tähän peliin, kohta 2 erää pelattu, joten ei tuo kutien määrä päätä huimaa. Sitten lähdetään vielä viimeiseen rynnistykseen, 10 sekuntia erää jäljellä. Se rynnistys päättyy hyökkäys siniselle, muutama sekuntia enää aikaa nopeaan ratkaisuun. Tässä on vielä tonttia, nyt pitäisi Pedon lähteä pikkuhiljaa. Lauo hyvä mies, ei mikä paikka! Ja viimeisellä sekunnin kymmenyksellä kiekko häkkiin. Siinä haettiin, sanotaanko näin, että pelattiin erä loppuun saakka. Joo, komea kaappi. Ja Tampa oli se toinen jengi, joka valittiin. Ja niin kuin mä puhuin tuossa vähän aikaisemmin tässä pelissä, niin siis kyllä Tampan ekalla 2 kentällä, niin kun sä saat paikkoja näille kärkiäijille, niin ne kyllä tekee jäätävällä prosentilla. 0,2 sekuntia ennen erän päättymistä. Toi sua miestä kyllä. Easy ja Järskan puolelta. Toisi on rotan lailla. No joo. 4-1, mutta hei, erä pelataan loppuun saakka niin kauan kunnes Summeri soittaa, niin peli on käynnissä. Joo, ja viime sarjassakin nähtiin comeback. Me oltiin Niken kanssa 2-0 häviöllä ja siitä noustiin. Se on kyllä ihan mahdollista, mutta kyllä tää on ehkä enemmän Teemu ja Sisun peli, jos stats ei tässä kanssa. Niin ja tossa oikeastaan tuo ekan pelin loppukin, niin mitä 5-2 5-4 kuitenkin. Siinä oli reilu 10 sekuntia enää peliä jäljellä, kun kavennusmaalit tuli tuo viimeisin, niin siinä joutui kuitenkin vielä vähän jännittää tuohon. Kyllä NHL-turnauksessa on nähty villeimpiä juttuja. Mä muistan, että säkin selostit joskus, tääkin oli NR 19. Silloin oli SM-semifinaali X-Dome vastaan Playmaker. Oliko Playmaker häviöllä joku 9-4 ja tuli viimeisessä erässä tasoihin. Voitti jatkoajalla. Siis se oli ehkä käsittämättömiä peli, mitä mä oon NRissä nähnyt. Se on se snowballi, kun lähtee väärään suuntaan, niin se aika nopeasti alkaa panikoimaan. Kyllä mä sanon yleisesti, että NRissä on myös jonkunlainen momentum. Sitten kun niitä maaleja rupeaa tulemaan, niin kyllä mulla on semmoinen fiilis, että veskat vähän huonontuu ja AI vähän huonontuu ja helpompi niinku hyökää. Kyllä, no seuraava maali tästä melkein tarvitsee Easy ja Jerskaa. Ja näissä on kyllä Teemu hyvä. Ja mitä tossa voit tehdä oikeesti? Teemu ja Sisu molemmat. Ne on molemmat semmosia äijä, että ne kun saa paikan, niin ne tekee. Niin kuin on taskapelistä. Sanotaan, että aika ratkaiseva oloinen maali tähän ensimmäiseen peliin. Kyllä 5-1 tauluun tässä heti ensimmäisellä minuutilla. Kucherov syöttö pinnoille tuohon. Ja enpähän tiedä, seuraava maali melkein nopeasti Easy ja Jerska tarvitsee. Eväät siihen toki löytyy. Seuraava ruvaus maalille kimpoilla lopulta viivaa ja Esa passa. Nyt tuli loistava kysymys chattiin, että milloin tulee, tai että Huttiin saisi noin 2v2 pelit, että kaverin kanssa voisi pelata. Niin olisi todella hyvä, ja mun mielestä EA pitäisi muutenkin joku 2v2 pelimuoto laittaa tähän, koska jos sä et pelaa online-pelejä, normi online-pelejä, sä et voi pelaa 2. Olisi kyllä näyttö. Mä tykkään ainakin itse pelaa näitä 2. Se on varmasti näin, mutta 6. maalia tässä nyt lähdetään hakemaan ja väkisin tulla. Jälleen kerran luukulle kiekko poppii maalin kulmalle ja näin vain. Teemulla ja Sisulla onnistuu ihan kaikki tällä hetkellä. Joo. Mä luulen, että molemmilla jengiä rupeaa pikkuhiljaa olla katseet kohti toista peliä. Tästä on vaikea peli. No on joo kyllä ja tossakin melkoinen lerppukiekko. Lepakko siihen maalin kulmalle ja puolityhjään maaliin. Ei kun se on minun elämä. Minä olen vaihtanut paikkaa, joo, minä olen tuo. Eikö tässä tuotannon kanssa tosiaan jutellaan samaan aikaan? Joo. On täällä vähän letkut solmussa, mutta ei se haittaa. Peli kuitenkin soljuu, se on tärkeää. Vartti aikaa. 5 maalia, onko paha? Ei. On se mahdollista, mutta seuraava tarvis melkein tästä hyökkäyksestä. Mielellään nopeasti, kyllä. Jep, kyllä, saman tien. No, Maltilla haetaan. Moukari lähtee P-pisteen tuntumasta. Sitten haetaan syöttöä takatolpille, ei mene perille. 13.51 peliaikaan jäljellä. 6-1. Sitten on pari ottelua ollut, missä on maalilukemat vähän repsahtanut tietyllä tapaa. Vetomäärät 11 kutia, 6 niistä maaliin. Yli puolet laukaukset sisään. Se on kova prosentti. Sillä yleensä kyllä pelejä voitetaan. Tosta olisi melkein ansainnut maalin. No olis. Sitten. Tää on hauska peli välillä, että noi ei mene, mutta pari semmoista pomppukiekkoa on mennyt. Se on ehkä tämmönen NRin tietty hieno se kirous jollain tavalla kilpapelaajana. Aina sä et voi itse vaikuttaa. Tuntuu, että pelaat hyvin ja ei mene sisään ja tuntuu, että pelataan huonosti, niin sitten välillä poppii. Se on vähän sitä RG:tä lisätty ja se on ihan hyvä asia totta kai. Hei, se kuuluu jääkiekkoon. Se kuuluu jääkiekkoon just näin.
2,5 minuuttia painettu. Reilu 10 jäljellä tätä ottelusarjan avauskamppailua. Lukemat olla 6-1. Vielä on matkaa, mutta vielä on aikaa. Veivit siihen etutolpille, ei mene sisään tämä. Ja nyt on sitten jälleen kerran Tampan paikka lähteä rakentamaan omiaan. Teemu pahtaa oikealle kaistalle, syöttö kuitenkin vasemmalle. Ja lähdetäänkö vaihtaa tuoreet jalat? Kyllä vaan vaihto siellä kesken. Teemu lähtee tuomaan kiekkoa hyökkäysalueelle ja onnella pomppii jälleen. Ei ole kaukana, että pomppis maali. Oho. Pienet flipperit siihen ja... Ottingerille riitti. Kato, tuli tosi jäähän, mutta ei. No. Ottinger halusi vaihtoa. Katso kohta seuraavaa matsia. Minä olen valmis. 9 minsaa. Arttu, kuka voittaa liigan, kuka voittaa Stanley Cupin? Ahaa. No mä tästä kerroin oikeastaan, Kenun kanssa juteltiin tuosta NHL:n tilanteesta ja veikkauksista, niin mä halusin sen Avalanchen tuohon heittää, mutta liigan mestaruus. Se on mielenkiintoinen. Chattikin voi heittää omia veikkauksia. Mä väittäisin, että Tappara tuolta vielä tulee aika kovaa. Mä haluaisin sanoa jonkun niin kuin, tiedätkö, yllätyksen tähän, että Jyppi paahtaa pitkälle tällä kaudella ja Ässät paahtaa pitkälle, mutta kun mä en niin kuin näe sitä kuitenkaan. Toivon, että niin käy. Viime kaudella kävi kuitenkin tommosia yllätyksiä, niin miksi ei? Niin, ei sitä tiedä, mutta tosi tasainen liiga on ollut yleisesti. On ja yllättävä lähtö. Hei, miettii Ilves Kärpät molemmat isossa ongelmissa. Jep. IFK myöskin. IFK. Isoimmissa ongelmissa. Kyllä. Niin. No se on jännää nähdä. Liigas harvoin näkee noin montaa isoa jengiä siellä pohjalla. Kyllä. No mutta tästä lähdetään pohjalta myöskin tässä kohtaa. 5 maalin takaajasema edelleenkin 5,5 minuuttia peliaikaa jäljellä. Kyllä tässä niin jätkät yrittää loppuun asti. Joo, totta kai. Ja tietää myöskin sen, että oikeasti 5 maaliakin ehtii tähän tekemään, jos se lähtee. Joo, jos kaikki onnistuu. Kyllä. Ja vähän ehkä saisi niin kuin semmoista tiettyä fiilistä siihen seuraavaankin matsiin. 2-3 maalia tähän vielä. Niin Kyllä, se on paljon kivempi lähteä siihen toiseen peliin. Onnistumisia haetaan. Lähellä pomppii. Veskari siellä on rähmällään, mutta laukoja ei löydy. Tampan vuoro yrittää. Viimeinen vitonen tosiaan ottelusarjan ensimmäistä ottelusta käynnissä. Väkisin hyökkäysalueelle jälleen kerran punnerretaan. Sitten haetaan pikku veivin kautta. Ja vetopaikkoja siihen Pepisten kaarelle ei onnistu. Vasta hyökkäys kaarelle 2 vastaan. Tämä menee vaikeaksi hyökkäys sinisellä. Pikku veivit siihen ja paitsi on vihreys 3-11. Ensimmäistä peliä jäljellä. Ja olikos meillä tullut? Jaha, Kärpät vie. No. Siellä on aika paljon veikkauksia. Ja kyllä mulla on pakko sanoa hei Kärpistäkin vielä, että jotenkin mulla on semmonen haju, että Kärpät tulee tuolta vielä myöskin. Että tulee. Oi, mikä. Tätä tässä tapahtuu. Tätä tässä tapahtuu, joo. Käsittämätön se. Repla kiinnostaisi, mutta joo, 2,5 minuuttia tätä peliä jäljellä. Jukurit voitti eli Kärpät, mutta ne on pelannut todella hyvin, kun kaatoi Jyp TPS. Joo, siis kyllä Jukurit on ollut ehdottomasti ehkä tämän kauden, vaikka siellä nyt on Kiekko Espoota, on Jyppiä, on Ässiä, mitkä ei välttämättä munkaan paperissa ollut korkealla, niin Jukurit kyllä. Joo, sitten pikku avut siihen. Joo. Kosmeettinen malli, mutta joo, Mikkelin Jukurit. Mitä oliko tästä jotain juttua, että seurahistorian paras alkukausi? Niin taitaa olla. Kyllä mä silti luulen, että ne on karsinnoissa. No ei karsinnoissa ei kyllä tule olemaan, mutta Meinaakko? No, aivan varmasti välttää kyllä sen. Saattaa olla jopa playereissa. Meinaakko? Mutta semmonen asia mun on pakko sanoa, että mikä niitä mikkeliläisiä oikein vaivaa, kun ne ei mene hallille. Niin. Niin. Mä en tiedä, haluatko puhua näistä liiga-yleisöjutuista. se on aika semmonen pitkä... Se on vähän pitkä semmoista. Ja syvä kolo, jos se siellä on vähän semmoista. Joo, ei kaiveta sitä koloa tän syvemmälle. Hei, 8 maalia haetaan, ei tuu palkintoa tästä, mutta viimeistä minuuttia kun mennään, niin tämä ottelu tietysti on ratkenut jo ajat sitten. Kosmeettinen 7 maali tuohon. Sportti mainittu chatin puolella. Joo. Maria. Eihän siinä. Vähän tämmönen odottava tunnelma tähän niin viimeiselle minuutille. Tämä peli käytännössä ratkesi siinä toisessa erässä. Niin, kyllä. Ja kyllä sillä, niin, tästä on pakko sanoa, siis viimeisen asti totta kai pelataan. Tässä kohtaa, kun ei ole mitään hävittävää, niin voidaan rennosti lähteä hakemaan kavennusmaaleja, mutta kuinka usein, tuossa puhuttiin Kenunkin kanssa, että teilläkin oli kuitenkin tuohon tokamatsin viimeisen erään lähdettäessä, mitä tekin johditte tyyli 5-0, mutta niin. Se peli oli niin kuin siinä kohtaa, niin laatupelaajat, laatuduot, niin pudottaa niin äärimmäisen harvoin tämmöisestä paikasta. Ei se tapahdu. Kun se ei vaan tapahdu. Ei se tapahdu. Mä sanoin, että kolmannessa 3 maalia on tässä pelissä 2v2 tehtävissä. Joo. Mutta sit jos mennään niinku enempää, niin ei oikein mitenkään. Että
Siinä vaiheessa on helpompi tehdä maaleja just, kun sä pääset 2-3 johtoon, vastustaja ottaa enemmän riskejä, niin silloin on helpompi tehdä. Mutta jos sulla on semmoinen tilanne, että sun pitää tehdä maaleja ja vihu voi vaan puolustaa, niin se on ihan eri asia niin kuin loppujen lopuksi. Kyllä. Joo, tosiaan. Terve taas täältä selostavan puolelta. Ja täällä muuten kysyttiin, mun mielestä täällä on hyviä kysymyksiä tullut chatin puolella. Pakko on nostaa. Suosikkipelaaja liigakaukalossa, kenen pelaamista ja tyyliä seuraat? Haluatko sä heittää tuohon ensimmäisen? Tuleeko mieleen liiga? No joo, mä oon mulla on Espoon kausari, niin Espoon peleissä nyt tulee paljon käytyä. Niin kyllä mä sanon Rimpisen. Mä oon itekin veskari. Sytyin. Ja yksi pelaaja, mikä täytyy sanoa, niin Jori Lehterä. Aina tykännyt. No, kun minä olisin heittänyt sen Lehterän tähän. Joo. Paita laskos, aina maalin jälkeen se laskos pois. Lätty tyhjiä jollain rystyllä. Mä sytyn Lehterellä. No mites sulla? Niin, no, nyt mä en voi sitä Lehterää heittää tähän kohtaan, niin mä alkukauden perusteella en voi sanoa, että olen äärimmäisen yllättynyt. Tukiaisen Leeviä seurannut kuitenkin monta vuotta, niin Tukiainen ehdottomasti. Ihan Ylikylä-Seppä. Leevi Tukiainen, ottakaa ylös. Kyllä. Mitä täällä nyt tapahtuu? Mä sanon, että... Sano vaan. Jaha. Eikä laittaa pikku muikkarit, kattokaa replat. Silloin kun mä aloitin itse turnaukset, kaikki aina sanoi, että katon ne replat, katon ne replat. Sitten mä olin aina että ei vitsi, peliä, mutta... Mutta sä et ikinä muista, kun sä et koskaan, kun sä pelaat muuten, niin sä et ikinä katon niitä. Kyllähän chattikin haluaa replayt maaleista ja casterit varsinkin. Niin semmoinen muutos oikeastaan tähän peliin, että tämmönen niinku tavallaan casting mode, että ei voi skipata replaya. Sehän on oikeastaan se olisi ihan loistava. Kyllä. No mutta hei, toinen peli, se on Iisillä ja Jerskalla sitten pakkovoiton paikka. Teemu ja Sisu johtaa 1-0. Ja olisiko Heidmanille jälleen avausmaali? Ei oo. Nyt pitää Jerska ja Iisin totta kai saada parempi startti. Ja mä luulen, että tää pelin kaava olisi ihan erilainen, jos ne pääsisivät johtoon. No niin, ja Ottinger ainakin aloittaa paremmin. Joo. Tärkeä koppi tohon kohtaan. Ensimmäinen kakkonen siitä selvitään. Mikä on NHL 26 paras pelaaja? No sun pitää heittää tähän, mähän en pysty sanomaan. Kyllä mä sanoin, että toi Makari, ainakin Versuksessa. Silloin siis tämmönen uusi X-Factor tuossa NHL 26, niin kun silloin energiat nollissa, se saa ne kerran automaattisesti aina takaisin täyteen. Niin se on ihan käsittämätön, se voisi pelaa, se vois pelaa joka toista vaihtoa. Ja sit mekin tehdään usein sitä, että jos Makarilla on vaikka 3/3 energiaa, niin me kulutetaan se loppuun, että se saa ne täydet ja sit hanaa. Joo, no niin. Se on aika villikortti. Balanset. Kyllä, juuri näin. Joo. No mutta ei kai siinä. Ensimmäistä maalipaikkaa Iisille ja Jerskalle. Pienestä kulmasta ratkaisu epäonnistuu. Ensimmäinen Pemma on kohta painettu ja kuten sanottu, niin Iisi ja Jerska tarvitsee tästä voiton, mikäli aikovat vielä finaalipaikasta lähteä kamppailemaan. Eki ja Nikke sieltä tosiaan löytyy ja kuten tuossa mainittiin, niin 5 tonnin palkintopotista pelataan, eli rahaa on myöskin pöydällä. Kohtalaisen paksu pinkka. Eikä siinä, vähän pidempään myllyä nyt sitten. Ensimmäinen ratkaisu. Se jää vähän puoli tiehen. Sitten haetaan syöttö takatolpille. Ei tule valmista. 3-2 vastaan. Nyt on sekin paikka. Joo, nyt vois iskeä. Katsotaan mitä pojat keksii. Hyvin haetaan, mutta toiseen aaltoon sitten. Jäi ratkaisevia syöttöjä. Joo, kyllä vastahyökkäyksessä on iso ero Sisun ja Teemun ratkaisuilla ja Iisin ja Jerska. Joo. Teemu ja Sisu on paljon suoraviivaisemmin menee vaan maaliin kohta jatkuvasti. Näinpä se nähdään tässäkin. Kiekko kimpoilee lopulta kohti maalia oman pakin lavasta. Oettinger kuitenkin tässä herillä. 2,5 minuuttia, peli on 0-0, edelleen kaikki täysin auki. Jos Dallasin vuoro yrittää, aika lailla sumppuun taas mennään. Vähän toivotaan ratkaisu, kiekko jää lihamuuriin. Jerska ja Iisi. Kiekko maalin takana 0-3 lähestulkoon lähtee tämä moukari. Ei mene perille Jerska, jakaa mennä Iisille sen jälkeen viivasta. Lähtee hyvän näköinen veto näissä. On aina pieni riski kuitenkin, kun se lähtee tuolta maskin takaa, tuleeko reboundeja. Joo, ja noi vihreät, niin noi veskat välillä jäätyy noihin vihreisiin one-timereihin. Että semmonen vähän harmittomankin näköinen veto, niin voi vahingossa mennä vihreillä vähän kauempaa. Ja jos et laua, et maaleja tee, juuri se näin. pitää näissä aina muistaa. Se on pääsääntöisesti kyllä se näin on. Pieni pubismi siihen, mutta joo, peli jatkuu ja se jatkuu alusvoitolla. Se oli Wayne Gretzkin quote. Joo. You miss 100% of the shots you don't take. Kyllä, hän tietää kohtalaisen hyvin mistä puhuu, mutta hei, nyt on ainakin hyvänäköinen jakso menossa Iisillä ja Jerskalla. Tästä meillä maali tekee, mutta ei. Kyllä toinen juttu tuosta Tampa Bayssa, toi Vasilevski on kyllä tämän turnauksen paras veskari varmaan. Ja sieltä saman tien. No niin, kato. Paitsi mun pitää enemmän sanoa tämmöisiä. Just näin. Siellä oli vihreä one-timeri kulmasta. Aika hieno haku ja.
Kiekko on maalis, mä saadaan sarja tästä. Ja se on tämän sarjan kannalta muuten kohtalo, siis on maali. Faksa maalin tekijänä. Ja tuleeko lisää heti seuraavaan hyökkäykseen? Kiekko vasempaan laittaa, jarrut päälle ja hirvittävä veto. Ja taas on Vasilevski rähmällään siellä, mutta torjuu kuitenkin. Nyt on Veskalla 0 energiaa, eli paljon helpommin menee kaikki kurit sisään. Ja tuo pitäisi melkein hyödyntää. Se pitäisi hyödyntää. No. Ja varsinkin poikittaisliikkeisiin, niin ne veskarit voi välillä mennä ihan sinne maahan makoilemaan, kun ne on energiat nollissa. Väsyttää. Niin no väsyttää, niin. Vähän pötkölleen siihen kohtaan. Juuri näin. Hei, 5.42. Ensimmäistä erää jäljellä. Sarjan kannalta iso maali. Isien Järskä johtaa 1-0 toista osa ottelua ja leikki jatkuu. Se jatkuu Dallasin päädystä. Pepisten aloitukset, ne on tärkeitä. Dallas kyllä täytyy sanoa, on ollut hyvä aloituksessa tähän peliin. Voittaa käytännössä melkein kaikki. Joo, itse asiassa, jos mietitään aloitusreitingejä näistä joukkueista tästä turnauksesta, niin taitaa Floridalla olla parhaat ja sitten Dallasilla, jos sen ihan väärässä ole. Että siellä on Duchesnea, Hintzia, ainakin yli 80 aloituksia Benillä mun mielestä kanssa. Coloradolla on kaikki 80 aloitusreitingit. Joo, sitten lähdetään veivaamaan. Veivataan, mutta aika hyvin laukaus kuitenkin tällä kertaa keskelle maalia. Tästä vielä selviää Dallas. Hetkinen. Lähelläkä. No eikä todellakaan pompin lähelläkään. Kuka lähtee vaihtoon tässä kohtaa vastahyökkäyssä? Se jää nyt sitten tässä kohtaa painamatta. Uudella vauhdilla kuitenkin punerataan hyökkäys. Nyt on muuten paljon tilaa. Nyt on muuten luvattoman paljon tilaa. Tässä ollaan jo maalin kulmilla. Ja noissa aina on pieni riskin poikane. On, tästä maalin tolpat menee siis jalkojen välistä. Pöksystä menee tosi helposti sisään. Nikkekin laittoi tossa ekaan sarjaan yhden semmosen. Kyllä, sitten on Teemu ja Sisun vuoro. Ensimmäinen erä on kohta taputeltu, mutta niin kuin äskenkin nähtiin, niin viimeisilläkin sekunnin kymmenyksillä voidaan maaleja tehdä. Tyhjä maali! Ja vois melkein polttaa tosta kohtaa. Veto ei lavasta lähde. Palataan kohta, koska nyt oli hyvä tontti taas toiseen päähän. Siinä selkeästi, se on tässä 2-2, kun tulee irtokiekko, niin sä et aina tiedä, kuka sen saa haltuun. Niin tossa saattoi käydä niin, että molemmat yritti vaihtaa samaan pelaajaa, saikin kiekko haltuun, syöttä lähti. Et ei saanut vedettyä. Ikävä tilanne. Noita käy välillä. Se on juuri näin. Sanokaa joku ykköskentän laituri oikein. Sanossa. Sanossa. No heitäkö sen Leevi tukia? No kelpaako se nyt? Kelpaa. Yeah. Oli hyvä haku tuonne nollakulma. Oli hei. Hei, sarjan kannalta tuo on ihan jättimäinen osuma oikeesti. Tää tekee hyvää tälle seriekselle. Kyllä tässä vähän ehkä tommonen Game 3 haiskahtelisi. Oisko se Game 3? Se voi olla. Heitä tulosveikkaus. Kumpi voittaa? No, mä en halua olla tylsä ja tää peli päättyy niin jotain 7-3 Teemulle ja Sisulle. Dramaattisella kohtaa muuten menee mailla säpäleiksi. Tää vähän pelastaa. Nyt tullaan 2-1 ja siitä kun on 2-0. Täytyy olla! Ei toi passi. Joo, sieltä se... Kyllä mä sanoisin, että Järskalle ja Iisillä voisi olla 2-3 maalia. No kun tähän tässä on Tää on pakko ottaa tästä Ekin juuri nimenomaan kiinni, että kyllähän tää pelisuunta on ollut ihan toisenlainen, jos vertaa tuohon ekaan peliin. Niin ja tässä on just, että kuinka erilaisia nämä NR-matsit voi olla. Kyllä. Kuitenkin pelistä toiseen. Jos sä yhdessä pelissä voitat toisessa 7-1, niin se ei välttämättä meinaa yhtään mitään. Jaha, pojat tarjoilee tästä pikku uusintaa. Katsotaan, miten se nyt oikein tapahtuu. Tässä oli tää ensimmäinen. Vasilevskilla on siis se, mä en muista mikä se X-Factorin nimi on, mutta se ottaa noita erikoisia spagettitorjuntoja. Spagettitorjunta. Mitä se ottaa oikeassa elämässä. Aikamoinen. No. Isoja torjuntoja tähän kohtaan. Peli se jatkuu B-pisteeltä ja Dallas vie tämänkin aloituksen. Viimeistä laukaus ei valmista, Vasilevski torjuu tämänkin. Ja sitten lähdetään nopealla käännöllä. Ei paljon hierta omissa. Rikettiviivalla saanko tästä jo päästään näin jarrut päälle sen jälkeen. Täytyy sanoa, että kyllä nyt jos vertaa tuohon ekaan peliin, niin kyllä tuo keskusta on huomattavasti paremmin tukossa. On. Ehdottomasti. Ja se on helpompi pelaa kuin johda. Ei tarvitse samalla lailla ottaa riskiä. Kyllä. Se kyllä näkyy tässä kohtaa. 1-0. Maalit on vähän tiukassa tässä toisessa pelissä. Ja kyllä... Siis 11 vetoa 25 minuuttia. Siinä voisi olla enemmän häkkää. No nimenomaan. Kyllä Teemu ja Sisu ehkä voi tässä veskariosastoa kiittää, että pelissä ollaan vielä mukana. Mä tein sun puhelimelle jotain. Oho. Äijä kikkailee. Mitä sä oot tehnyt? Vahingossa painoin. Valitse suorakulman alue. Hei, nyt tulee läpi ja mä voin... Hyvä kamppi oli. Loistava kamppi ei tullut rankkariin tosta noin. Kampita ennen siniviivaa. Noniin. Nyt palataan. Palataan sitten hommiin, mutta aloitus Ise Jerskän päädystä. Seuraavan maalit tulee ohjaamaan kyllä paljon, kumpaa päätyy tulee. Kyllä.
Huomaa tarjolla tästä nyt kuitenkin Teemolle ja Sisulle. Alus tähän erikoistilanteeseen ei välttämättä kovin hyvä ole, mutta nämä on kyllä isoja kiekon menetyksiä alivoimalla. Ai, Eki, no joo. Puolusti. Loistavasti pelasti. Kyllä pelastuu nyt Easy ja Jerska. Vähän leikitään tulella tässä kohtaa. Ja nyt tällä kertaa ei lähdetä ihan päämärkänä kuitenkaan hyökkäämään alivoimalla. Oikein hyvä ratkaisu tämä. Tässä pelissä on paljon kovempi tempo kuin äskeisessä. On kovempi tempo. Jotenkin vaan niinku viihdyttävä. Vaikka maaleja tulee, niin kyllä tässä viihtyy paremmin. Joo, kyllä, juuri näin. Tapahtuu erilaisia juttuja. Sitten menetään kiekko jälleen hyökkäysalueelle. Tuleeko nopea kääntöstä? Sitä lähdetään hakemaan lättyä keskialueelle kimpoille pelaajien jalkoihin. Tämä YV ei tule maalia tuottamaan. 8 minuuttia on erää pelattu. Vasemmalle. Sieltä tulee erittäin hyvää siirto, mutta päätylautaan. Nyt on tilaa taas jälleen lähtee myllyttämään ja haetaanko jopa veto siihen. Ei vaan haetaan passi. Jotenkin taas selvitään maalin edusta. Kyllä näitä paikkoja on molemmille joukkueille tullut kohtalaisen paljon. Ja taas tullaan vähän väsyneen näköistä. Joo, ei haittaa, nyt on kunnon coast to coast meininki. Joo. Nyt taidetaan saada eka pyöritys niinku tähän erään. Sitten alkaa haisemaan, nimittäin näin vaihdetaan lennosta uutta ukkoa kaukaloon jälleen kimpoille. Ei kimpoille maali alle 0 kulmasta ratkaisu. Ei tulosta tästä. 9.26. Kyllä. Mikä on chatin tulosveikkaus tähän matsiin? Paljon päättyy. Heititkö sä itse edes tulosveikkausta? No mä heitin sen tylsän 7-3 tähän näin, niin veikkaan, että ei taida enää tapahtua. Joo, ei ehkä niin paljon maaleja nähdä. Mä sanon, että muutama nähdään vielä. Mikä koppi. Kyllä mä sanon, että 3-2 Easy ja Jerska voittaa tai ja mennään Game 3. Game 3, joo. Se voi tietysti olla, että tätä yksikin maali riittää, jos ei kaveri yhtään tee. Niin... No joo, voi olla, mutta kyllä tässä molemmat jengit silleen luo maalipaikkoja tosi paljon, että veskareiden pitäisi olla kyllä aika mintissä niin sanotusti, että maaleja ei enää nähtäisi. Niin. Se on kyllä huomattava tähän kohtaan. Iso meipisten aloitus. Se menee tällä kertaa Tampalle, joten siitä lähtee mylly käyntiin välittömästi. Mutta kyllä on keskusta muuten tukossa. Ei tuolta vaan löydy oikeasti paikkaa. Mitäs tuommoista lähdet purkamaan, kun kaveri parkkeeraa hirveän bussin virillä pelaajalla tuohon B-pisteiden väliin? Niin ei paikkoja yksinkertaisesti ole, niin miten toi puretaan? No jokaisella joukkueella on vähän tämmönen eri kaava, että Easy ja Jerska tosi paljon pelaa viivan kautta, Teemu ja Sisun vaan puskee siihen keskelle niin kuin väkisi. Ja sitten Meniken kanssa tosi paljon pelataan niin kuin laidan kautta semmoisilla lyhyt syötöillä. Yritetään saada vähän sitä pakettia auki. Et siinä on vähän eri tyylejä, mitä haluaa tehdä. Joo, nyt tullaan taas aika kovalla niin sanotulla vaalealla paahdolla. Hyökkäysalueelle. Joo, Sisu ja Teemu hakee tommosia yksi leikkaus ja sit vaan sinne. Ja katsotaan, että osuuko siihen väliin. Ei tässä paljon hierottu kyllä käytännössä. Ei. No, nyt sitten hierotaan vähän pidemmän kaavan kautta. Hyvä pyöritys jälleen kerran Mali kulmalle, mutta vapaata lapoja siellä yhtään ole. Viimeistä uutta vauhtia. Pienellä riskillä pelataan kiekon kanssa, mutta pelataan itse sen lopulta Malin kulmalle. Ja nyt vähän Mali roikkuu kyllä ilmassa. Löytyy vapaa lapa. Nyt on Sisulla ja Teemulla hyvä maltti tässä näin. Mut tiivis on keskusta kyllä. No on, tässä se näkee. Ei vaan, yksinkertaisesti ei vaan ole. Ei ole vetopaikkoja, ei ole syöttöpaikkoja. Sieltä on erittäin vaikea tonteille päästä. Iso kaksi kappale maalin taustalla. Vieläkö löytyy punnerus tähän loppuun. Pitkä on hyökkäys kyllä. Ei millään päästä katkoon. Nyt avautuu vähän tonttia vasemmalta puolelta, mutta ei vieläkään veto lähde. Viimeinen minuutti muuten erästä kohta käyntiin. Ja kyllä jos tästä IC Jerski jollakin tavalla selviää, niin hatun kyllä nostan. Aivan hirveä paine. Mutta ei ole täyspaino vielä päällä. Yksi veto olisi maaliin kohti, niin tulisi pelinkin puolesta. Ei vaan. Ei vaan kimppoile, ei vaan mene. 16 sekuntia jää kelloon aikaa. Yksi B-piste aloitus vielä erään mahtuu. 1-0. En tiedä. Selostako Olvari tänään CS? No en selosta. Kiitos kysymystä. Huomenna vasta. Tänään on NR-päivä. Just näin. Hyvä. Vielä yhteen tulla. Nyt olisi pukukoppimaalin paikka. Ei mene. Ei tässä. On muuten hyvät peskarit ollut tässä pelissä. Siis ihan yö ja päivä verrattuna siihen äskeiseen. Että, tätä mä just sanoin, että pelissä toiseen niin veskareissa voi olla vähän eroa. Momentum on vähän erilainen. Mä oon aina ollut sitä mieltä, että noi ekat vedot on tosi tärkeät veskareille. Että jos ekoin veto menee sisään, niin sit sun veska on vähän huonompi. Tämmönen käsitys mulla on aina vähän ollut. Ja sit jos ne saa se 5-6 koppiin, niin sit ne voi ottaa tommosia vasileuskejä. Että sit ne on koko pelin niinku tuolla tasolla. Kyllä. 1-0. Yksi maali tällä hetkellä. Joukkueiden välinen ero tässä kohtaa. Ja kyllähän tossakin niin kuin nähdään, niin kyllä siellä kiekkoa saadaan tavallaan uunille pelattua, mutta yksinkertaisesti ei vaan päästä laukomaan. Tampalla 8 vetoa. Paljon siellä oli hyökkäysalueen aika? Mä en kattonut itse. Kyllä Dallasilla on ollut hyvä ote tästä Easyllä ja Jerskalla suurimman osan pelistä, mutta toi viika 5 minuuttia meni kyllä ihan täysin heidän päässään. Vähän käänty ote tossa. Näin. Sieltä vielä tosiaan tarjolla highlightteja erätauolla ja pojille pieni mehutauko tähän kohtaan.
Ja 1-0. Tiukka on. Se on mahtava tilanne. Tämä ottelu ei ole kyllä niinku ratkennut. Ei. Onko tää finaali? Ei ole finaali. Kyseessä on semifinaali, niin kuin ruudulla myöskin lukee tuolla ylhäällä. Toinen semi menossa. Eki ja Nikke tosiaan pelasivat itsensä tuonne finaalin puolelle ja nyt haetaan sitten vastustaja pari sinne. Seuraava kuti jälleen lihamuuri. Siis siellä on koko ajan 3-4 pelaajaa tuossa B-pisteiden välissä. Ei vaan kiekko ei tosta läpi mene. Kyllä. Olisiko nyt sitten toinen maali tähän peliin? Ei vielä. Nyt tois muuten paikkaa sitten. Latu on auki vasemmalla puolella. Leikkaus keskelle. Iso torjunta. Joo, tässä NR26 keskeltä räpylälle niin on yksi parhaita tapoja tehdä maaleja. Että tuohon keskellä kun pääsee leikkaan, niin räpyläpuolet usein menee vähän pienemmästä kulmasta. Ei uppoa tällä kertaa, mutta uppoako tästä? Nyt vähän pidempää painetta lopulta Dallasin puolelta. Ja nämä on tärkeitä juttuja. Johdat peliä 1-0, niin pitkää hyökkäyksiä. Joo, mä luulen, että Easy ja Jerska ottaa kyllä nyt kellosta niin paljon aina aikaa pois kuin mahdollista ja pelaa aika maltilla loppupeli. Siihen asti kun jo. Kunhan ei käy niin sanottuja vahinkoja tässä kohtaa. Vasen laita auki. Et sä voi ruveta varmistelemaan liikaa 1-0 pelissä, et millään tavalla. Se on justiin näin. Kiekko syvään maalin taustalle. Sieltä käännetään lopulta maalin eteen. Teemo ei tosta vielä vetämään lähde. Nyt ollaan rystypuolella kohti maalia. Tuosta ei varmastikaan kutipiipusta lähde eikä lähdekään. Käyttöviivan puolelle ja uutta miestä kaukaloon. Vaihto keskeen lennosta uutta kentällistä. Ja ei tässä oikeastaan, niin kuin tosta näkee hyvin, Dallasin pelaajat. Missä on Dallasin pelaajat? B-pisteiden välissä kaikki 5. Kyllä. Toi on tiivis paketti ja Easy ja Jerska tietää, että Sisu ja Teemu tykkää paljon pelata tuohon maalin eteen, vaikka puoliväkisinkin. Että no käteen mitä Teemu ja Sisu, ehkä maalin takaa enemmän, viivasta hakee enemmän. Että ei tossa tilaa, siinä on 4 äijää vedon edessä. Tämähän tässä on, niin kuin tuostakin nähdään, vetokin pakin kautta lopulta ohi maalin. 8,5 minuuttia menty ottanut päätös erää, maalin tarvitsee Teemu ja Sisu. Jos meinaavat tästä vielä finaaliin tämän ottelun suhteen mennä ja PO3 kun pelataan, niin mikäli tämä Isille ja Jerskalle menee, niin Game 3 mennään. Tällä hetkellä näillä lukemilla. Meillä on 3. peli edessä. Ja sitten alkaa varmaan tämä pitkä mylly. Ehkä vähän hätäinen laukaus tossa. Nyt olisi vaan voinut pelata, niin kuin sanoitkin, niin kellosta vaan sekunti. Kyllä, eikä toi niin kuin käytännössä oma pelikirja aina. Maalin 2 johon on just se, että pyörittää. Jos tulee se hyvä paikka, joo, niin sitten käytetään se hyväksi. Ei anneta kaverille näin. Siinä on puolittainen paikka. Hyvin päästään vielä kuitenkin mailla häiritsemään seuraava kutipaikkaa keskelle. Ei tuu valmista. On kyllä ihan käsittämätön kontrasti ekan pelin puolustamiseen. Siis on todella. Ja tossa muuten näkyy. Joo, tossa muuten näkyy vielä palatakseni tuohon aikaisempaan hyökkäykseen, kun peli muuten 2-0, niin vähän ehkä alkaa tulemaan jo tuska Teemulle ja Sisulla. Siis tuommoista vähän ehkä puskemisen poikasta, kun ei vaan mistään löydy paikkaa. Tää on muuten iso maali tähän kohtaan. 2-0 tauluun ja 3. peliä kohden mennään. Ellei sitten tapahdu nukahduksia 2-1. Älä vaan sano. Joo, alkaahan niitä maaleja tulla. 2-1 tauluun. Iso kavennus tähän heti seuraavasta vaihdosta Kuitti. Ja ensimmäinen käytännössä nukahdus. Tää oli ensimmäinen nukahdus. Tähän saakka aivan täydellistä käytännössä puolustuspeliä. Kyllä. Ja sitten 2-1. Eki, älä sano mulle. Ai, nyt on jo pakko heittäytyä sinne maalin eteen. Se on iso pötkö tähän. Siis ihan käsittämätöntä, että 2-0 maali ja hyvä olo, joka kestää 5 sekuntia. Joo, se on heti seuraava hyökkäys. Ja takaisin tilanteessa. No niin, tämä maali antaa varmasti Teemulle ja Sisulle myöskin uskoa, että kyllähän tähänkin perinäköön maalia pystytään jollakin tavalla taikinoimaan. Sitten viivan kautta pyritään löytämään väylä. Väylät on tukossa uudelleen viivaan. Ei löydy vapaita miehiä taaskaan. Kyllä siinä on 4 äijää maali edessä. Ei mitään auki. Jotain pitäisi Sisu ja Teemu keksiä. Sepä tässä on. Vastahyökkäyksi Teemu ja Sisu saa ihan hyvin noita tontteja, mutta jos se menee tähän pyörimiseen, niin on ollut kyllä aika onnetonta suoraan sanottuna. No todella vaikea tuonne on päästä ja sitten vähän pujotellaan. Palanderit siihen. Joo, tota ei kannata laittaa peliin. 2,5 minuuttia kellossa. Joo. Jäi mikä loppu. Hei, 2-1 edelleen. Easy ja Jerska kuskin penkillä. Tähän aikaan varmastikin, olisiko aikalisän paikka? Kyllä vaan. B-piste aloitus iso sellainen. Ja katsos mitä replaa täällä tarjolla. No niin, tuosta katsokaa. Tää on toinen maali. Roope laittoi siihen etuyläseen. Ai että. No niin. 12-13 laukaukset. Tilastot on käytännössä tasan. Iso aloitusvoitto Aikalisän jälkeen. Ja siinä on se ensimmäinen tontti. Ja jälleen tuttuun osoitteeseen pakiston varusteisiin. Vastahyökkäys tästä ja viimeinen 2 rulla ja hurjaa vauhtia. Joo, ja muistakaa, että viimeinen minuutti on sitten oikea minuutti. Se on hidastettu. Se hidastetaan siihen.
tässä on aikaa vielä enemmän kuin näyttää. Ehdottomasti näin. Ja viimeistä minuutissa puheen ollen sieltä se lähtee rullaamaan. Ja rullaa kyllä, se ei rullaa kuumottavan hitaasti. Pelataan fiksua. Joo, kyllä. Kyllä tästä tilanteessa ottamasta kannattaa yrittää pitää kiekkoa. 2v2 vähän helpompi karvata tuolta. 1v1 toi on tosi, siis toi on perseestä suoraan sanottuna. Oho. Ei ollut firman virallinen kautta. Ei. Joo, hei, nyt mennään aika isoja hetkiä tähän toiseen peliin. Puoli minuuttia kamppailua jäljellä. Tuodettamista kaukaloon ja otetaanko veskaria pois sitten jossain kohtaa. Virrellä viitta vastaan mennään edelleenkin. Ja on sinne vaikea päästä. Nyt tulee se yksi pomppu ja mikä game saver siihen. 15 sekuntia. Nyt ei saisi mitenkään antaa kiekkoa enää. Oi. Pienellä riskillä vähän hyökkäys sinisellä. Nyt kuhan ei vaan. Eikä lapsuksia. Ei tarvitse käydä. 5 sekuntia ja kyllä me nähdään game 3. Hei, game 3. Kyllä ne yhden paikan tohon saa loppuun. Kyllä, ja Kaivi painaa vielä henkisen. Kehtos oikeesti. Oli vähän törkeä. Kyllä. No joo, Matt Duchene. No niin. Tosi mielenkiintoinen sarja. 2 ihan erilaista peliä. Kyllä mä sanoin, että Easy ja Jerska ansait sitä voitoa. Oli parempi tämän pelin, puolusti paremmin. Sai paremmin paikkoja luotua pyörityksistä ja ylipäätään oli parempi joukkue. Siis kyllä oikeastaan enemmänkin sanoisin kyllä nimenomaan, kato hyökkäysalueen aika, 18,5 minuuttia. Joo. Kyllä mä sanoisin, että vaikka on vedot tasan ja 7 minuuttia enemmän hyökkäysalueen Sisulla ja Teemulla, niin Jerskalla ja Easyllä oli paremmat paikat. Kyllä se näin on. Matsissa. Kyllä se näin on. Hei, 3. peli. Tää on hienoa lähteä ratkaisemaan. Tavallaan nyt tää sarja alkaa alusta, BO1 pelataan ja tämän ottelun voittaja etenee finaaliin. Mitä veikkaat? Kyllä tuossa on pakko sanoa, niin kuin sanoitkin, niin ansaittu voitto tossa ja oikeastaan isoin kontrasti nimenomaan siinä, että joo, pitkiä pyörityksiä Tampa saa, mutta maalipaikoille ei vaan pääse. Erittäin tiivis puolustus maalin edustalla ja se oli voiton avain. Siis juuri näin. Ja kyllä mä sanon, että tässä tämmönen klassinen hokijargoni taas tähän, että ensimmäisen maalin tekijä on erittäin vahvoilla tässä 3. matsissa. Joo, se varmasti on näin. Kyllä tietysti jos yhtä vaikeaa on maalin teko, mitä nähtiin tuossa, niin se voi olla kyllä kultaakin kalliimpi. Jokohan se on kundi pikkuhiljaa valmiina päästä aloittaa tuo 3. peli. Joo, eiköhän he ole. Kuka SM-liigan NHL-joukkueesta pelaa parasta YVtä mielestänne? Onko tuohon jotain kommentteja? Mä en kyllä NR-joukkueesta pysty sanomaan tähän mitään, en seuraa niin tarkkaan. No ei ainakaan Kiekko Espoo, mitä täällä niin oma jengi on kattonut, että taisi kestää 10 peliä, tehtiin aika YV-malli. No mutta en mä tiedä, mitäs mä nyt heittäisin tähän. No YV, niin kyllä Tampalla on paras. Kutserov on maailman paras ylivoimapelaaja mun mielestä. Siinä oikealla siivellä. Liigasta mä osaan sanoa. No Jukurit varmaan. Jukurit? Siis joo, tää ei mikään läppä. Mä en oo siis kattonut Jukureita. Ne on ollut ihan liekeissä oikeesti YVllä alkuun. Ja nyt lähtee. En tiedä, onko tilasto enää liigan paras, mutta no joo, Jukurilla taitaa olla paras YV tällä hetkellä, kyllä. No joo, mutta hei, lähdetään katteleen, kuka ratkoo sitten tämän 3. ja ratkaiseman peli. Niin, oliks meillä kamerat siellä oikein? Ahaa, no. Hei, kaikki on hyvin, joo, tuosta kerrasta poikki. Tämän ottelun voittaja menee finaaliin. Olisi tässä hienoa nähdä tietyllä tavalla tommonen ensimmäisen matsin pyllypesun jälkeen, niin hirveä henkinen nousu, iso voitto 2. peliin ja sitten vielä finaalipaikka. Olisi, kyllä mä sanon, että mulle Easy ja Jerska lähtee pienen ennakkosuosikkina. Ainakin tuo äskeisen pelin perusteella, mutta siis vitsi kun pitäisi olla vaan hiljaa eikä sanoa mitään. Mutta en mä tiedä, lisää 5 yleisölle, että vähän tässä jinksailee ja kiekkoa häkis, mutta aika toski kyllä täytyy sanoa, että Heiskanen on siellä aika Hedmanin päällä, että syöttö vaan meni läpi. Syöttö menee läpi ja toisen ottelun tiivis maalin edusta puolustus. Näille paikoille oli vaikea päästä tuossa toisessa Oli ja pelissä. tää on nyt on Easylle ja Jerskalle kyllä paha. Ja mitä mä just sanoin noista veskareista, silloin kun se ottelu ensimmäinen laukaus menee maaliin, se ei välttämättä ole kiva asia. En mä tiedä, vaikuttaako tää 1 maali välttämättä, mutta jos nyt tulee vaikka toinen, niin sitten me saatetaan hyvin nähdä, mitä siinä ekas pelissä tapahtui. Kyllä, jinksausmestarit, kiitoksia kyllä tittelistä. Siellä vaan pelaajat kuittaa heti, näin se vaan aika usein käy, mutta tuleeko kuitti myöskin Kaukolan puolella? 1-0 Teemu ja Sisu johtaa ja sitten vähän pidempään mylläkkää aloitus tilanteen jälkeen. Veto lähtee kaukaa kimppuille vielä maalin edustalle ja kiekko hetken aikaa elää. Ratkaisua ei tule, joten pelin suunta kääntyy. Teemu ja Sisu ja sitten yhtäkkiä 2-1 maalin edustalle. Kassari on siellä jo pötköllään hetken aikaa, sitten tullaan vähän keittiön puolelta vähän rajummalla taklauksella.
Kiekon riisto siitä ja sitten on Dallasin vuoro yrittää. Keskusta on vähän tukossa, meidän jako vasempaan laittaa yli hyökkäys sinisen päästään. Pienet pyöritykset siniviivan jälkeen. 7 minuuttia kohta painettu ottelun ensimmäistä erää ja 1-0 lukevat edelleen Tampalla taululla. Jaha, menet tuotiin popcorniakin tänne. kolme thrilleriä, niin popparit tarvitaan. Ai että, no niin, tässähän on hienoa symboliikkaa myös. Kiitoksia vain Finkinille tästä. Voi popparit sieltä tulille. Seuraava maalipaikkaa puolestaan Teemu Sisulle. Kiekko ei tästä maaliin kimpoile. Lähdetään todennäköisesti vaihtamaan uutta pelaajaa Dallasin puolelta kyllä vain, joten nopea vastahyökkäystä ei tule, mutta aikamoinen. Sanotaan lihamuuri sinne odottaa hyökkäys sinisellä, vaikea tuosta läpi mennä niin kuin nähdään. Seuraava syöttö vastustajan lapaa ja taas painetaan kun Jerry hetkinen, no niin, et sä nyt paina sit. Ei ole. Nyt oli iso torjunta. Ei se kaukana pompi, mutta ei tällä kertaa sisään. Iso torjunta. Ensimmäinen 10 täynnä. Ja tietyllä tapaa kyllä on Teemu ja Sisukin pikkusen parantanut tosta ekasta pelistä. Tavallaan, no maalikin on jo tehty, nyt ylipäätään toi, että nyt ollaan päästy jopa muutamalle maalipaikalle. Kyllä. Just näin. Ei mulla mitään fiksua tähän sanottavaa. Ei, no et tarvii aina välttämättä sanoakaan mitään fiksua. Minä olen ei-fiksujen kommenttien ammattilainen, joten ei mennä siihen. Hei, 8 minuuttia. Joo, kyllä Teemu ja Sisu on tullut valmiimpaa tähän matsiin selkeästi. Juu. Että luo parempia paikkoja tällä hetkellä. Tuntuu, että vähän, ehkä toi eikäkin maalin takia, niin semmonen confidence on vähän korkeammalla siellä puolella pöytää. Aivan varmasti. Sitten seuraava aloitusvoitto. Iso aloitusvoitto ja näissä on pieni riski aina, että jostain lirahtaa. Ei lirahda tällä kertaa. 1-0. Ja seuraava aloitus jälleen B-pisteelle. Jännitys tiivisti. Jaha. Taitaa olla aikalisä. Mä luulen, että paine oli lähellä Tampalle. Niin jos ottaa tuon aikalisän, niin sen painemittarin saa resetattua. Että vastustaja ei saa sitä painet päälle. Jos te ette tiedä, mitä tuo painemittari tekee, niin se meinaa käytännössä sitä, että silloin kun sä saat sen päälle, niin sun vastustajalla pelaajilla kunnot menee käytännössä 50% helpommin alas. Eli pelaajat hidastuu. Se on tosi ikävä, jos sen saa päälle. Se on ikävä asia kyllä. Ja sitten iso aloitusvoitto tähän. Kiekko vasemmalle. Sieltä sekin liikkeelle. Menettää saman tien. Hyvä tiivis puolustus jälleen tuossa siniviivan päällä. Ja tosta oikeastaan niin kuin teidänkin kohdalla pantiin merkille kyllä, että aika usein halutaan se kiekko riistää, jos hyökkäys siniselle. Joo, kyllä. Ei se ole kiva katsoa niistä pyöritystä. Nyt oli aika kiva veto tosta. Joo. Tommosia samanlaisia paikkoja oli Teemulle Sisulla. Tuntuu, että viime pelissä aika monta, että pääsi tuon keskelle. Nytkin oli ukkoja välissä, mutta lähti matala kuti, niin sai blokkeja läpi. Ja sinne sujahti. Sinne sujahti, on mutta iso maali. 2-0 tauluun. Kohta enää vitonen avauserää pelaamatta. Ja se vähän ehkä pieni tuska alkaa nyt näkymään Easy ja Jerskan puolella. Ei lähtenyt tämä ottelu käyntiin ihan samalla tavalla mitä tuo toinen kamppailu ja nyt on lähellä jo 3. uuni. Jotenkin ei ole peliä keskenään. Ei oo, siis tää muistuttaa tosi paljon nyt sitä ensimmäistä kyllä. Kyllä, eli toinen peli oli vähän niinku semmonen, mikä se sana nyt on? Ei niin samanlainen kuin nämä 12. Aivan, eli erilainen. Erilainen, kyllä. Sieltä tuli sana. Jos sä oot ammattilainen selostaja, mulla ei ole nämä sanat samalla hallussa. Huomaa heti. Tää karkkaa. Hei, 40 ensimmäistä erää jäljellä. Laukaukset 7-2. No, chatti on tottunut näihin pusakoiluihin, ei ole sanat aina niin hallussa. Juu, eipä se haittaa, on se. Ei töissämme sanoja paljon tarvita, niin se on tärkein juttu. Mutta hei, 3,5 minuuttia ensimmäistä erää. Sen verran pelitellään. Kaverusmaali tähän kyllä kelpaisi varmasti. Jerskalle. Joo, kyllä tähän mä sanoin, että en nyt sano, että on pakko tähän erää tehdä kavennus, mutta tekisi aika kiva. Se on varmasti näin. Seuraava tilannetta Maltilla. Oikealle kiekon menetys näissä on aina niin näissä. Tää on kyllä paitsi. Ei oo. Ja Kutserov, iso koppi. Minä väittäisin kyllä, että tuo oli paitsi, mutta ei se mitään. Nyt sai täyden paineen päälle Sisu ja Teemu. Nyt on vähän huonompi homma, erän loppuun, minuutti. Mä sanoin, että 3-0 haisee nyt. Siellä Sisu ja Teemu saa vielä ottaa itse asiassa vaihdon ja saa uutta äijää. Aski, Jerskal ja Viisillä, kaikki energiat nollissa. Muutama sekunti. Ei oo totta, et sä tupeeksi keskialueelle kiekkoa tästä jätkät hei. Keltainen kortti tähän. No joo, tää paikka nyt sitten missataan, mutta hei 2-0. Tähän nyt kuitenkin avauserään Teemu ja Sisu muistaa, miten vaikeaa oli maalintako tuohon toiseen peliin, niin tähän varmasti ollaan kyllä tyytyväisiä.
Kyllä, juuri näin. Eli oli paras mahdollinen startti Teemulle ja Sisulle. Ja en tiedä mitä Easy ja Jerska. Ehkä se viime pelissä kun ne sai sen johdon, niin sai vähän semmoista itseluottamusta ja oli helpompi pelaa sen jälkeen. Et nyt mulla on vaikea nähdä tällä hetkellä kaavoja, miten Easy ja Jerska voittaa tämän pelin, jos tää jatkuu samanlaisena. Niin, ei varmasti, jos käsikirjoitus jatkuu samantyylisenä, niin vaikea sieltä on nousta. Ja kyllä näitä paikkoja on ollut vähän vaikeampi taas rakennella, mitä tuohon aikaisempaan kamppailuun. Mutta totta kai kaikki vielä muuttua voi. Kyllä. Ei kai siinä. Onko näitä 2v2 vaan kerran vai tuleeko näitä useammin? Niin, täällä jo vähän toivotaan ja kysellään seuraavaa. No kyllä, niinhän se oli. Se on loistavaa, että tyypit tykkää pelaa näitä ja seuraa näitä turnauksia. Et viime vuonna tuli NR alus 1, tänä vuonna tulee 1, ei näitä enempää meidän puolesta järjestetään, että katsotaan sitä NR 27, en lupaa mitään. Ja sieltä muuten tärkeä maali, Johnston maalintekijä Jumalan armosta, hei. Ja Eki, tää on sarjan kannalta iso jälleen. Kyllä. Erän alkuun he onnistuminen tähän. Ja Mikka Rantanen syöttöpisteen. Joo. Siis tosi hyvin on tullut osallistujia ja hyvin ollut katsojia. Jatkatte näiden striimien supportaamista ja turnauksessa pelaamista, niin näitä saa enemmän. Ja tähän väliin mä haluan kiittää tämän turnauksen kumppaneita, Finkinoa, Red Bullia, Logitechia ja Foodoraa. Ilman heitä niin tämä turnaus ei olisi ikinä mahdollista. Että täälläkin on aika kivat puitteet katsoa näitä finaaleja, pelaa näistä finaaleista täällä. Siis todellakin, ja täytyy sanoa, että kyllä minäkin urani aikana olen hitusen synkemmissä maisemissa tehnyt hommia. Kyllä tässä on kiva mönkiä. Kyllä, juuri näin. Ja tosiaan vielä Oi, nyt oli tasoitus lähellä. Mutta tässä on tosiaan tämän jälkeen vielä harrastefinaali ja sitten finaali, missä minä ja Nikke pelataan tämän sarjan voittajaa vastaan. Niin tänne pääsee paikan päällekin katsoa. Vielä ehtii. Finkino, Tennispalatsi, Luxe Sali 6. Vielä ehtii. Tämä vähän tietysti riippuu mistä asti lähdetään. Kyllä. Siitä riippuu ehkä enemmänkin, mutta jos Helsingissä asustelee, niin arviolta mitähän meillä menisi tämän ottelusarjan jälkeen, kun pelataan yksi BO1 siitä, niin sanotaan, että pyöreästi about-tiaralla ehkä tunti on sellainen realistinen tästä kohtaa. Niin. Näitä on siis mukava katsella itse niin huono NRS, ettei uskalla osallistua näihin. No joo, tää on tämän takia me haluttiin harrastesarja tänä vuonna. Et siihen sai, jos ette halunnut kilpailla niin kuin NS Suomen huippuja vastaan, niin sit haluttiin just tämä harrastesarja. Haluttiin, että harrastesarjan finaali pelataan täällä paikan päällä. Että niin kuin sun sanot, että amatööritkin saa kokemusta kyllä laneista. Ja Eki, hei, mun on pakko tähän kohtaan sanoa. Minähän olen täysin harrastelija ja amatööri. En minä loukkaannut siitä, koska kyllähän amatööriä tässä on. Kyllä. Verrattuna niinku pro-pelaajiin. Joo, ja onhan se, siis eihän, jotkuthan nauttii, että pääsee kilpailemaan parhaita vastaan, mutta jotkuthan on sillä, että tämä on niinku huono juttu ikinä. Katsotaan, kun kaveri tekee 10 maalia. Kun ei niissä peleissä hirveästi oikeasti ole järkeä. Jotkut sanoo silleen, että sun pitää pelata parempi jos vastaan, että voit kehittyä, mutta sitten niinku jossain menee raja siinäkin. Kyllä, juuri näin. Mä oon samaa mieltä. Että ehkä semmoista liian isoa hyppyä niin ei kannata ottaa. Se ei kehitä kumpaakaan. Yes, tässä kohtaa. Hei. Tämä kuitenkin peli on kehittynyt siihen, että maalin erolla paahdetaan edelleen. Seuraava maali on iso. Ja Rantanen. Onko se siinä? Onko se paahda? Energia loppu. Tulee tämmönen Pierre Dagedas-tyylinen ratkaisu tuohon. Palkeen, mutta ei liiku mihinkään. Siitä olisi Mikko voinut laittaa. Mikolla on kyllä aika hyvä veto tuohon etuseen. Että nyt on muuten Jerska ja Easy niin ihan eri otteella tuohon toiseen erään. No mutta hei kato, maali antaa puhtia. Se on aina sillä tavalla. Kyllä se maali antaa uskoa siihen tekemiseen ja nyt näyttää kohtalaisen hyvältä. Nyt tulee maali tästä hyökkäyksestä. Okei. Eli tiedetään, että ei tuu, mutta kohta maalissa. Sekin vasemmalla. Nyt näyttää sen verran hyvältä. Ei, kyllä tässä niinku paikkaa haetaan. Kyllä, kohta häkis. Vähän jännittää. Nyt joutuu pikkusin teimoisesti juoksemaan. Kyllä. Mutta tää on ärsyttävää pelaa, kun vastustajalla on kiekko. Ei toi kiva puolustaa tuolla. Vaikka näyttäisikin, että on hallussa. Mutta tiivis on kyllä nippu tuossa maalin edustalla. Ja sit vaan niinku haetaan maltilaista rakoa. Molemmille joukkoille sama plääni tuonne puolustuspäähän. Että ollaan keskellä ja vähän hätäinen veto. Joo, oli vähän ehkä. No, ei tullutkaan maalia tästä hyökkäyksestä. Ei tullutkaan maalia, kuka olisi voinut arvata. 6,5 minuuttia, hei, toista erää jäljellä. Edelleen maalin johto Tampalla, Teemulla ja Sisulla tähän kohtaan. Ja tämän ottelun voittaja siis etenee finaaliin BO3 ratkaiseva kolmas peli meneillään. Tämän jälkeen siirrytään harrastesarjan finaaliin, se on BO1 ja sitten ratkaistaan turnauksen voitto. Eli vain parhaat pelaa. Juuri näin. Joo, tämmöistä. Mitäs chatille kuuluu? Joo, onko chatille mitään kysymyksiä? Tää on hauskaa tää selostajan homma. Pitäis tehdä useammin.
Ei tarvii mitään muuta kuin seiskellä tässä ja katsoa laatupelejä. Hei, nyt tarvitaan sulta tulosveikkaus tähän matsiin. No se viime kertainen tulosveikkaus meni aika rankasti perseelleen, niin jos niin lähdet tässä kohtaa piirtää se enempää. Mutta kyllä mä uskon, että tää on maalin peli. Tää on maalin peli ja tää päättyy 2-1. Tää päättyy näin. Joo, tää päättyy näin. Mä oon tylsä. Joo. Mä sanoin, että me saatettaisiin nähdä jopa 3 vastaan 3 jatkoaikaa. Eli seuraava hyökkäys maali, kato. Joo, se on. Me nähdään 3 vastaan 3 jatkoaikaa. Ois se kyllä hieno. Ois se kyllä hieno lähteä ratkaisemaan. Ja miten hei 2v2 pelimuotoinen ja 3v3 jatkoaikaa? Sitä ei ole kukaan kokeillut. Joo. Ei kukaan. Siis nythän ihan silleen, että nämä finaali, meillä on kuitenkin rajallinen määrä aikaa täällä salissa, että saadaan pelit loppuun, niin piti laittaa 3 vastaan 3 jatkoaikaa. Että se on sitten kaikille pelaajille aivan mysteeri, että miten se toimii. Ja sehän on vielä jännämpi, jos menee rankkareille. Että kukaan ei tiedä, miten sekään toimii. Että toinen ohjaa varmaan veskaria. Joku vetää. Me tullaan näkemään. Rankkari BO3 ratkaisuspelissä olisi kyllä jollain tavalla hieno. Se on aika fyysinen. Se olisi aika fyysinen. Mut hei, 3. erää kohden mennään. Sinne lähdetään Tampan johtaessa 1-0 Teemu ja Sisu edelleen. Näillä lukemilla menossa kohti finaalia. Mutta 20 minuuttia edelleen peliaikaa jäljellä. Mitään ei ratkaistu vielä tässä kohtaa ole. Maus vai Falcons? Kysymys on mielenkiintoinen tällä NR-striimissä, mutta voin vastata siihen, että minä tietysti suomalaisen e-urheilun ystävänä niin toivoisin, että se on Maus, mutta minun on pakko sanoa, että se on Falcons. Eli nyt kun mä sanon, että Falcons, niin mä jinxaan toi ja se on Maus, eiks niin? Kyllä. Mutta tiukka on ollut 2 erää, että nyt on Iisi ja Jerska sai paljon paremmin otetta. Mä en tiedä, oliko Teemulla ja Sisulla edes montaa vetoa tohon erään, koska 8-8 oli laukaukset. Mun mielestä Teemulla ja Sisulla oli ekan jälkeenkin aika lähellä. Kyllä, siis ehdottoman hyvä erä ja tosi tärkeä maali tohon erään. Se on maalin peli tämä. 2-1, Teemu ja Sisu edelleen johtaa. 20 minuuttia, se voi olla viimeinen 20 tähän ottelusarjaan. Katsellaan mikä on ratkaisu. Joo, Sisu on hallitseva Suomen mestari, kyllä, 1v1. Kyllä. Kerkeekö Hämeenkyröstä finaaleihin? No kopterilla kerkeet just. Äkkiä vaan. Vähän kiirettua. No. Ja tolpas. Ei ollut vaarallinen paikka. Ei ollut vaarallinen paikka tämä, mutta kiekko jää edelleen tuonne. Dallasin päättyy, nyt ei nukahdukseen ole tässä kohtaa varana. Mäkekkeröstä kyllä paikan rakentaa, jos torkuttaa nää. Tällä kertaa sellaista ei tapahdu. Hyvä Byström. Ystäväsi Byström on online tilassa. Byströmille terveisiä. Mahtava tilanne. Joo, 3 minuuttia täynnä päätös erästä. Byström tuli katsoa matsi. Mahtavaa. Näin kannattaa tehdä ja kannattaa muidenkin tulla tänne paikan päälle, kun vähän tulee liikaa tilaa tässä kohtaa. Teemu ja Sisu selvittää. Sitten tullaan aika vastaavaa haipakkaa ja toiseen päätyy. 0-3 lähtee syöttö kimpoilemaan maalirautojen kautta uudelleen Teemu ja Sisu haltuun. Ja maalilla kun johdat, niin joo, passivoitua ei voi, mutta näitä pitkiä hyökkäyksiä. Jokainen minuutti, mitä kellosta saadaan pois, niin pelaa tavallaan tällä hetkellä Tampan pussi. Juuri näin. Kyllä 14 minuuttia vielä kellosta pelissä on aivan kaikki auki. Kyllä. Sitten seuraava. Dallas ei ole vielä luovuttanut. Eikä pidä luovuttaakaan, niin se ei järjestä. Nyt on mielenkiintoinen. Kirjaimellinen seinäsyöttö. Ei mene perille ja jälleen tullaan kyllä luvattoman helposti. Ja tällä kertaa se maksaa kyllä kovaa hintaa. 3-1. Rakko löytyy etutolpalta. Kyllä tämmöiseen peliin niin tää on jättimäisen kokoinen maali. Kyllä, aika helposti pääsi alueelle ja vähän tuntuu, että helposti meni sisäänkin siitä etukulmasta. No sekin on sanottava. Jep, kyllä. Mut nyt on Teemulla ja Sisulla ote tosta finaalipaikasta. On iso vuori ja tuleeko lisää heti seuraavasta hyökkäyksestä? Ei vielä. Kiekko jää edelleen tästä kuitenkin Teemu ja Sisu haltuun. Pikkupyörähdykset kulmauksessa. Paljon paikan paljon porukkaa. Sanotaan näin, että lisää mahtuu. Mahtuu ja tänähän tosiaan saliin mahtuu mukavasti jengiä, eli vielä on vapaita paikkoja, mutta tänne vaan kyllöttelemään ja katselemaan laatu NRiä. Mut hei, seuraava maali tästä nyt kyllä Iisi ja Järski tarvitsee, sen verran tiukassa on nyt osumat tässäkin kamppailussa. Alku ainakin hyvä ja takatolpille haittaa vähän toivotaan ratkaisua. Ei mene perille tämä syöttö lähellekään. Tämän selvittää Teemu ja Sisu. Jälleen ja läpi ollaan siinä kun tulee viimeinen ratkaisu. Iso manuaalitorjunta. No vielä on pieni. Jääntikö vähän kädetkin tuossa kohtaa. Joo, ja nyt selkeästi Iisi ja Jerska ottaa vaan niinku all in ja otetaan maksimiriskit. Sillähän ei ole mitään väliä paljon kun peli häviät. Jos sen häviät, siinä on se tontti. Kiekko jää edelleen elämään P-pisteiden väliin.
Pakille tästä kuitenkin limppu jää 6,5 minuuttia. Kohta alkaa olla jo kiire. Yhtään maalia kuin Tomino oikein pystyy tässä kohtaa enää ottamaan. Teemu ja Sisu nyt on jo paikka sillä Marin edustalla, mutta nyt erikoinen ehkä tämän ratkaisu. Iise Järsk jälleen ehkä vähän hitaammalla tahdilla hyökkäyksen uudet miehet. Vaihdetaan tässä kohtaa jäälle 5 minuuttia. Sen verran arvon aikaa tässä kohtaa. Iso kiekon riisto. Ei vaan veto, paikalle ei vaan pääse. Siis kaikki Tampan pelaajat jälleen tuossa maalin edessä. Kyllä tää on niinku, tää on vaan kieltämättä on pakko. Että kyllä tällä tasolla pääsääntöisesti niin kyllä kaikki osalta on homma. Kyllä. 3,5 minuuttia. 2 maalia jostain tarvitaan. Keskialueen kautta jälleen isot kiekon riistot. Aivan piimäpohkeella tullaan hyökkäysalueelle. Vieläkö löytyy jostain Rako syötölle? Ei löydy ja kyllä noin väsyneellä pelaajalla todella vaikea vaan etsiä paikkaa Duchesne. Vieläkö löytyy jostain Rako? Kyllä löytyy etukulma aivan auki. Puolet maalista melkein tyhjänä ja ei. Yritti varmaan pöksystä vetää, niin kuin mä sanoin, tosta menee pöksystä sisään, mutta ehkä nyt vähän unohtu katsoa, että nyt on saattanut mennä ehkä etukulma. Joo, siellä aukesi koko kulma. Alle 2 minuuttia peliaikaa. Teemu ja Sisu sittenkin hoitamassa sen finaalipaikan tästä itselleen. Iso aloitusvoitto omalta P-pisteeltä ja täydellä kaasulla mennään heittämällä ohi ja kyllä tämä peli ratkeaa tähän. Kyllä tämä peli tähän ratkeaa. Brady Point pataa läpi ja siitä ratkaiseva 4. maali. 4-1 taulu. Ansaittu voitto 3. pelissä, vaikka tuo toinen erä oli ehkä Dallas ja Iisi ja Jerska Merkkinen, niin kyllä isossa kuvassa, niin kun sä 2 peliä 3 voitat, niin finaalipaikka on ansaittu. Ja tää viimeinen peli niin oli taas jälleen kerran Teemulta Sisulta pikku parannus. Kyllä, ehdottomasti. Kyllä parempi jengi meni sarjasta jatkoa, mutta oli tiukkaa. Tiukkaa ja kyllä Iisi ja Jerska parhaimmillaan. Ja annetaanko vielä pikku siima tähän? Annetaanko siima vielä? Paljon se oli 40 sekuntia taisi olla kun kellossa. tässä on vielä kuitenkin joo, 40 sekkaa, niin ehkä vähän turhaa. Sisu ja Teemu kyllä. Katsotaanko, jos tää kostautuu. Niin. Siis ois kyllä, periaatteessa olisi jopa niin kuin makosaa, kun tästä tehtäisiin vielä yksi kavennus tohon, niin saadaan oikeasti jännittää. Ei kyllä kiekko pitää saada heti pois ja tarvitaan seuraavasta hyökkäyksestä maali. Ei, puoli minuuttia. Tästä jos maali vielä leipaiset, niin saattaa vielä alkaa tapahtumaan. Kyllä sinne potentiaalinen paikka tulee, tyhjä maali odottaa. 20 sekuntia tarvitaan nopeasti. Kun kiire on, jostain pitää vetää vaikka löytää! Löytyy! Kyllä Marttu saada. Ei oo todellista. 17 sekuntia. Vieläkö chatti? Vieläkö kerke? Maalin verran iso aloitusvoitto, elää nyt sano oikeesti. Kiekko päätyy ja perään, 10 sekuntia, karvauspeli päälle. Se tuottaa ainakin osittain se kiekon risto, siinä on paikka ja iso torjunta. Patja vilahtaa vielä, mutta viivasta ei kimpoile. Ja Teemu ja Sisu selviää, mutta nyt selvitään kyllä oikeasti nahkoilla. Kyllä täytyy sanoa, että tosta tasoitus. Sen jälkeen kun Teemu ja Sisu käytännössä antoi Jerskalle ja Iisille sen toisen maalin. Siis kyllä. Oltais menty 3-3 jatkoa. Ai niin sekin muuten vielä. Olisi ollut aivan käsittämätön, mutta hyvä matsi. No joo, ja tossa osoitus siitä, että oikeasti yhtään nyt pystyy hengähtää. Peli on tosiaan alle minuutti jäljellä ja siitä meinaa se 3 maalia tulla, mutta joo. Tämä homma on nyt sitten paketissa toisen semifinaalin osalta ja otetaan poikkia haastattelua. Joo, otetaan ennen haastista niin harrastesarjan joukkueen valinta. Siitä okei. Joo, niin otetaan ihan rehti kivipaperisakset, kumpi saa valita ensin. Jaha. Ensin harrastesarjan finaaliin joukkueen. Eli harrastesarjan voittaja voittaa Logitech G Astro A20X kuulokkeet, jotka on täälläkin päässä kaikilla pelaajilla. Ja kyllä mä itse täytyy sanoa sisällöntekijänä, että mikin laatu on priimaa, että sä saa mistään ton hintaisia kuulokkeita tommosella mikillä. Tulkaa yksi molemmista joukkueista harrastesarjasta. Tehdään Arttu tähän väliin tämmönen. Joo, kyllä se käy, eikö vaan veivaamaan siitä. Ei tarvii mikkejä päähän. Onks nyt molemmista joukkueista? Noniin, otetaan tohon noin, niin voitte. Joo, mä otan nää hetkeksi pois. Noniin. Okei, kivipaperisakset ja voittaja valitsee joukkueen ensimmäisen. Jännitys tiivistyy. Mitä te vedätte? Kantaa varmaan sopii. Noniin. Mikä joukkue? Me lähdetään painamaan Montreal Canadiensilla. Montreal Canadiensilla. Siis sytyn. No niin. Sytyn. Tenukeppi ja Nukkumatti Hude, eikö? Joo, te ootte kooti.
Okei, loistavaa. Eli... No vähän puskista, mutta hei tykkään kyllä. Joo. No olkaa vieras, kun te olette siinä. Joo, ei sillä ole väliä. Joo, sinne vaan. Noniin, hei, yllätysvalinta. Montreal Canadiens harrastesarjan finaalissa. Hey, outside the box. Aivan loistava. Sytyn. Siis, Ootko sä pelannut monta peliä Montrealilla? No, en oo kyllä pelannut. Mä sanoisin, että jos niinku ränkättäis NR:is joukkueita, niin Montreal olisi niinku häntää. Mutta tää saattaa olla herrojen lempijoukkue. Se on ihan täysin mahdollista. Mä luulen, että tässä on tämmönen keissi. Tässä voi olla, kato jotain sellaisia. Saadaan harrastefinaali, hyvä. Nähdään vähän Patrick Lainetta. Joo. Sä voit huutaa kuin Juusela aikoina. Laina. No niin, joo. Laitetaan Juuselle tässä kohtaa. Hei muutelle. Mennäänkö me katsomaan mainoksia muutama kappale tässä kohtaa? Joo. Niin, mainoskatko ja palataan kohta. Ei ole pitkä break. Yes. Red Bull antaa siivet. Let's go. Santtu on tuo huoneessa jonkun mimmin kanssa. Santtu, Niko ja Beksi. Elokuvassa Cancel. Elokuvateattereissa 8. lokakuuta. Good morning. What time is it? I don't remember this code speak. I need to find my daughter. Guess this is the end of the line. Not for you. Leonardo DiCaprio. Let's go! Foodoran lokakuun tarjoukset Burger Kingistä ja muista suosikeista -20% ja Foodora Prolla -30%. No niin, tervetuloa takaisin. Mulla on ehkä oikeat sämpylätkin päässä. Ja hei, ennen kuin lähdetään tuohon harrastesarjan finaaliin, niin otetaan pikku kommentit. Hävityn semifinaalin jälkeen. Mitä siinä oikein tapahtui viimeisessä pelissä? Toinen pelihän oli se oli vähän erinäköinen kuin tuo ensimmäinen, että ei ollut peliä keskenään. Joo, en mä tiedä, ei saatu aloitettua ehkä silleen, mitä haluttaisiin, ja Vihu pääsi tekemään siitä pari, tommonen vähän nukahus tossa. No siis joo, jos vertaa vaikka toista ja kolmatta osaottelua, koska tuo ensimmäinen kuitenkin repes enemmän tai vähemmän, mutta toinen peli, niin millä tavalla kun oikeastaan kiinnitettiin huomiota siihen, että se pelityyli ja tavallaan oman maalin puolustaminen jotenkin näytti vähän erilaiselta silloin, kun ollaan johtoasemassa ja silloin, kun ollaan tappioasemassa, niin se niin kuin tavallaan eroaa aika paljon. Mitä siinä niin kuin pelaajan pään sisällä tapahtuu, koska periaatteessahan siinä ei saa hirveästi muutoksia tapahtua, mutta se, että tuo kolmas peli, niin jälleen vastustaja pääsi pikkusen ehkä iisimmin maalipaikoille. Se varmaan ajaa vähän sut siihen tilanteeseen, että sä haluat antaa koko ajan painetta ja koittaa saa sitä kiekkoa ja mahdollisimman nopeasti tasoittaa ja päästä ehkä johtoon. Siinä kävi vähän toi ja sitten tuossa lopussa vähän tyhmää rynnimistä ja silleen annettiin 1 maali. Ja ei niin. Niin, tulos on nyt taululla, no mutta hei, kuitenkin 4 parhaan joukkoon kovatasoisessa turnauksessa. Oliko tämä semmoinen, mitä ehkä odotettiin vai jäätiinkö budjetista? No kyllä ehkä nyt vähän jäätiin. Tavoitteet oli korkeammalla, mutta nyt kävi näin. Nyt kävi näin, mutta hei, kuitenkin hieno shekki ja mitä 500 oi että on muuten komea shekki, voi hyvänä aika, mutta tyhjinkä se ei tarvinnut lähteä. Hei, kiitoksia tästä hetkestä, ollaanko me pikkuhiljaa valmiita meidän harrastefinaaliin, mä voin ottaa nämä sämpylät tästä, kiitoksia. Jätkät siellä setuppailee ilmeisesti edelleenkin. Ja vieläkö no otetaan toinen haaste, no joo, kyllä se mulle kelepaa. Kyllä otetaan vaan, rupatellaan ihan rauhassa. Noniin. Rupatellaan. No mitkä feelingit? No ihan hyvin, hän toi meni. Eka peli oli oikeastaan niin hyvä kuin voi vaan olla ja no toka nyt se ei mennyt oikeastaan millään tavalla omien kaavojen mukaan, mutta kolmanteen päästiin taas omalle tasolle. Ja no meinas käydä vähän kiusallisesti siinä lopussa, mutta nämä on näitä. No joo, mennään kohta tuohon kolmanteen peliin, mutta tuo toinen osaotto, niin pakko siitä ottaa kiinni.
maalipaikalle pääseminen oli tosi vaikeaa teillä. Et mitä siinä tapahtui? Kuitenkin näytti, että kaveri vaan sumputtaa maalin edusta ja teillä, no hyökkäys oli aikaa melkein 20 minuuttia, mutta maalipaikkoja todella vähän, niin mitä siinä oikein kävi? Joo, sai Rönni ja Jere hyvin sumputettua sen keskustan ja vähän Teemukin kanssa puhuttiin, että nyt ei oikein saada mitään aikaa, niin koitettiin siinä keksiä kaikenlaista, mutta ei oikein mitään saatu, mutta ei siinä sen kummempaa. No hei, toi kolmas peli, pakko niin kuin sanoitkin, että mennessä käydä pikkasen kylmät, niin hei, viimeinen minuutti 3 maalin johto, ei saisi ikinä käydä tuolla tavalla, että kaveri on enää maalin päässä, kun peli on kuitenkin vielä reilu 10 sekkaa jäljellä, mutta mitä siinä oikein kävi? Menikö vähän höntyryksi? No vähän mentiin hyökkäysalueelle ja yksi pakki oli kuolleena siellä ja sitten Vihu sai kiekko ja oli yhtäkkiä läpi ja jossain ja sitten teki yhtäkkiä toisen ja sitten olikin vähän paskat jo housussa. Alkoiko kuumottaa? Vähän on syke. No mutta hei, se on tärkeää, että syke löytyy, se ei haittaa, jos se vähän nousee. Mutta hei, finaali alkaa tämän matsin jälkeen, niin lähdes sä ottamaan pikku happi tähän ja keskittyä ja juot vaikka vähän mehua. Mä lähden, kiitos. Hyvä, kiitos. Ja sittenpä harrastesarjan finaali. Se on kohta valmis alkamaan. PO1 tosiaan kyseessä ja meillähän vastakkain tänään. Ketäs meillä olikaan täällä, katsellaan. No meillähän näkyy, no Venni ja Nuuttihan siellä ja Tenu Keppi sekä Nukkumatti Hude. Joo, ei ole tosiaan lukeminen meikäläisen parhaita puolia, mutta Nukkumatti Hudehan siellä vanha tuttu. Ja niin, tässä tosiaan oliko nyt niin, että Tenu Keppi ja Nukkumatti pikkas tuosta itselleen Montreal Canadiensin, joka oli varsin mielenkiintoinen valinta, eli tuossa väärin kattonut, niin. Se on erikoista, se on erilaista ja se on hieno asia. Ja mitäs muuta? Ai, tuotanto on valmiina. No, se on mahtava kuulla. Tuotantokin on paikalla vielä, se on hieno. Miksi puhe kaikuu pikkusen? No se on hyvä kysymys, Ryan Banks chatin puolella. Ehkä sinun päässäsi kaikuu. Niin, tuolla tosiaan kertoo korvanappiin, niin että sama ääni kuuluu myöskin tällä salin puolella, niin saattaa vähän kiertää, mutta ei aina tässä haitata. Kumpi Tappara vai Ilves? Kysymys on erittäin hyvä, ja minä tietysti kun en ole tamperelainen, en ole Tampereella käynyt muuta kuin kääntymässä, niin minua ei kiinnosta lainkaan. Mutta varmaan Tappara. Mitäs muuta? Mitäs teille kuuluu? Ja Kenukin tulee. Täällä tuotanto kysyy, että mitä meiltä jääkiekon uusimmasta karttapäivityksestä. Mun mielestä tuo uusi mappi niin kuin liigassa on tosi hyvä. Mitä? Peli alkaa? Peli alkaa. Onko näin? Kato! Kreivin aikaa. No kappas. Morjesta Kenu, sä olit tuossa vähän tekemässä ilmeisesti oikeita hommia ja tulit takaisin tänne. Kyllä, näinkin voi sanoa. Tai niin oikeita hommia kuin tällä alalla voi tehdä. Kyllä. Kai se näin menee. Mutta hei, Montreal, Colorado. Arvostan tätä joukkueen valintaa. No joo, onhan tää nyt oikeesti hieno. Onhan tää nyt hieno veivi tähän ja mikä oiskaan parempaa kuin Montreal Canadiens mestari. No niin, aika katon nyt. Välitön. On tämä helppo ja hauska. Siitäpä 1-0. Odotetusti Canadiens. Onko meillä muutama joukkueita oikeinpäin? Onko tää Tenu Keppi ja Nukkumatti siis Montreal, eikö ollut? Nyt ei ehtinyt katsoa. Ilmeisesti on. No niin, yes. Hyvä, loistavaa. Hyvä. Ja PO1, tää on silleen tavallaan kerrasta poikki. Ei paljon kikkailla. Voitat yhden pelin nopeasta. No se on juuri näin ja pakko sanoa, että niin kuin äsken tässä Ekin kanssakin juttelitte, että hyvä on, että vähän tuntemattomatkin nimet pääsee tälleen isoihin valoihin, että ei ole kukaan näistä 4 mulle tuttu entuudesta, mutta esiintyvät todella edukseen tuossa karsinnoissa. Hai, Grappassa lukee best of 3 noin. No, mutta onneksi Kenu, sähän oot kuullut siihen, kun tuo ihmisryhmä, jotka ei paljon välitä, jos Grappassa on jotain pikkuista vipaa. Mua ei ollenkaan. Joo, ei niin kuin millään tavalla kiinnosta, mutta joo, tosiaan PO1 Grappasta poiketen yksi ottelu pelataan ja sen voittaja kruunataan sitten mestariksi. Ja kuten tuossa Eki on vähän ehti kertomaan, niin siellä on leffalippua, on kuulokkeita tai headsettiä palkintona tästä finaalista, joten tyhjin käsin ei tarvitse lähteä.
1-0. Tenu Keppi ja Nukkumatti johtaa Montrealilla. Ja nämä on tällaisia niin preferenssijuttuja. Totta kai sulla on niin kuin, varmasti niin jos miettii pelaajia, niin siellä on parempia ja huonompia pelaajia aina jokaisessa joukkueessa ja toissa enemmän, toissa vähemmän. Mutta jos sitten löytyy joku semmoinen suosikki lemppari pelaaja, millä sä saat paljon tulosta, niin ehkä tämä nyt saattaa olla semmoinenkin juttu. Semmoinen juttu ja nyt en tiedä kysykö kukaan, mutta olisiko jopa lemppari Engi, että sehän antaa aina lisää energiaa. Totta kai. Se on näin. Ihan, no. Tuotanto korjaamalla grafiikalta, mihin me pitää graafikkoja tarvitaan oikeasti tässä maailmassa. Se on siinä, pistä kiinni vaan. Paitsi jo tästä 8 minuuttia täynnä ottelun avauserästä. Kenu, miltä Chellin tulevaisuus näyttää? Mitä muuttaisit, jos olisit vielä mukana? Tässä videopelissä. No Mä en usko, että tämä tarkoittaa mitään huoltoasemaketjua. No niin, joo, Shellin. Joo, mä muuttasin lyijyttämään vaihtoehtoa. Ei vaan mä kyllä... Tässä on muutamia asioita, mutta jos ajatellaan niinku katsojaystävällisyyttä ja näin, niin se Spectator Mode olisi kiva tähän peliin. Olen vasta 10 vuotta sitä pyytänyt ja joka vuosi sitä lupaillaan, mutta ei ole paljon näkynyt, niin se olisi semmoinen, että saisi niinku mahdollisimman laadukkaat lähetykset tehtyä tästä ja sisällön tuottajille mahdollisimman hyvät työkalut luoda tästä enemmän sisältöä ja sitä kautta sitten enemmän katsojia. Pystytkö yhtään sanomaan tarkemmin, että miten lähellä toi niin kuin Spectator Mode kautta Observer Mode on ollut? Koska ihan niin kuin sanoitkin, niin on oikeasti toivottu niin pitkään kuin eSportsia ollaan NRS tehty. No siis lähimpänä mitä ollaan oltu, niin 3 vuotta sitten sanoin, että kun tuli nämä uudet tyypit tuonne johtoon, että 3 vuoden sisään, mutta ei ole näkynyt. Okei, ja se 3 vuotta on nyt kulunut? Se oli nyt tässä tämä 3. vuosi. Okei. Tämmöistä, mutta eihän se nyt tietysti tärkein asia ole tässä pelissä, mutta näin niin tuotantonäkökulmasta ja lajia kasvattaakseen, niin se olisi niin kuin erittäin hyvä. Se on ihan totta, Mutta noin niin kuin muuten niin sanoisin, että pelintekijöillä ei vaikuta olevan tarpeeksi resursseja korjata niitä pelillisiä asioita, mistä joka vuosi valitetaan, että niihin pitäisi huomattavasti enemmän aikaa pystyä panostamaan. Näin se on. Yhdellä maalilla tosiaan Tenu Keppi ja Nukkumatti edelleen johtaa, mutta kuinka kauan siinä on paikka, mutta rystypuolelle tulee syöttö. Oi. Mitä menee juuri näin? Tästä me puhuttiin siinä ensimmäisen sarjan aikana, että tästä me puhuttiin. Ei kannata laittaa peliin. Se nakertaa kyllä ja varsinkin tämmöisessä Best of 1-sarjassa. Niin, oliko toi vähän turha? Ihan aavistuksia. Ai. No ei mitään. Canadiensin luottoa löytyy. Katso, että kyllä siellä Tatti veivaa myöskin harrastelijoilla, niin kuin nähdään tässä. Mutta kyllähän tässä tietyllä tapaa mä viihdytän pelin äärellä oikeasti taitavia pelaajia. Mä veikkaan, että mulla ei ole minkäännäköistä palaa kumpaakaan näitä herraa vastaan tai näitä pareja vastaan, mutta ylipäätään se, että tietynlainen pieni ero tässä kuitenkin on, kun katsoo ihan niin kuin Suomen kautta Euroopan kärkeen, niin onhan tää erilaista jääkiä. Se on erilaista, kyllä. Mutta ei välttämättä huonolla tavalla. Ei siis viihdyttävää. Yleensä ne on erittäin viihdyttäviä. Oi. Okei, no siinä pikku maustetta, että kyllä täältäkin näköjään painetaan. Että oliko sittenkään ihan niin heikko taso? Nimenomaan. Ja kuka muukaan. Cale McCaw. Ja 2-1. Näin vaan, hei, suhdanteet muuttuu. Yhden lahjamaalin annat, niin kaverit tulee räppää toisen vielä perään peliin ohti 2-1. Juu, se kostautuu ja sitä ei saisi jäädä miettimään. Se yleensä avaa ne portit. Se on just näin. Niin täällä kyseltiin, että mistä tämän sirkuksen löytää, eli tennispalatsin oliko Lux 6? Kyllä, 6 sali tässä Helsingin tennispalatsissa. Kyllä, niin Helsingin tennispalatsi. Älkää menkö sinne Kouvolan tennispalatsiin, se on eri. Eli ei olla siellä tällä kertaa, mutta Kenulta kysytään, milloin ECL alkaa? Se on vielä hyvin paljon työ alla. Että siitä otetaan, pelaajille lähti eilen sähköposti ja siitä otetaan palautetta vastaan. Joo. Ollaan siitä sitten muissa yhteyksissä. Eli TBD. Kyllä. Asia kunnossa. Täällä on ensimmäinen erä muuten paketoitu aivan hetken kuluttua. Muutama sekunti vielä. Yksi aloitus tähän erään vielä mahtuu. 2 sekkaa. Siinä on P-aloituksella mahdollisuus vielä maalipaikka luoda. Paikan päälle katsomana vapaa sisäänpääsy. Eki tuonne ilmoittaakin chatin puolelle ihan oikein. Eli koko päivän aikana tänne pääsee katsomaan. Eli meillä on vielä tuo BO3 finaali jäljellä tämän matsin jälkeen. Eli jos olet Helsingissä tai lähikunnissa, niin vielä ennätät NRiä tänne katsomaan ihan ongelmitta. Eli tänne ei tarvitse maksaa mitään sisäänpääsyn suhteen.
Mut hei, 20 niin saa painettu. Paljon ehti tapahtua. Kyllä siinä, tämähän tää on, että kyllä tässä niinku tapahtuu kaiken näköisiä juttuja. Laukaisu Bartokei 4-3. Ei kerro hirveästi, mutta tapahtumia riitti. Osaatteko sanoa kuinka monta tuntia vielä? Mitä? Kerro vaan. Niin. Täällä kysellään, osaatteko sanoa kuinka monta tuntia vielä? Ei ole montaa tuntia kyllä. Sen uskallan sanoa. 1,5 maks. Aika lähellä varmaan. Pitänee paikkansa. No niin. Sitten toista erää kohden. Venni ja Nuutti siis johtoasemassa 2-1. Pienellä lahjalla, mutta lahjalla kuitenkin. Ja maalit vain lasketaan. Tyyli on vapaa. Moikka, missä se on? Kysyy Armas. No mitenhän tämä nyt osaisi neuvoa? Kampissahan tämä on. Sen verran minäkin Helsingistä tiedän, että tämä peli on 2-2. Ei olekaan, mutta niin. Ja jinx. Vai onko sittenkään? Ei. Mutta niin. Helsingin keskustassa Kampin keskuksen vieressä on siis tämä kyseinen paikka. Eli Finkino tennispalatsi. Sali ja 6, katutasossa sali 6, kyllä. Ja karttasovellusta nimenomaan vinkkaa mennä tuotanto nyt sitten tähän kohtaan, kun siinä on seuraava tontti. Näistä mielellään naulaisi kyllä tällaiseen maalin peliin, ja jos et itse tee, niin kaveri tulee todennäköisesti ja räppää. Kiekko vähän elää sillä tavalla, että kulmaukseen vajuu. Ja tästä uutta vauhtia. 3 minuuttia täynnä toista erästä. Ja tasasta on kyllä veto, täytyy myöntää. 1-2 edelleen taululla. Seuraava maali. Tämmöisen maalin peli nyt tulee olemaan jälleen kerran iso. 4 minuuttia täytyy. Venni ja Nuutti liikkeelle. Ja sitten pusketaan vähän pienestä kulmasta. Ei ole muuten kaukana tuokaan. Siinä oli etukulma täysin auki, mutta sinne ei veto lähde. Ja sitten kohdistellaan maalin takaa. Ja lähempää tuonne nyt sitten pahtaa. Yksi pelaaja irtoaa, niin välittömästi tulee paikka. Tää on kyllä loistavaa tennistä. Hyvin maltilla haetaan paikka ja Mylly edelleen jatkaa pyörimistään. Painetta sitä riittää ja tuoko olisi vielä maaliin mennyt, niin olisi kyllä taas käsiä lyönyt yhteen. Siinä on se ehkä voinut pelikatkon painaa. Tästä voi olla, että nyt käy huonosti. Kannattaa kyllä. Ja siinäkö on? Ei ole vieläkään alle 0-3. Tehkää jotakin, nyt se kiekko vaan omista pois. Eikä täyspaine päällä. Aivan kusessa ollaan tässä kohtaa. Kyllä tämä yleensä maaliin tai rangaistukseen päättyy, jokohan nyt päästään viime. Kaveri. 2 kerran siellä ollaan keskialueella ja väkisin vielä hyökkäysalueen puolelle päästään. Ei muuta kuin vaan tuoretta ukkoa kaukalon tässä kohtaa. Se oli tärkeä. Iso tappo tuohon, 9 minuuttia painettu ja tuleeko heti sieltä? Kuitti kyllä tulee! Näin vaan, kun itse et vaan noista painepaikoista tee, niin kaveri tulee toiseen päätyyn ja tekee, peli on 2-2. Kyllä se on näin ja se oli arvokas maali henkisesti. Etenkin kyllä, jos mietitään se 1-0 johto, menetät sen omaan typeryyteen ja kyllä. Joudut heti tappiolle, niin se oli tärkeä tälle sarjalle. Juuri näin. Tai ottelulle. Sali 6 täällä alakerroksessa löytää kyllä perille. Kyllä, ja sitten kato, jos et löydä perille, tuu tuosta ovista sisään ja sitten nykäset jotain paikan päältä löytyvää työntekijää vaikka hihasta ja kerrot, että missä se Kenu ja Eki on? Missä ne on ne pojat? Sitten ne ovat täällä, ne on. Elää itke. Ja jos tulette 4 jälkeen, niin silloin täällä pyörii elokuvat. Et sekin on yksi mahdollisuus. Sekin on, ja ei huono sekään kyllä. Ei. Niitäkin voi tänne tulla kyllä katsomaan, uskokaa tai älkää, täällä näkyy myös elokuvia, ei pelkästään e-sportsia. Mutta hei, täällä näkyy nyt puolestaan se, että ottelun puolimäkkä Grove on ylitetty. Ja onko Montreal kova? Ja kiekkoa peliin. Kiekkoa peliin, ei missään tapauksessa mitään pelikatkoja. Se on juuri oikea ratkaisu tähän kohtaan. Pakki edellä lähdetään. Kiekon menetys tästä. Sitten on Tenu Keppi ja Nukkumatin vuoro. Keskusta on auki, sieltä tullaan läpi. Ai että komeilla veiveillä ja maalikko tulee palkintona. Ei tule! Ja siinä, kyllä tässä on oikeesti, kun näitä näkee tässä pelissä jopa enemmän kuin mitä tuolla pro-tasolla. Et kyllä niin Keppi veivaa ja tappeja painella. Hienoa kautta. Tenu Keppi heilu. Oho! Nyt anteeksi, juon vettä. Otas Kenu, heitä joku vitsi vaikka. Mikä? No hetkinen! Mennään mennä vedet vähän väärään kurkkuun. Peli on muuten 3-2 ja katsoppa mikä moukari lähtee sieltä. Joo, hieman ikävän paikkaa heti pallon mulle. Strumble ja 3-2. Strumble 3-2. Ja näin finaali syttyy liekkeihin. Montreal johtoon, näin vain. Tenu Keppi ja Nukkumati. Helppoa ja hauskaa, ei tarvitse toimittaa kiekkoon maalille, niin kaikki menee. Iso maali tähän, ja 5 saa toista erää jäljellä ja näin vaan johtopaikka vaihtuu jälleen. Venni ja Nuutti omista liikkeelle. Lyhyt syöttö pelillä.
Vähän seisoville jalalle tulee hyökkää siniselle syöttö, mutta sen jälkeen laitetaan putket liikkeelle. Pikku veivillä tullaan ja yllättävän hyville paikalle päästään. Veto lähtee väkevästi, menee ohi maaliin. Rännekiekko, Kapanen jään pintaan, ajelee päin seinää. Vasemmalla olisi kyllä paljon tilaa ja vapaa mies. Siinä kiekko myös pelataan, että oikeastaan tässä kohtaa ei ole nukkumatille. Tinu Kepillä mikään kiire. Totta kai savopaikoille päästä, niin kyllä noista mällätään, mutta... Oli kyllä hyvä haku. Hyvin kiekko liikkuu. Aika rohkeasti pisti myös peliin, mutta ei kostautunut tällä kertaa. Hei, viimeinen minuutti toista erästä käyntiin. Harrastelijasarjan finaali siis meneillään. Ja tämän jälkeen päästään sitten isojen poikien hiekkalaatikolle. Pääturnauksen pro-pelaajien finaali BO3. Ja tämän pelin jälkeen, mutta ensin kruunataan tämän päivän ensimmäinen mestari. Kumpa duo se on? Sen meille seuraava erä todennäköisesti näyttää. Näin on, 40 kilsaa poljettu. 3-2 maaleja tulee molempiin päätyihin, paikkoja tulee komeita veivejä, tulee hienoja tontteja, niin kyllä tämä on kiva katsella. Maalin peli ja muistutetaan katsojille, että vaikka ruudussa lukee best of 3, niin tämä on tosiaan paras yhdestä tämä harrastefinaali, eli noin. Viiden minsan päästä tiedetään, että onko meillä voittaja vai mennäänkö jopa 3v3 jatkoa. Niin, tämä olisi kyllä hienoa nähdä itse tämmöiseen finaaliin vieläkin. Tämä on niinku, kuten sanottu, niin eihän tämä niinku, ei ole niin hygienistä. Tämä ei ole niin hygienistä ja tavallaan virheistä vapaata, miten voisi tämän niinku muotoilla, kuin mitä tuo pro-tason peli. Mutta on ehkä, jos vertaa niinku, tiedätkö, vaikka liigaa ja mestistä, niin kyllähän mestistä on helvetin hauska katsoa. Kyllä. Et se on viihdyttävää lätkää, se on taitavaa lätkää, mutta siellä tulee paljon enemmän virheitä. Se on just ja näin. Se on just näin. Ja sama ollaan nähty 6v6 alemmissa sarjoissa. Joo. Että siellä saattaa joku johtaa 5-0 kolmanteen erään mennessä ja sitten mennään jatkoille. Joo. No mutta tää on hyvä esimerkki, että niitäkin pelejä kannattaa kyllä ehdottomasti katsoa sitä mukaan, kun pelaat niitä viittiin striimailla nettiin, että niissä kyllä varmasti viihtyy yhtä lailla. Mutta hei, nyt tosiaan löytyykö vielä punnistusta jollakin tavalla Veniltä ja Nuutilta? Maali ainakin tarvitaan, jos aiotaan jatkojen kautta lähteä ratkaisua hakemaan. 3-2 mestaruudesta edelleen on kysymys ja siinä on kiinni Teemu Keppi sekä Nukku Matti, joka hakee mutta tässä kohtaa 4. maalia tähän ratkaisemaan kolmanteen pelin. 3 minuuttia ja painettu ottelun kolmatta ratkaisevaa erää. Moukkari viivasta. Niin ottava pomppu siihen maalin kulmalle ja seuraava irtopala vähän näytti siltä, että olisiko jopa jäähy paikka, mutta rangaistusta siitä ei ole tulossa ja näin. 4 minuuttia tästä selviää ja iso tappo tähän, nimittäin Venni ja Nuutti yhtään maalia millään tässä kohtaa etenä on. Ei todellakaan, se oli todella iso koppi siinä maalivahdilta ja Pesusieni X-Factor aktivoituu. Pesusieni? Joo, mä tykkään näistä suomenkielisistä X-Factor-nimistä. Joo. Ehdota kantaa ei kommentoi. Sitten nopea pelin kääntö. Oikea laita auki, punainen matto levitellään. Sen jälkeen jarrut päälle Pevisten Kaarelle ja uutta miestä on tulossa Kaukalon pakkiosastolle. Pakit, nyt on muuten iso kiekon riisto. Ai saakeli sentään. Hyvä mailla puolustus ja Nukkumatilta tuohon kohtaan. Nämä on tärkeitä juttuja, sen verran päästään häiritsemään, että veto on vähän löysä. Ja rohkeasti peli, ei ole jäänyt muuten pelikatkoja paljon. Joo, se on ja ehdottomasti, niin ei tässä paljon pelikatkoja lähetä turhaan ottamaan. Omaan päätyyn, miten et naulaa tosta? 9 minuuttia täynnä kenoja, kyllä tässä maali roikkuu ilmassa myöskin Montrealille. Ties monettako kertaa. Ei tulosta vielä ainakaan ja taas muuten menee mailla säpäläiksi aika inhottavalla kohtaa. Nousee pystyy keskialueella. Näin vaan tästäkin tullaan melkein puoli väkisin. Hyvä kiekkoriisto, tärkeä sellainen. Hei, viimeinen kymppi käyntiin tästä finaalista. Ehkäpä. Ei välttämättä. Joo, tässä on kyllä kaikki ainekset jinksauksikin riskillä, niin kaikki mahikset mennään jatkoille tässä pelissä. Kyllä mä oikeasti haluaisin jatkoja tänään nähdä oikeasti. Ihan saa paljonko kelloa. Eihän meillä sitä paitsi mitään kiirettä tässä kohtaa enää. Ei, kaikki on mennyt oikein loistavasti. Täysin aikataulussa ja pikkusen jopa edellä, joten jatkoaika kyllä kelpaa, ei ole mitään hätää sen suhteen. Mutta joo, jatkoaika lähdetään hakemaan sillä, että yhden maalin Colorado Avalanche eli Venni ja Nuutti tarvitsee. Sitten lähdetään vähän pidemmällä minulla hakemaan 6,5 minuuttia enää aikaa, joten pikkuhiljaa alkaa kellosta ja Tiinalaisesta valumaan hiekat sitten nolliin. Tuokin veto menee tolppaan saakka. On kyllä veskaria ollenkaan enää maali. Aivan sama, tolppa pelastaa. Ei ole niin paljon tolppia tullut kuin lupaili, mutta
Joo, olikohan tämä Ainakin päivän... 4. Joo, sitä mäkin, että ei ottanut sen jälkeen kun lähit tästä, niin yhtään tulee enää. Mutta... Eli ilmeisesti mä en vaan osaa vetää. Siinä voi olla ehkä joku tämmönen käyttäjälähtöinen ongelma, niin kuin meikäläisellä usein on. 4 minuuttia armon aikaa. Kiire alkaa tulla. Vasen laita auki. No eipä ollut. Vastapallo on melkoisen kova. Ei paljon epäröidä. Tööttiä. Juu. Ai, tämäkö maksaa sitten? Kyllä maksaa ja peli on tasan. Ai. 2 epäonnistunutta syöttöä. Niistä virheistä, Kenu, näistä juuri nimenomaan. Näistä kyllä rokotetaan tässä kohtaa. Mulla ei ole tästä faktaa, mutta musta tuntuu, että tässä pelissä on vähän semmonen, että jos sä teet huonon syötön omalla alueella, niin peli kyllä muistaa sen ja antaa vähän ja se on ihan oikein. Extra boostia. Ja se on ihan oikein. Kyllä se näin kuuluu ollakin. Että juuri näin. Virheistä rokotellaan. No niin, sitten seuraava maali. Se on aika iso tähän kohtaan, kun 2 minuuttia enää finaalia jäljellä. Jotenkin semmonen fiilis, että nähdään vielä 2 maalia tässä varsinaisessa. Eläke. Tää on 3-3 ja jatkoon. Se on pommi varmaan. Minä julistan tämän. Ja näin. 4-3. Mä oon ainakin puoliksi oikeesti. Juu, no joo. Teemu Keppi ja Nukku Matti. Kappas kummaa, miten siellä tulikaan tällainen sitten tähän kohtaan. Näin ei ole käynyt koskaan aikaisemmin. Virheestä isketään niin kuin chatti meille kertoo. Kuka voittaa Mestiksen? Ennen kautta olisin naulannut jokerit tuolle paikalle ihan pommin varmasti. Nyt näyttää kyllä peli siltä, että en tiedä enää. Niin. 3-2. No hei, viimeinen minuutti. Sitten taas jälleen kerran muuten Venni ja Nuutti samassa tilanteessa. Kyllä. Tehdä. Tästä ovat nousseet aikaisemminkin. Juu, joku tekee vielä, aivan varmasti. Onko se Patrick Laney? Ai. Hyvin hakee. Kannattaako tässä tilanteessa hakea vielä? Niin, tässä jos varmasti. Nimenomaan kun voitosta pelataan, niin just tässä niin pitäisi oikeasti vaan pysyä kierros. Isolla riskillä 3 pelaajan keskeltä ja näin vaan pujotellaan kameilla pyöräilyksillä. Ei mennä kiinni tästä maaliin. Se alkaa olla juuri näin. 15 sekkaa enää kellossa ja tästä pitää maali tulee. Katsokaa vauhtieroa. Ei tule, eikä mene ja kyllä tämä finaali taitaa olla nyt paketissa. Kyllä se sitä on. Teemu Keppi ja Nukku Matti, Montreal Canadiensille mestaruus. Tästä on pakko nostaa kyllä hattua. Onneksi olkoon Montrealille. Hieno suoritus ja ei lannistunut siitä huonosta maalivahtisyötöstä. Nimenomaan, onko tästä nyt niinku ammattipelaajalle jotain mukaan otettavaa, että onko Montreal seuraavassa turnauksessa metassa? Se voi olla, että finalisteja kaduttaa, ettei tullut otettua. Niin, kyllä. Mä otan tuosta statseista kuvan, niin jos ihmettelette, meikä näkyy vaikka kuvassa kamera kädessä, niin se oli siksi. Se on nyt hoidettu. Se on ihan ymmärrettävää. Mut joo, ennen kuin tosiaan päästään tuohon ammattipelaajan finaaliin, niin otetaan vielä tuosta pelaajahaastattelut. Ja kyllä. Venni ja Nuutti vaikka tuosta ensimmäisenä hopea sieltä haastattelun puolelle. Moi taas. Hei. Minä taidan tästä poistua, kun saadaan haastattelu tänne. Joo. Onko kaikki kunnossa? Hyvä. Hei, finaali pelattu. Minkälainen maku jäi? No vähän harmittaa, mutta tämmöiseen paikkaan päässyt, niin ihan kiva päästä pelaamaan. No hei, top 2 kuitenkin ja hopea ei ole tässä kohtaa häpeä. Siinä vähän peli soljuu suuntaan ja toiseen. Molemmat pääsi pelaamaan johtoasemassa, mutta pakko on sanoa, yllättikö Montreal? No kyllä se vähän yllätti, että en olisi ajatellut, että ottaa Montrealin. Mutta Colorado oli teille vissiin aika selkeä pikki. Joo. No hei, muuten turnauksesta, finaalista lopulta dunkkuun, mutta minkälainen fiilis muuten turnauksesta jäi? No ihan hyvä oli ensimmäinen turnaus tämmöistä NR-pelaa, niin oli ihan hauskaa. Onko tämä ensimmäinen NR, mitä pelaat? Ei varmasti. Ei, on sitä muutama tullut. Mikä oli ensimmäinen? Ehkä 19 voisi olla. Okei, kuka on Suomen paras NR-pelaaja? Ai niinku NRin vai Ihan konsoli NR. No kyllä se Eki varmaan. Eki on aika hyvä. Tai Nikke. Ei mitään painoa, mies seisoo vieressä. Hei, kiitoksia tästä haastattelutuokiosta ja onnittelut muuten voitosta. Voitit kuitenkin hopeatilalta, niin mitä sieltä tuli? Se tuli leffa-lippu, jotain tuommoista settiä Finkinolta. Tyhjinkä se ei tarvitse lähteä. Kyllä. Jes, hyvä, kiitoksia. Kiitos. Otetaan se voittajan haastattelu vielä, jos saadaan nopeasti palkintojen kerran, joka meillä muuten palkinnot jaettu. Sä voit tulla jakamaan, niin. Noniin. Tuukse?
No mä voin tässä jutella, joo. Ei mulla tässä isompi. Minulla on ihan vapaata tässä. No niin. Hei. Nyt, no ensinnäkin onnittelut mestaruudesta. Kiitos, iso paljon, mestaruus. kiitos, varmasti fiilis on, nyt vaan joutuu siirtää kameraa ylös. Totta kai. Meikäläinen täällä. Joo, Voin mäkin tulla vähän tänne alas. Joo, se on ehkä parempi. Mut hei, mielenkiintoinen finaali. Tossa puhuttiinkin Kenun kanssa, että peli on helvetin viihdyttävän näköistä. Se on erilaista, se on vähemmän hygienistä kuin mitä tuo Pro-tason pelaaminen, mutta kyllä tuossa viihtyy, sattuu ja tapahtuu kaiken näköistä. Ja teillekin vähän olitte kuitenkin parempi joukkue, ansaitsitte voiton. Siinä kuitenkin muutama virhe oli, mistä kaveri sakotti, niin alkoiko jännittää? Siinä oli vähän, T-pojalla vähän kylmä ja pieni jännitys ekaa kertaa livenä pelaamassa. Ymmärrän. No pakko on ottaa kiinni tuosta joukkueen valinnasta, nyt kun ollaan tästä tietysti puhuttu paljon noista joukkueista ja niiden eroista, niin Montreal Canadiens, onko teillä ollut joku kaveriporukan veto, että sä oot hävinnyt ja se on pakko ottaa tuo joukkue? Me haluttiin yllättää. Me katsottiin nuori, nopea joukkue, yllättävän nopea, niin se oli se sytyttävä. Joo. Ehdittekö paljon reenaa tuolla joukkueella? Eilen illalla vähän pelattiin. No niin, parit puplat siitä, ei muuta kuin vaan turnauksena. Mutta hei, muuten mikä maku, totta kai kun voitto on käsissä ja komea palkinto sieltä himaan kuulokkeiden muodossa, niin varmasti hyvä fiilis. Miten muuten turnauksesta, minkälainen maku sit jää? Jäi kyllä tosi hyvää, toimi sujuvasti, sulavasti. Kotona ja tällä liveenäkin meni hyvin hommat, että hyvä fiilis jäi kyllä kokonaisuudessa. No niin, mitäs muuten sun NR-historia, kuinka kauan pelitellä? NR-historia on alkanut sieltä NR-14 pienenä ja sitten pelailu silleen enimmäkseen offline ja nyt lähivuosina vähän onlineakin. Mutta. No niin, ainakin tuloksesta päätellen kannattaa pelata vähän enemmänkin. Hyvä, hei, kiitoksia tästä ja onnittelut vielä voitosta. No niin, kiitos paljon. Hyvä, thanks. Ja sitten Tammenpää ilmeisesti kans mukaan tässä. Hyvä. Sulla on aika komeat sämpylät siitä. Joo, mä tulin vaan ilmoittaa, että harrastusarjan voittajat voittaa siis Logitechin G Astro A20X kuulokkeet. Voittajapari saa tämmöiset. Ja harrastusarjan kakkonenkin saa Foodoran, Finkinon 2 Premium-leffalippua. Kyllä. Ja Finkinon Premium-lipuista puheen ollen. Nyt on giveawayn aika. Ai niin! Kyllä, eli taputukset kaikuu. Tehdään sama juttu kuin äsken. Joo. Mä käyn laittaa tonne keywordin ja sit mä palaan asiaan. Eli homma toimii näin. Chatissa arvatkaa leffa. Mä annan kaikille 2 minuuttia aikaa ja se kuka on arvannut sen leffan, mikä meillä on keywordina, keysanana, niin niiden kesken arvotaan Finkinon 2 Premium. Minä menen osallistumaan Sä menet osallistumaan. Joo, mä en tiedä nimittäin. Mä menen laittaa sen keywordin. Joo. Saadaanko me mitään vinkkiä? Kai sulla on joku vinkki, tuohon on pakko laittaa. Onko Viskari Arttu? Ei ole. Älkää vielä arvailko. Säädön määrä on vakio, no niin. Saako tuottaja vielä grafiikan ruutu? No niin, sieltä. Eli nyt on arvonta käynnissä. Chattiin arvaatte elokuvan chatissa, mikä meillä on mielessä, mikä meillä on keywordina, keysanana. Ja kaikilla on 2 minuuttia aikaa. Nyt on alkanut kaikuun nämä äänet. Joo, vähän itsekin hämmästä tuossa noin. Mutta joo, tosiaan ne, jotka on arvannut elokuvan, niin niiden kesken arvotaan. Vitsi toi häiritsee. Anteeksi. Joo. Finkinon 2 Premium-leffalippua. Alright, että arvatkaa elokuva chatissa. Onko oikeita vastauksia? Yes! Ei kerrota sitä. Yes! Ei kerrota sitä. Joo, ei kerrota mikä sitä. Se on, mutta joo, mutta oikeita vastauksia on. Se on se Star Wars. Joo, kyllä. Joo. Oikeita vastauksia chatissa kyllä on. Enemmän kuin viimeksi. Foodoran 15 € lahjakortissa, niin aika vähän tuli kebabeilla, vaikka tuli kaikkea muuta. Kebab oli siis silloin keywordi. Se oli vähän yllättävä. Joo, kyllä. Eli elokuvan arvatte chatissa ja voitte voittaa 2 Finkinon Premium-leffalippua.
Olvarin oma elokuva. Onneksi ei ole Olvarin oma Semmoinen elokuva. pitäisi tehdä kyllä, että nyt jos on jotain leffatuottajia paikan Joo. päällä, niin... Millainen sulle elokuva olisi? No, se on sitten joo. Kyllä tuossa ideoita on. Ideoita on. Kyllä. Paljon meillä on aikaa nyt arvata chattiin elokuva? 30 sekuntia aikaa arvata elokuva chattiin, mikä meillä on keywordina. Ja niiden oikein, ne jotka on arvannut oikein, niin niiden kesken arvotaan. Finkin on 2 premium-leffalippu. Vielä kerkeä laittaa chattiin. 10 sekuntia. Mm-hmm. Viimeiset veikkaukset chattiin ja sitten lähtee arvonta. Mm-hmm. Ja aika, katsotaan kuka voittaa. Olvari voitti, ei ollut. Joo, onnittelut Finkin on 2 premium-leffalipun voittamisesta. Iso kiitos Joojolle. Joo. Onnittelut. Onnittelut Joojolle. Ja leffan nimi oli siis Cancel, eli tää oli helppo. Kuka olisi voinut Tää oli helppo, mutta sinne. Onnittelut Joojolle. Laita mulle sun YouTube-nimestä ja tagistä Instagramissa kuva, niin laitetaan leffaliput sit tulemaan, niin tiedetään, että on oikea herra kyseessä. Kyllä. Mutta... Meneekö sä pelaamaan? Joo, meillä on tässä... Sulla olisi hommia tässä. Mä voisin kyllä selostaa, jos mä katson kun Nikke pelaa. Hei, annetaan vähän tasoitusta silleen vihulle. Joo, tosiaan nyt kilpasarjan finaali voittaja voittaa 3 tonnia, 2 tonni, paras 3 sarja. Ja eiköhän mä mene... chatin tähän auki, kun mulla ei aukea tuo chatti nyt. Ai tosta jokin. Eiköhän mä mene Aski. Jätän sut Olvari tähän. Joo. No joo, aina nyt ukkee osaa niitä. Noniin. Chatti auki täältä. Joo, kiitosikin. Noin. Otetaan tosta sämpärät paikalle. Tää tonne, niin kato. Ei. Kun minä oon nyt ihan sekaisin näissä kaapeleissa. Elää nyt kuvaa minua, kun tässä... Elää nyt minua kuvaa. Tuosta. Pistetään se nyt siihen vaikka. Noin. Vaikka kaavio siitä näkyviin. Mut joo. Herrat, kohta valmiina, eli nekin on Nikke vastaan Teemu ja Sisu. PO3 finaali, ja kuten nekin tuossa jo ehti mainostamaan, niin 3 tonnia fyrkkaa finaalin voittajalle, ja se on rahaa, se on aina mukava saada jostakin fyfendaalia, ja miksei vaikka pelaamalla. Teemu Eki on takas lähetyksessä. Ajetaanko me mainokset muuten tähän väliin ennen kuin tuo finaali alkaa? Meillä olisi varmaan mainoskatko vielä. Ehditään varmaan ajaa. Niin, ehditään varmaan ajaa, niin ennen kuin tuo finaali alkaa. Hyvä. Ihan kohta tullaan takaisin. Hep. Red Bull antaa siivet. Let's go. Santtu on tuo huoneessa jonkun mimmin kanssa. Seis! Santtu, Niko ja Beksi. Elokuvassa Cancel. Elokuvateattereissa 8. lokakuuta. Good morning. What time is it? I don't remember this code speak. I need to find my daughter. Guess this is the end of the line. Not for you. Leonardo DiCaprio. Let's go! Foodoran lokakuun tarjoukset Burger Kingistä ja muista suosikeista -20% ja Foodora Prolla -30%. Terve taas. Kuuluuko meidän ääni? Kuuluu varmaan lähetykseen. Täällä vissiin ei. Joo. Nyt on sitten semmonen homma, rakkaat katsojat ja paikalla olijat, että hetki, jota ollaan odotettu. Finaali, PO3, josta haetaan voittaja 3 tonnin pääpalkinnolle. Ja oliko niin, että tonni häviäjälle? Kyllä. Taisi olla, kyllä. Eli tässä on niinku tavallaan kuitenkin 2 tonnia pöydällä. Kenu 2 tonnia on rahaa. Meillä on panosta niinku pikkuhiljaa muutama NR-matsi. Joo, en usko, että kukaan tähän läpsyttelemään lähtee. Se on varma homma. Ja tosiaan, joukkueet säilyy samalla eli Tampalla. Teemu ja Sisu aloittaa muuten avaus maalilla. Peli 1-0 ekasta hyökkäyksestä. Ja
hirveällä hanalla laidasta sisään. Ja muista millä tavalla alkoi Ekillä ja Nikellä myöskin tuo semifinaalisarja. Siinäkin oltiin 2 maalia. 2 maalia niin oltiin perässä siinä heti ensimmäisessä pelissä. Tavallaan se alku siihenkin oli aika nihkeä. No, avausmaali iso semmonen, mutta totta kai tässä kohtaa ei kannata lähteä vielä tuulettelemaan, mutta tietysti mieluummin johdat peliä kuin tappiolla, varsinkin tämmöistä tiimiä vastaan. No kyllä, tuota parempaa aloitusta ei voi pelille olla. Se on ihan totta. Eki ja Nikke liikkeelle. Oikea laita väkisin lopulta luukulle saakka. Vaikka tästä ei avaudu. Uuden vauhdin kautta maalin takaa. Tonttia maalin eteen. Kyllä se taas lähellä menee. Millin tarkkoja hommia. Tästä pääsee Teemu ja Sisu katkoon. Oikea kaistaa pitkin. Mitä? Nyt avautuu jotenkin oudolla tavalla taas. Ehkä jopa jälkipoltolla vielä tuo Tontti maalin edustalla. Niin, Nikellä ja Ekillähän on vähän pidempi tauko tässä välissä ollut, että ei välttämättä ihan niin kuin kone ole käynnissä vielä. Se on ihan totta. Se on pitänyt kuitenkin jollakin tavalla pitää haippia yllä poikienkin, ettei ihan mikana tuonne erittäin mukaviin tennispalatsin penkkeihin kuitenkaan pelien välillä. No, Eki ja Nikke jälleen tullaan. Ensimmäinen 5 ottelusarjasta täynnä. Oli takaa paikka. Siinä on sanotaan takana, että ihan laatu Tontti. Ei tällä kertaa nakuta sisään. 6 minsaa täynnä. Joukkueethan muuten kohtasi tuossa ensimmäisessä karsintaturnauksen seedauspelissä, eli se, joka ratkoo, että kumpi saa valita joukkueen ensin. Joukkueen, kyllä. 1-0 voitti Eki ja Nikke sen pelin. Oliko näin? Kyllä. Okei. No, tällä kertaa lukemat kuitenkin tähän ensimmäiseen peliin toisinpäin, mutta ehkä ne luvut kertovat siitä. Siidauspeli kuitenkin kohtalaisen tärkeä tämmöiseen turnaukseen, niin siinä varmasti kaikki ovat lähteneet pelaamaan ihan tosissaan. Eli tässä varmasti lähtökohdat ihan mielenkiintoista tähänkin kamppailuun. 7 minsaa täynnä seuraava koppi Blackwoodille. Vahvasti. Niin. Vahvasti on startannut Tampa. Ja siis parempia maalipaikkoja Teemolle ja Sisulle tähän ensimmäiseen vajaaseen 10. Ja tällä kertaa huomattiin se ensimmäinen maali. No, joo, sekin on totta kai plussaa. No, kätisyys menee vähän niin ja näin. Siinä on paikka. Miksi ettei? Nyt on ollut siis varmaan 3 maalia ainakin paikka. Ja Ekiltä ja Nikeltä onko jopa ehkä vähän laiskanpuskeita puolustamista? Jos vertaa aikaisempiin peleihin, nyt on ehkä maalin edustalla pikkasen enemmän tilaa kuin normaalisti. No joo, ei se edellinen sarja, niin sehän oli vähän semmoista nopeata pelaamista Artutselta ja Jetsulta, että siinä ei jouduttu niin kuin kattelemaan niitä syöttöjä niin pitkään, että ne tuli niin välittömästi ne ratkaisut. Kyllä. Näin. Saanko muuten Arttu kysyä, että sä kun tykkäät vaihtaa Twitterin nimeä niin usein, niin olisiko NHL-kauden alun kunniaksi joku semmoinen Arttu Hämäläänch? Hämäläänch? Okei, toi on ihan hyvä. Mä ehkä kehittelen jotain. Sieltä taitaa edelleenkin muuten olla se Kreivin Nikolaus von Zinzendorf, niin tää on juvalaiselta suurelta ajattelijalta poimittu. Ei mennä siihen sen tarkemmin. En olisi tuon perusteella uskonut, että toi idea ei mene läpi. No joo, ei ota kantaa kommentaa. Hei, 10 missä peli, jos mennään. Täällä tosiaan pelataan finaalia myöskin samaan aikaan, niin katsellaan vähän mitä täällä tapahtuu ja olen kyllä vakuuttunut Teemu ja Sisun aloituksesta tähän peliin. Totta kai sarja on pitkä, sulla on monta erää vielä tässä sarjaa kuitenkin jäljellä, niin tällä tavalla jos pystyt pelaamaan, niin tässä on oikeasti mahdollisuus jopa pärjää. Kyllä, mutta on erittäin vahva alku. Vähän katsoin noiden 2 ensimmäisen sarjan tilastoja tuossa, mikä ei toki paljon kerro, kun kyse on 2 tai 3 pelistä, mutta noin tuplasti enemmän taklaa Teemu ja Sisu. Niin fyysinen peli ollut. Toki he myöskin joutui puolustamaan huomattavasti enemmän kuin Eki ja Nikke ekassa pelissä. Et ehkä se ei kerro koko totuutta. Se on ihan tämmönen pieni analyysi. Joo, hyökkäys ole aika. Veikkaisin kyllä, että Tampalla on jopa enemmän tähän kohtaan laukaukset 5-2, joten lukujen suhteen, statistiikkojen suhteen tässä nyt on sanottava se, että ainakin alku kyllä on ollut jopa Tampan hallinta. Kyllä. Avaus keskialueelle, oikea laita. Sieltä lopulta pahdetaan sisään 4 pelän keskelle. Ja muita mukaan tulijoita siellä ei ole, joten mahdollisuuksia maalipaikkaan ei ole. Nikke ja Eki liikkeelle. Pommi varmasti hyökkää sinisen paremmalle puolelle, sen jälkeen vähän ehkä riskisyöttöviivaa pitkin. Tämä katkaisee Teemu ja Sisu. Nopeaa rynnistystä ei onnistuta painamaan. Ja jälleen tullaan toiseen päätyyn. 4,5 minuuttia erää jäljellä. Teidän mukaan katkot tästä. Joo, noin välillä tässä pelissä harvittaa, kun tuntuu, että on välissä. Niin teet kaiken oikein. Kyllä. Joo, sit voi olla, että tästä rankaistaan. Ei tällä kertaa. Tärkeä katko jälleen ennen maalipaikkaa. Ja Eki ja Nikke jälleen nuolee näppejä. 1-0, 17 minuuttia avauserää pelattu ja ei vieläkään onnistumisia musta painoille. Sitten on Kenselin vuoro
Vasen laita, jarrut päälle punaisen jälkeen. Lähdetäänkö vaihtamaan? Mennäänkö? Mennään yli tosta. Ei mitään syytä vaihtaa tässä kohtaa. Viimeistä vaihtoa kohden mennään lujaa vauhtia, kun viimeinen minuutti ensimmäistä erästä pyörähtää kohta käyntiin 1:09 ja taas tapahtuu Coloradon maalilla. Mielenkiintoista. Kyllä, pakko kysyä, kun se titueräsi itse niinku Avalanche-faniksi, että mustapaidat. Anteeksi, ne tuli tummapaidat piti sanoa, mutta tulikin mustapaidat. No niin. No joo, mä oon vaan täällä kiusannut. No hyvin kun sä tarraat kiinni, aivan ei mulla ole mitään muuta annettavaa täällä. Joo. Totta kai. Vittu on välittämistä kai se näin. No niin, mutta joo, 10 sekkaa. Vielä viimeinen hyökkäys avauserään. Ja let's go. Löytyykö avaamia paikkoja? Kyllä löytyy! Siinä kun olisi kämmeneltä päässyt vetämään. Oliko liian hätäinen? Siinä oli pari sekkaa kuitenkin vielä kellossa. Olisi ehtinyt kääntää kämmenen puolelle, mutta no. Hätäisellä ratkaisulla tällä kertaa ei tulosta tule, mutta kyllä kato niitä paikkoja oikeasti. Hei. Erittäin vahva erä sisulta ja Teemu. Kyllä. Olisivat ansainnit jopa useamman maalin tuohon. Joo, mielenkiinnolla odotan näitä tilastoja, jos ehditään näkemään tässä välissä. Niin Kyllä, 1-0. Se on se tärkein tilasto. Kyllä. Sitä tietysti katsotaan siinä vaiheessa, kun lähdetään palkintojen jakamaan. Okei, hyökkäysalue aika käytännössä tasan 7-2. Vetopaikoille päästiin. Ja hei, 7 vetoa. Okei, 1 niistä uuniin, mutta pakko on sanoa, että 7 vedosta, niin mitä 2-3 noista, niin ehdottomasti ihan loistavia tonteita. Aivan huippupaikkoja, kyllä. Syöttöprosentti oli semmoinen aika isolla erolla Coloradon eduksi. 86 vastaan, mitä se oli, 68, mutta 6-8 taisi olla, joo. Niin, ei ole 6-7. Ei toki haittaa menoa, mutta semmoinen pieni ero. Ootko Keno jo saanut kiinni, että mitä se 6-7 tarkoittaa? Kyllä mä näin jonkun videon siitä, mutta en mä tajunnut, että vissiin ikää liikaa. Siis minä en tajunnut tosiaan, minäkin katsoin varmaan saman videon siis Yleltä. Niin en mä vieläkään tajunnut, että mistä siinä nyt kysymys. Ei se edelleenkään ollut hauska. Ei ollut edelleenkään hauskaa, mutta joo, hauskaa on nähdä, että millä tavalla tämä peli lähtee soljuun. 1-0 kuitenkin edelleen tosiaan Teemu ja Sisun johtoja. Saman aikaan tuotanto lähtee käymään kusella tässä. Eli sehän tietää mitä tapahtuu kohta niin minä soitan sulle. No niin. Kaikki täällä lahoa. Tämän takiahan tuottajan mikrofoni ei kuulu lähetykseen. Joo. Ja minä en koskaan suolla ketään. Tuossa lukee harrastefinaali. Kato, niin lukee. Niin. Oho. Kaikki on suhteellista. Niin ja oli muuten sopiva hetki huomauttaa juuri kun tuottaja lähti tästä. Totta joo. Korjataan mahdollisimman pian. Mutta tämä on siis tosiaan best of 3 vaikka siinä näin lukee. Tämä on best of 3 vaikka siinä näin lukee, se on just näin ja syvällä sisimmässä me kaikki olemme vähän harrastajia. Kyllä. Harrastaminen on kiva. Kyllä. No joo, jotkut tekee tätäkin työkseen, uskokaa tai älkää, ja se on hieno asia se. 2,5 minuuttia, toista erää pelattuja. No, ainakin pelin suunta, se ollaan saatu painettua Tampan päätyyn aika syvälle, ja tällä tavalla tässä hommassa ei kyllä pysty roikkuun silleen, että jos miettii Teemu ja Sisu, niin pakko on vaan kiekkokontrollia saada. Toi takokulmaveto oli todella lähellä mennä, ja jos muistetaan se ainut Tampan maali, niin se oli semmoinen hanamaali, että Oho! Rauta kilahtaa. Kyllä. Olisiko ollut 6 tänne? Joo. Kiva kun tulit takaisin, niin tolppi alkaa taas kolahtelee tässä kohtaa. On vakava juttu, kun lukee harrastamista. Se on kyllä ihan totta, että kyllä periaatteessa mun päivä meni ihan täysin pilalle, enkä pysty hengittämään. Että kyllä niin kuin tästä puhutaan vielä pitkään. Joo, tästä puhutaan pitkään vielä. No niin, sitten hei. Kyllä tässä maali roikkuu. Jälleen kerran, mun on vaan pakko sanoa. Jos vertaa niin taas tuohon äskeiseen ottelusarjaan, että silloin olikohan just Teemu ja Sisu, mitä pyöritteli pitkän aikaa, pitkiä hyökkäyksiä. Eivät saaneet maalia aikaa, keskusta oli tukossa, mutta nyt on kyllä sitten sen luokan duo tossa, Eki ja Nikke. Että jos sä annat sen kiekkokontrollin, niin sä et vaan voi. Kyllä, ja paljon pelikatkoja on ollut nyt viime hetkinä, ja niin kannattaakin ottaa tuommoisessa tilanteessa. Kylmar, kiekko Tampalle. Ja pienet pakit, sen jälkeen hyökkääjä vauhtiin, pyörät alle ja kiekon menetys 3-2. Näissä on Nikke ja Eki hyviä. Ja näin tullaan, ai että, se on häkissä ja näin siinä vain käy. Pieni virhe ja 3-2 ja kiekko on omassa uudissa. Puoli onnekkaasti näytti menevän, mutta oli kyllä aivan oikein pelattu tilanne. Joo, ihan se hienosti rakennettu. Kyllä. Ansaittu maali siinä ja mielessä. Ja niin kuin sanoit, roikkuu ilmassa hetkeä. Kyllä, ja toinen erä ylipäätään aivan niin kuin jos miettii, avauserä oli kuitenkin Tampa merkkinen, saanut parempia maalipaikkoja nyt ihan täysin toiseen päätyyn. Ei olla saatu mitään aikaan! Nyt saadaan, siitä se tontti tulee, näistä pitää vain naulata, jos meinaa näissä leikeissä pärjätä. Landeskogin kautta jälleen lähtee Eki ja Nikke liikkeelle.
Jarrut päätyviivalla. Käyttö siniviivan puolella ja taas haetaan käytännössä koko kenttä. Kenttäpuoliskota tuo hyökkäysalue käytetään hyväksi. Käytetään viivassa, pelataan P-pisteiden kaaret mukaan. Käytetään päätylaudassa, niin tossa tavallaan niinku kiekko liikkuu hyvin. Kyllä, ja keskelle ja hanskapuolelle, niin kuin Eki sanoi tuossa sun kanssa jutellessa, että sinne ne hakee sitä. Kyllä. Tervetuloa takaisin tuottaja. Mahtava tilanne. Hän on täällä tänään. Ja jos viitit tosiaan, semmonen heitto tuli tuolta chatin puolelle, tuossa lukee harrastefinaali, että jos sulla on grafiikkaa tuohon heittää, niin vaihdetaan. No, hyvä kuitti. Kiitos katsojat, että olette siinä hereillä. 10 minsaa, ottelu puolimatkan Groovissa. Ja tasan ovat myöskin maalit. Laukaisen määrät on pakko ottaa kiinni, jos ne oli pikkasen kallella avauserässä, niin puoliterästä pelattu ja nyt ollaan melkein tasan, niin kyllä tästä, tai itse yli jo, tuossa ihan niin kuin täysin Eki ja Nike erä. Kyllä, paitsi että maalit ratkoo ja näin peli on yhtäkkiä Teemolle ja Sisulle 2-1. Tulee kyllä vähän taas kuin salama kirkkaalta taivaalta. Aivan yhtä päättyä menty koko toinen erä. Ja kaveri kyllä tulee ja räppää. Ei edes finalistit osaa katsoa uusintoja. Se on kumma homma. Kyllä. Se on käsittämätön asia. Ja tuleeko heti lisää? Kiekko riisto keskialueella. Ai että, ihana lerppukiekko tonne maalille, kukaan ei vaan osu tohon. Ja sitten kääntö toiseen päätyy. Eki ja Nikke näistä aika harvoin masentuu. Tietää sen, että he pystyy peliin kääntämään. Miten toi menee maali? Makar pääsee nami paikalle ja kyllä on niin vaikea puolustaa, kun toi kaveri heiluu ja pyörii ihan niin kuin paremmin kuin kukaan muu tuolla kentällä. Kyllä. Joo, tästä Eki myöskin mainitsi juuri näitä asioita myös, minkä takia pelaat paljon ja preferoivat kyseistä joukkuetta. No, siihen on monta syytä löytynyt tänään. Oho, siellä on pelaat pelkkää kysymysmerkkiä. Mitä täällä tapahtuu? 6 minuuttia. Ja sitten jotain ilmeisesti, onko täällä jotain Robleman poikasta? Ei ainakaan käsi noussut. Ei ainakaan käsi noussut, tänne peli saa jatkua. Edelleen Virran Viitta vastaan pelataan, peli jatkuu 5 minuuttia toista erää jäljellä ja peli 2-1. Ja ehkä jopa yllättää Teemulle ja Sisulle, mutta tästä myllystä aika usein päätös on se, että kaveri tekee maalin, tällä kertaa ei. Tiivissä viisikko maalin edustalla se makselee. Teemu ja Sisun kääntö oikeaan laitaan. Nämä tuoreet tukot saadaan kaukaloon, mikä nämä halutaan tehdä. Ai, kun se vaihto tulee myöhässä. Colton kääntää. Ja näin pääsee Nikke ja Eki. Mutta hyvin suojaa. Nimenomaan tämä kiekko suojaa siihen on monta kertaa tänäänkin otettu kiinni. Siinä tämä kaksikko on kyllä kova tasoinen. Middleton pitää kiekko vielä alueella. Sitten lähtee tämä tuttu pyörähtely. Ja haetaan paikka. Paikka on hyvä. Hyvä on myöskin Teemu ja Sisun katko. Viimeinen minuutti erästä käyntiin. Ja näinkö on, että Tampan johdossa lähdetään kolmanteenkin erään. Tää antaa hyvän mausteen Kenu. Kyllä. Kato just, että Ekin kontrolloiva Middleton oli aika puhki tuossa tilanteessa kanssa. Niin vaan 2 miehen paineella saadaan kiekko pois kulmassa. Ja vieläkö saadaan 1 paikka aikaisesta heidän loppuun. Muutama sekunti ja 1 vetovedon tulee. Ei toivoa mennä maaliin tästä. Ja kyllä 2-1 lukemissa lähdetään kolmanteen erään. Kaikkea tapahtuu. No mutta 40 minuuttia. Best of 3 finaalisarjaa pelattu. 2-1 yllätysjohto Teemulle ja Sisulle. Mikään jättiyllärihän tämä ei ole, kuitenkin kovia pelaajia nämäkin, mutta yllättävä kuitenkin. Ja katsoo tilastoja, niin tilastollisesti tämä on ollut kuitenkin Tämä on ollut Eki ja Nike peli, mutta se kaikkein tärkein tilasto, Kenu. Se on kallellaan nyt vahvasti toiseen suuntaan. Kucherov 3-1. Näin on, ja vähän kaikki maalit muistuttaa toisiaan siinä mielessä, että se on tommonen pieni pyrähdys vauhtiin ja syöttö tai laukaus. Ja ennen kaikkea se, että sä selostajana kehut ensin Ekiä ja Nikkeä ja sitten toisessa päässä soi, niin se tuntuu olevan se trendi. Pitäähän tässä kuitenkin totta puhua edes jollakin tasolla. Ja fakta on se, että kyllä tilastojen valossa tämä on ollut kuitenkin Colorado hallintaa enemmän tai vähemmän. Kyllä, mutta erittäin maltillista hyvää puolustamista Tampalta. Se on juurikin näin, ja tästä hyvänä esimerkkinä nimenomaan se, että hyökkäysalueen aikaa sitä on kertynyt jälleen Colorado vaikka kuinka paljon, mutta maalipaikalle on vaikea päästä, tuo keskusta on täysin tukossa. Oikea laittaa sisään, sen jälkeen pitkää hyökkäystä, päätöserää pelataan 2 maalilla johdetaan, niin nyt ei periaatteessa lisämaaleja nyt ei tarvita, no voidaan tehdä, jos se paikka tulee!
No nythän tästä tulee erikoinen peli. Kucherov 4-1. Ja nyt ensimmäistä kertaa kyllä oikeastaan Eki ja Nikkekin on vähän hätää kärsimässä. Nyt kaikki menee. Joo, nyt testataan. Toi menee kyllä veskan piikkiin, mutta kyllä. Nämä on näitä etukulmahommia. Et pakko sanoa, että Vasiljevski on torjunut kyllä todella hyvin ne Ekin ja Niken laukaukset, että maalivahti etu on ollut tällä hetkellä Tampa hyvä. Jotta voit voittaa mestaruuden, sulla on oltava voittava maalivahti. Näin se on. Ja no okei, Eki ja Nikke joo. Väsymykseen asti voin sanoa, että okei, tää tuo tietysti ei luovuta koskaan. Tietää, että nämä pelit voi vielä kääntyä. Joo, tää peli on vielä ohi. Ei ole todellakaan ohi, mutta okei, se 5-1 alkaa olemaan kyllä semmonen, että niinku, sit vaatii jo kyllä aikamoisen venytyksen, johon nämä kaverit totta kai pystyvät. Peli vasta 4-1, täysin auki. Mutta aika, se kuluu vääjäämättä kohti nollaa. Puskemisiksi menee, kiekko vähän onnella pysyy vielä edelleen Niken hallussa. Tammenpää käyttää maalin takana, hyvin pyörii. Ratkaisupaikka ei vaan ole, kato tota keskustaa. Ei vaan, et sä voit tonne laukoakaan, ei se vaan läpi tosta mene. Aivan turhaa homma. Yksi rako löytyy. Ja niin kuin sanoit tuossa, että kyllä Vasiljevski, nää on ottanut kyllä kovalla prosentilla kiinni. Ehkä maalivahtipeli on ehkä tässä ollut, en mä nyt sano, että ratkaiseva, mutta isoja koppeja. Joo, tärkeitä. Sanotaan, että kyllä mun mielestä niin kuin Teemu ja Sisu on ansainnut johtonsa, mutta jos olisi yhtään heikommin Vasi pelannut, niin siellä olisi voinut soida 1 tai 2. Olisi vähän tiukempi peli kyllä siinä kohtaa. Totta Turiset. Ja pakko sanoa vielä sen verran, että Colorado pysyy tuossa omassa pelisuunnitelmassaan, että vaikka on 3 maalia perässä, niin ei ole lähtenyt laukomaan sen enempää, että hyvin maltilla kattavat vielä omaa pelitaktiikkaa käyttäen. Kyllä. Omaa pelikirjaan luotetaan. 9 minuuttia täyttyy päätös erästä. Sen jälkeen harhaillaan kiekko jälleen Tampan haltuun. Siitä iskee Teemu ja Sisu vastaan. Ja nyt vasta pitkää hyökkäystä 3 maalia. Nyt on käynyt semmonen johto, että nyt voidaan jo vähän passivoitua. Voidaan pikkusen ehkä vaan siirrellä kiekkoa. Pysytään kiekossa. Ei tarvii laukoa paljon. Ei hakemaan. Just näin. Vaihdetaan. Se on fiksua pelaamista. Moni olisi varmaan lähtenyt sitä ripparia hakemaan tuossa aikaisemmin Takikselle, mutta kyllä. Turhaan kiekkoa pois. Ja taas menee muuten kellosta muutama minuutti. Se on just näin. Toiseen suuntaan. Ja Eki ja Nikke alkaa kiire olla pikkuhiljaa. Tuleeko ensimmäinen tästä? Ei tule. Lihamuuriin jälleen. Blokkiin jää tämäkin kuti. Sisu liikkeelle omistaja kaikessa rauhassa. Huuta tuoretta jalkaa jäälle. Ei ole mitään hätää. 1 maali tähän tekisi kyllä ihan uskomattoman paljon Coloradolle, että 4-2 rupeaa kuulostaa jo huomattavasti paremmin. Nimenomaan, mutta tuleeko toiseen päätyyn? Ei tule, vaan Taiveri jää vähän lehmän nuolaisuksi tämä. Edelleen 4-1 taululla, 5,5 minuuttia. Vaihto pyörii, fiksusti. Kyllä vaan, lyhyttä vaihtoa. Pidetään energiatasot yllä ja nyt on tyhjä maali ja kyllä taitaa olla niin, että tämä ensimmäinen finaali aiheuttaa kyllä pientä shokkia. Teemu ja Sisu. Terve päivää. Peli 5-1 ja nyt voi jo melkein liputtaa. Joko voi liputtaa. Sanotaan, että jos joku tästä voi nousta, niin se on Eki ja No Nikke, se on mutta totta. minäkään en tähän usko tässä vaiheessa. Joo. Kun ei siihen oikeastaan mitään merkkejä ole. Laatupaikat, kuinka monta laadukasta maalintekopaikkaa, sellaisia niin sanotusti puolikkaita 1000 tontteja Colorado saanut tähän erään? Ei ole saanut jo. Se yhden puolikkaan nimenomaan. Vetoja tässä pelissä on kyllä saanut jonkin verran, mutta ei ole semmoisia varmoja maalipaikkoja. Mutta päätös erään vetoja onko 1 vai 2? Niitä ei oikeasti vaan tuu. Niinpä, erittäin hyvin puolustanut. Nimenomaan tässä juuri mennään siihen, että on puolustettu hyvin. Tää ei mene kyllä Eki ja Niken huonouteen missään tapauksessa, vaan Teemu ja Sisu ehdottomasti tämän päivän paras peli tältä duolta. Ja antaa kyllä erinomaisen lähtökohdan tähän finaaliin. Ennakkosuosikit on helisemässä. Pelataanhan peli nyt loppuun saakka kuitenkin. Näitä nukahduksia on nähty ennenkin, mutta nyt ei kyllä semmoista nukahdusta ei kyllä enää tapahdu. 4 maalia vikalle minuutille tulee. Sitten pelitellään vielä minuutit kellosta pois. Tätä edes minä en jinksaa, lopettakaa nauraminen sen selän takana, ei tosiaan. Joo, viimeinen minuutti tästä. Eki ja Nikke. Viimeisiä korahduksia tähän kohtaan. Tässä nähdään se ero sen ensimmäisen semifinaalisarjan kanssa, että kun Eki ja Niken vastustaja pysyy kiekossa, niin he ei pysty yhtä paljon hallitsemaan sitä peliä tietenkään. Ja nämä 2 kaveria, Teemu ja Sisu, on erittäin hyviä pelaajia. Euroopan mestaritasoa käytännössä. Viimeinen puoli minuuttia pelistä käyntiin. 5-1, 4 maalia. Sitä ei ehdi kyllä tässä ajassa enää tekemään, joten finaalisarja yllättäen 1-0 tämän pelin jälkeen Teemulle ja Sisulle. Olisi kyllä mielenkiintoista nähdä sitten ja katsoa, että ylipäätään lähteekö Eki ja Nikke muuttamaan mitään. Aloitetaanko peli nyt ihan normaalilla kuitenkin sitten tuohon toiseen matsiin, mutta toi on oikein ikävä paikka, että eka pelin jälkeen on selkäseinästä.
Joo, ja mahdollisimman huono alkupeliin tietysti heillä, että en nyt usko, että näin kokeneet pelaajat sitä ensimmäistä maalia hätkähtää, mutta olihan se aivan shokki alku tuohon peliin. Kyllä. Ensimmäinen peli, Teemu ja Sisu, ansaittu voitto. Se on, voidaan melkein sanoa Rökälle voitoksia tässä kohtaa. Kuitenkaan mitään tuommoista, niin kuin kaikki oli niin sanottuja pelitilanne maaleja, että ei tullut tuommoisia niin tuommoista ei kyllä kukaan varmaan odottanut. No ei varmasti kyllä. Mutta viihdyttävää peliä, se on pakko sanoa. No kyllä, tänään on viihtynyt muutenkin, että kyllä kannatti tulla paikalle. Ja niin, voi olla, että nähdään 3 peliä tähän. Mulla jotenkin haisee, että niin Eki ja Nikke, no me tiedetään, ollaan vuosia katsottu, niin yhden pelin häviävät, niin seuraava peli tulee ihan toisenlainen. Kyllä, ja kyllähän Kasteri ja yleisö aina haluaa sen Game 3 jatkoajan. Legendaarinen Game 3. Kyllä. Hyvä. Hockey Heaven. Game 3 Hockey Heaven. Game 3 Hockey Free. Joo, just näin. Joo. Ei mennyt jatkoon. No ei mennyt jatkoon tää, mutta jatkoon menee meidän toinen osaottelu, jokahan se on kohta valmis siellä alkamaan. Kaikki pitäisi olla pikkuhiljaa valmista ja kundit on lähtötelineissä. Ja vielä ollaan valikossa asia kunnossa. Ootellaan, että saadaan... Vielä muuten... Ohjelongelma on ilmeisesti asia kunnossa. Tutkitaan se. Voidaan poimia ihan chatin puolelta kysymyksiä. Kerrotaan myös nopeasti, että jos olette lähellä tennispalatsia Helsingissä, niin ehditte vielä paikan päälle tänne Luxe-saliin. Sali 6, ilmainen pääsy. Tulkaa ihmeessä paikan päälle jännäämään nämä viimeisetkin matsit. Kyllä. Se on oikein hyvä mainostus tähän, mutta voiko jengiä vaihtaa vielä? Ei voi. Ei. Se valittiin tuossa muutama päivä sitten ja siinä on pysyttävä. Kyllä. Se on näin. Joko Eki-finaali meni? Ei mennyt. No ensimmäinen finaali meni. Kyllä. Kysymys, en tiedä ymmärsikö oikein, mutta... Kohta taas Askissa. Kohta ollaan taas Askissa, kunhan saadaan tuosta pojille vehkeet kuntoon, niin päästään pelit jatkamaan. Pelät valmiina ja kohta lähtee. Mahtava tuotanto ilmoittaa meille tällaisia. Saako ottaa yhteiskuvia? Kyllä varmasti saa. Riippuu tietysti kohteista, mutta kannattaa kysyä ensin. Luvan kanssa. Niin, luvan kanssa voi vähän kuvailla sitten. Ja... Näin. Mitäs muuta? Miten meni? Ihan kivasti on mennyt. Tänään vai yleisesti vai viime vuonna vai? Ihan jees. No niin. Voi kiitos. Tuottaja pelasti. Tuottaja pelasti. Joo, Olvari, mikä sun lempi NR-jengi? No mä tossa jo puhuttiinkin. Musta paitan Avalanche. Musta paidat, eli Avalanche. No joo, kyllä tuo jengihän on ollut siis vuodesta, tarkemmin vuodesta 97. Kepekin jälkeen käytännössä. Oi! Mä olikohan 96 taas en mä pysynyt. Siitä on aikaa, mutta Peter Forsberg, Joe Sakikit, Adam Footit, Ray Borkit, ne on kyllä katseltu kyllä aikoinaan. Alusta loppuun saakka nuo sirkukset, mutta hei, selkä seinää vasten, kerrataan nyt vielä Teemo, ja siis on niin kuin ruudusta nähdään, niin 1-0 johtaa tätä sarjaa, ja shokki kamaa, niin kuin mä sanoin, ei mikään jättipommihan tämä ei ole, erittäin laadukkaita pelaajia, mutta silti alta vastaajia. Niin lukemat oli aika monen jättipommia. No mä ne oli tuosta tilastoista vähän ensimmäisen pelin jälkeen, niin 14-13 meni Colorado hyväksi. Ne aloitukset oli 8-7, hyökkäys oli aika 13 minuuttia vastaan 9 minuuttia Colorado hyväksi. Taklaukset 8-7 ja aloitusvoitot 11-10. Tilastot erittäin tasaisia. Joo. Syöttäminen Colorado 88% ja Tampalla 75%, että siinä on niinku isot erot, mutta maalithan ne lopulta tämän homman ratkoo. Niin kukaan näitä nyt ei oikeastaan turnauksen jälkeen enää lähde näitä tilastoja hirveästi kelailemaan. Ei. Se riittää, että voitat 2 peliä, niin kaikki on hyvin. Mutta se tietysti, jos tässä nyt onnistuu Nikke ja Eki tekemään ensimmäisen maalin, eli pääsevät siihen johtoasemaan, niin se olisi kyllä mielenkiintoista nähdä, että miten sitten Teemu ja Sisu, millä tavalla heidän pelistä pysyy pakka kasassa. Joo, siinä oli valtava blokki äsken. Olikohan Teemu, joka McDonahilla meni ton one-timerin eteen, niin se oli todella tärkeä. Kyllä. 8 minsaa painettu ottelusarjan toista kamppailua kuin rekkakiekossa. Joo, tykkään näistä. Joo. Sitten uutta paikkaa suoraan vaihtoaitiosta sen jälkeen maalin kulmalta ja kyllä tässä on tiivis tuo keskusta. Kattokaa mikä määrä jälleen valkopaitoja keskellä. Ei tuolta vaan löydy yksinkertaisesti. Ei löydy lapaa, ei löydy vetopaikkaa, ei löydy väylää lähtee sinne leikkaamaan. Näinhän tämä nyt lopulta päättyy sitten kiekon menetykseen. Niin se voi sieltä läpi tulla tai voi saada vetopaikan, mutta riski on aina menettää kiekkoja. Hän haluaa pysyä siinä kiekossa kuitenkin.
Näin se ja leipoo. on. 10 täynnä. Juontajien lemppari rillimakkara. Miten oot sä grillaaja? Rillari. No itse asiassa eilen grillattiin vähän tälleen kesän kunniaksi. Mutta lempparia, niin olisiko se joku juustonakki tai joku jalapeno? Mitäs siellä? Niin siis, no mähän on tylsä grillaaja silleen, että mä vedän tämmöstä niinku hiilosmakkaraa, eli jauhomakkaraa. Noniin. Tasalaatusta. Nämä on tärkeitä kysymyksiä tälleen finaalissa. No totta. Siis Ekikin sanoi tuossa, että kysykää jotain, mikä kiinnostaa tietää. Niin Kyllä. Ihmisiä kiinnostaa nämä grillimakkarahommat, niin mikä siinä? Kyllä. Mikä siinä tuossa? Edes selostuspoppiin ei pääse nakkipiiloon. Se on näin, ja vuosien kohdalla tää ollaan niinku huomattu. Ja kyllä tää blokkien määrä oikeesti siis Erittäin vakuuttavaa työskentelyä. Siis huomaa, että molemmat pelaa 6-6 pakkiin. Joo. Ja tää on voittavaa peliä oikeesti. Mestaruuksia voitetaan puolustamalla. Kyllä. Kai se näin niin kuin vanha sanolasku tässä pitää paikkansa. Nyt on hyvänäköinen rytmitys tässä hyökkäyksessä. Lopulta kuitenkin syöttölinjat saadaan tukittua, joten vähän pidempään mylläkkää haetaan! Tolppa kilahtaa! 7. Joo, se oliko 7? Oliko 7? Niin ei kyllä niin paljon tullut. Vähän kyllä kuumottaa oikeesti. Oisko tässä nyt jopa 2-0 aineksi? Jotenkin on vähän semmoinen tie, että ei sitä avausmaalia kuitenkaan Eki ja Nikkikään vieläkään on saanut leivottua tästä, niin vähän alkaa tuntua oudolta. Niin, keksin tämmöisen uuden lauseen, kun ensimmäisen maalin merkitys on aika iso. En ole muuten kuullutkaan tällaista. Ihan kiva hyvästi tähän lähetykseen. Siitäkö tulee? Ei tule. Niin, näistä voisi melkein kyllä tehdä. Ei maistu tällä kertaa. Sittenkö kolisee toiseen päättyy. Konetitse tee! Ja toinen peli on 1-0 ja tulee iso maali. Tulee kyllä jättimäisen iso maali ja voi Jukran pujut ja puukuulat. Kenu, Tosta mä muuten tykkään. Tosta mä tykkään tosta uudesta uusinnoista, että näyttää nämä torjunnat myös. Kyllä, ja mistä tämä lähti liikkeelle? Kyllä. Niin se oli... Mikä toi oli? EA Sports. No. Joo, mutta siis erinomainen maalivahtipeli ja Kyllä. sitten toiseen päähän. Nämä on näitä jääkiekon lainalaisuuksia. Ja siis toi syö miestä rotan lailla. Kyllä. Oikeesti toi syö miestä. Käytännössä aivan varma maali, ettei. Kyllä. Ja sitten kilisee omaan päälle. Aivan karmea tilanne. Eikin taisi mainita silloin ensimmäisen semifinaalin jälkeen, että Vasi on kova ohitettava. No on. 11 tsekkaa, 1 aloitus tulee vielä Coloradon päätyyn ja nyt on Eki ja Nikke puntaris. Kyllä näin on. Katsotaan sitten, vieläkö tapahtuu. Kyllä tapahtuu, aloitusvoitto, iso sellainen. Vielä löydetään vetopaikka. Kyllä se veto lähtee! Ai, veskari 3 metriä maalista. Siinä on Blackwood oikeesti, 3 metriä maaliviivasta, niin tosta oikeesti se kiekko hyökkäili peli olisi 2-0. Se oli aika tärkeä. Joo. Olipahan erien erä. Tässä viihtyy. 1-0. Sairasta on. Ja hei, statistiikka. Mitä oliko? 6-3 laukaukset. Hyökkäysolo aikaa en ehtinyt näkemään, mutta... Sitä luokkaa. Puuki on päällä. Olvari, missä Vombatti? Vombatti on Australiassa. Näin. Ja eläintarhassa, paitsi Ähtärissä ei enää. Hoho, no joo ei. Tää oli huolella. Hirveellä vauhdilla taas. Olisiko taas? Nyt ennättää pakki paikalle, mutta tässä oikeasti huomaa Erien kyllä. alut on ollut vaikea. Ja siis oikeasti, kun tämä sama kuvio toistuu joka kerta, jos sä voitat aloituksen, niin tämä sama homma. Mikähän juttu tää on? Siis tää on jotenkin tuntuu ihan selkeä. Tuntuu strategialta. Ihan kuin tota olisi nyt tehty. Niin... Kyllä. Jäi, tästäkö tulee jo 2-0. Kyllä siinä taas paikkaa hierotaan. Veto lähtee ja reboundi jälleen maalin eteen. Tämä hoidetaan. Nyt tulee kiinni. Ankara Messi! Ja eikä mene vieläkään! Joko nyt painuu? Ei! Morjesta, mikä torjunta. Ei ole totta! Olisiko ollut vielä tolppa siinä jälkimmäisessä tilanteessa? Ehkä. En tiedä, kiliseekö sulla päässä jotain aivan sama ja nyt olisi kyllä ollut ihan liikaa jo tosta. Tosta olisi ollut ihan liikaa 2-0. 3,5 minuuttia. Ei tule palkintoa millään. Ei mistään mene. On kyllä pienestä kiinni. Tuossakin pikakämmentä yritettiin ja se oli erittäin hyvä yritys. Tulisiko tässä uusinta tuosta? No, eipä tietenkään katsota. Olisi se melkein varmaan ehkä tullut, mutta... Kyllä. Oli uskomaton. Taitaa olla aikalisän paikka. En tiedä. Aikalisän paikkahan se on ja pikkuhappi tähän.
Siinä tapahtui lyhyessä ajassa erittäin paljon asioita, mutta Joo. Siinä yritti Teemu ja Sisu vetää jalat alta vielä ennen viivaa, että ei tulisi sitä läpäriä, mutta erittäin hyvä suojaus. Satuitko huomaamaan, kumpi siinä oli läpi? Taisi olla Nikkemä? En huomannut. En pystynyt sovitaan, että se oli tässä. Joo. Ja pari vetopaikkaa siinäkin. Kyllä. Vasi on aivan uskomattomasti tikissä. On tässä kyllä täytyy sanoa itse kukin varmaan tässä kohtaa tikiseen. Mietin oikeasti mikä haippi Teemulla ja Sisulla. 1-0, joo. Joudut tässä oikeasti ottaa aika lailla pinteessäkin tällä hetkellä. Tässä on Ekilä ja Nikelä oikeasti. Nyt alkaa se pumppu laulamaan sitten. Mutta millä tavalla tästä ollaan selvitty? Ollaan kuitenkin saatu nopeita vastahyökkäyksiä. Tehtiin maali tossa. Ja nyt alkaa niinku pikkuhiljaa jengi varmaan tajumaan tossa toi duo, että hetkinen tää voidaan voittaa. Hyvältä näyttää. Joo, uskon kyllä, että kaverit tiesi jo ennen tänne saapumista tänään, että ne pystyy voittamaan. Kyllä, joo, no se on ihan selvä. Ja ei olla edes puolestälistä tätä kakkospeliä, mutta on kyllä vakuuttavasti puolustanut. Ja sitten kun veskari pelaa vielä tuolla tavalla, niin kuin tässä Jinksellaan, niin hyvin on asiat toistaiseksi. Nyt tulee se tontti. Ei mene Inessiiviin tästä. Eikä riskejä. 7-12. Toista erää pelattu 1-0. Teemu ja Sisu itkeä yhden maalin johto. Ääni vähö kaikuu. Ei se on teillä korvissakaan. Ei täällä ei ole mitään ongelmaa. Taitaa tulla tästä saliäänistä varmaan vähän läpi. Joo, tässä jossain vaiheessa huomattiin, että kaiku alkoi vähän eskaloitumaan tällä oikeasti. Oltiinko luolassa ja siinä on toisenkin kaapin paikka. No okei, kyllä tässä molemmilla joukkueilla on ne huipputontit ollut, mutta vain yksi osuma, joka on sairasta. Seuraava tontti, Eki ja Nikke. Ihan hyvät kassarit molemmissa päässä. No on kyllä. Ja käsittämätön peli, miten tämä voi olla 1-0? Niin kuin sanoin, niin se siidauspeli silloin viikko sitten niin oli nimenomaan 1-0. Että niin. Semmoisiakin lukuja ollaan nähty. Kyllä. Hei, pelin puolimatkan Grove on ylitetty. 1,5 peliin Eki ja Nikke tehneet yhden maalin. Tässä on muuten 2-0 paikkaa. Siinä pomppii taas lähellä. Seuraava tontti maalin eteen, kimpoilee kulmalle lopulta. Se oli enemmän kuin lähellä. Se oli todella lähellä jälleen. 3-2 tästä Ekille ja Nikelle. Pomppu maali kulmalle. Ajatuu vielä maali taustalle. Sieltä uudelleen viivaa. Pakki. Lähteekö Moukari? Ei lähde. Ja nyt on sitten, kun tämä viisikko on paikallaan maali edustalla, niin tästä on vaikea väylää löytää, niin kuin nähdään. Hyvällä maltilla kuitenkin. Nyt löytyy paikka. Se oli yllättävän vapaa latu jopa. Moukari on hyvä, mutta tolpan juureen kilahtaa ja sen jälkeen pusketaan lihamuuriin. Joo, mä sanoisin, että Nikke ja Eki ei ihan hirveästi noita one-timereita viivasta käytä, mutta näköjään hekin ymmärtää, että kannattaa kuitenkin yrittää. Kyllä, ja tämä peli on muuten 2-0. Näin vain tulee lopulta palkinto nopealla ratkaisulla lopulta. Tässä ei paljon tarvitse hieroa. Ja etukulma, 2-0. Kenet, mitäpä sanot tähän, 5,5 minuuttia. Tää saattaa olla muuten mestaruuden kannalta aika iso kaappi. Erittäin vakuuttavaa pelaamista, että ei missään tapauksessa millään tavalla ylivoimasta peliä, mutta voidaan puhua ansaitusta johdosta kuitenkin. Ansaittu varmasti näin, ja jos vertaa tuohon ensimmäiseen peliin, niin kyllähän tässä Eki ja Nikke on oikeasti maalipaikkoja nyt saanut kuitenkin sen muutaman kappaleen, mistä voisi kaapin tehdä. Onko 3-0? On 3-0! Nyt alkaa olla aika vaaran paikat. Ja tässä on juuri se ero. Näistä samanlaista paikoista, kun kiekko pelataan maalin edustalle ja siihen se jää elämään, niin nyt kaveri lakaisee irtopalat sisään. Eki ja Nikke ei tässä ole vielä onnistunut. Se on just näin, että Vasi on jopa ne jatkopaikat torjunut aivan uskomattomasti. Että nyt päästään katsomaan nopeasti tatsit ja siinä ne menikin niin nopeasti, että 40 ei pysy enää se mukana. katsottiin nopeasti. Siinä statsit meni ja statsit tuli. 3-0. Siis yhteismaalimäärä. Mitä se oli 5-1 ensimmäinen peli? Mutta 8-1 maalit. Kyllä. Kuka näki tällaisen? No en kyllä olisi uskonut. Tiesin kyllä, että mahdollisuudet löytyy kaikilla tänään pelaavilla pelaajilla on kyllä mahdollisuus voittaa, mutta Mutta ihan tämmöistä. Niin. Tämmöistä dominanssia maalisarakkeessa en kyllä odottanut. Jep. Mutta vielä on reilusti yli erä jäljellä, eli nyt seuraavat hetket ratkoo aika paljon. Eikö kannata vielä tuulettaa vai? Ei mihin viittaat? Joo. No mutta 3-0. Siinä on aika hyvä köllötellä ja kyllä seuraavan maalin melkein tästä Eki ja Nikke tarvitsee. Tutulla tyylillä lähdetään hakemaan, mutta kyllä on ollut terävää, on ollut aktiivista, se on ollut myöskin menestyksekästä tuo puolustuspelaaminen. Pelaat löytää omat paikkansa ja syöttöviivat ja syöttölinjat on tukittu. Nyt sitten ensimmäinen hairahdus, iso sellainen. Ensimmäinen iso hairahdus ja välitön kuitti. Yhden virheen kun teet.
Ehkä vähän liiankin maltillisesti pelattiin ja väsyttiin siinä puolustajalla ja sitten ei pystytty enää vauhdissa mukana. Se on hieno se balanssi siinä, että pelaatko maltilla vai pelaatko jo niin tyhmän rohkeasti. Kyllä. se on just näin. Hei, minuutti aikaa ottelu toista erästä. Kyllä. Tää tekee hyvää pelillä ainakin. Tää tekee todella hyvää ja tälle ottelusarjalle muutenkin. Eki ja Nikke voiton tästä tarvitsee. Mikäli aikoo viedä tuonne voittokannu ja 3 tonnin palkinto rahan siitä nostaa. Oli just sanomassa, nyt nähdään, että miten Vasiljevski reagoi tähän ensimmäiseen päästettyyn maaliin. Niin ainakin ensimmäinen torjunta oli vakuuttava. Kyllä, vielä pari sekkaa muuten erää jäljellä ja vielä puolittaisen tontin tuosta rakentaa. Oli pikkasen tärkeä torjunta tähän sarjaan. En tiedä. Kyllä tässä niinku... No, maalit 3-1, 4 kaappia ollaan nähty. Mun mielestä tässä voisi olla hyvinkin niinku 10 plus maalia tähän peliin. Niin vois. Ja tossa nähtiin, kun toi uusinta, niin olihan toi nyt ihan uskomattoman lähellä. Itse asiassa joo, mä katsoin, että näinkö niinku, menikö edes maalia kohdentua, että menihän se, ei se mikään puolittainen paikka ole, kun oikeasti laatu tontti. Kyllä moni on tuosta tänään pistänyt. On joo. Mutta kyllähän tässä 5 maalia erään pystyy tekemään, että kaksi maalia ei ole vielä mitään. Ei tää ole vielä mitään. Ei kannata käydä jääkaapilla tässä vaiheessa. Ei kannata nyt tässä kohtaa ainakaan lähteä. Sitten tämä erä, se on pakko Ekin ja Nike voittaa reilulla marginaalilla, mikäli aikoit vielä mestaruudesta kamppailla. Alku hyvä. Kiekko pomppii hetken aikaa Tapamalin edustalla. Selkeän kääntö, 2-1. Siinä on pakko heittäytyä. Heittäytyminen on hyvä tähän kohtaan. Loisto ratkaisee nyt periaatteessa. Nyt riittää pitkät myllyt. Nimenomaan sinne päätyy lautaan. Haetaan ehkä vähän turhaan sitä paikkaa. Siinä oli veskarilta tärkeä pouksekki. Muuten olisi ollut luultavasti häkin. Se olisi ollut todennäköisesti maali, mutta ratakaan paikkaa, kun sun ei tarvii hakea. Pitkiä myllyjä vaan vastustajan päätyyn. Ja hiekka valuu tiimalasista. Se on just näin. No, mutta kyllä se niin on, että kyllähän maaleja mukava myös. Joo, ja sitten pakko sanoa, että tämä on kyllä ollut erittäin viihdyttävä sarja ja ylipäätänsä ja laadukas viihdyttävää peliä tänään. Kyllä, laadukas sarja. Kyllä. Ja siitä on kyllä siis Teemu ja Sisu, niin kuin mietin millä tavalla, kuitenkin kamppailivat itsensä todella vaikean semifinaalisarjan jälkeen jatkoon ja finaaliin ja pelaavat sitten oikeasti tämän päivän parhaat peliset tähän kohtaan. Paitsi että tietysti pelit on vielä kesken, mutta ylipäätään niin hieno niin kuin nousujohteinen päivä heitä. Joo, ja ehkä siitäkin syystä, että usein tasaisista peleistä on helpompi tulla tiukkaan peliin kuin se, että sä dominoit ihan liikaa. Se on ehkä juuri näin. 7 minuuttia menty ja ottanut viimeistä erää. Ai. Ehkä vähän epäonneakin siinä kohtaa ja aika helvetisti epäonnea, mutta ei mennä. Ja Makarilla vielä siinä unelmatontissa. Oi. No, mutta noihän menee Kenu pitkässä juoksussa tasan, eikö niin? Joo, jos muistan oikein, niin 3 mailaa pystyy hajoamaan yhdessä erässä. Onko tässä oikeasti se? Joku sanoo. En muista, onko määrä oikein, mutta joku rajoitus siinä. Joo, selvä. Sama Plexitkin voi hajota vain kerran erässä. Jaha. No, se on ihan mielenkiintoinen knoppi. Tärkeitä tietoja tähän paikkaan. Tää oli tavallaan finaalin ratkaiseva knoppi. 10 minuuttia pelimestä 10 käyntiin. 3-1. Edelleen 2 maalin karkumatkalla. Tampa, Teemu ja Sisu, mutta kuinka kauan? Ei kauaa. 3-2. Ja räikkä pyörii. Tämä peli ei Replat ole ohi. Ei. Oho. McKinnon, maalin peli. Nathan poika sieltä. No joo, sitten. Iskeekö tavallaan Vetelä lahkeeseen tässä kohtaa Teemulle ja Sisulle? Johdetaan edelleen maalilla. Nyt ei saa sitten lähteä oikeasti pelkäämään. Kiekolla on pakko pystyä pelaamaan. Sieltä kuti ohi maali. Ottelu on jäljellä 8 minuuttia. Edelleen näillä lukemilla on mestaruus tulossa taskuun. Mutta miten kauan ne lukemat enää on taulussa? Taas tullaan nopealla tahdilla. Maali 3, siinä on paikka. Ei lähde vetämään. Nyt on tonttia! Ei mene, iso torjunta tuohon paikkaan, mutta paine pysyy edelleen. Ja mikä trilleri tulee tähän loppuun. Moukaria viivasta. Uutta tulee! Täysi paine päällä. Ja täyttä painetta nimenomaan. Nyt alkaa sitten vapisemaan jo tässä kohtaa. Ja joudutaanko lyömään pitkää? Ei lyödä. Muutamalla lyhyt syötöllä isolla riskillä. Ja se kannattaa, ja nyt pitäisiköhän vaan painaa päätyä, että saadaan vaihtoaikaan. Ei tarvii saada vietyä kiekko hyökkäysalueelle, ja vaihto on päällä ja uudet miehet. Joo, kyllä. 4 minuuttia. Ja oliko niin, että Tampalla oli jo tässä pelissä aikalisikin käytetty? Ei olisi pystynyt oliko käyttämään. Oliko se tähän peliin? En ole kyllä. Ei, olisi pitänyt tähän merkintä. Se on juuri näin. 3,5. Kyllä vetää taas thrilleri loppuun tähän näin, mutta näinhän se kuuluu ollakin.
Siinä on tonttia Räpylä puolelle. Uutta paikkaa vielä maalin kulmalle. Pakki pelastaa. 2 minuuttia matkaa mestaruuteen. Riittääkö? Ja siihen kiekon menetys omalla alueella ja mikä katko. Se voi olla muuten mestaruuden varmistava katko tämä. Viimeinen minuutti. Sinne mennään. Tampan Teemun ja Sisun johtaessa 3-2. Nyt ei saa muuten viivan päällä menettää kiekko. Siis todella ja väsyneellä pelaajalla vielä. Kyllä. Nyt tullaan pitkällä. Kato, se on läpi! Se on läpi! Ai! Se on läpi! Ja peli on 3-3 Kenu! Ei tästä tule mitään! Sairasta ja vielä kerran sairasta ja kolmas kukas kerta. Muu kuin Makar? No kukas muukaan? Mäkimontun mies, Cale Makar. Ja siinäkin poukki osuu, mutta saa takaisin vielä. Ja on törkeä maali oikeesti. Ja ennen sitä yritettiin heittäytymällä kaataa ja sekään ei onnistunut. Ei vaan saa miestä millään kiinni. Jos on mennyt moni asia Ekille ja Nikelle vaikeaksi tässä tänään, niin siinä meni kaikki hyvin ja oikein. No siinä meni oikealla paikkaa kaikki hyvin. 3-3. Musta tuntuu, että tässä tulee vielä maali ennen jatkoja. Niin sanot muuten viimeksikin, olit oikeassa. Juu, puoliksi. Lupasin 2. Kyllä, lupasit 2, mutta puoleen jääty. 30 sekkaa ottelun varsinaista peliaikaa jäljellä. Semmoinen tosiaan sääntömuutos tehtiin, että ilmeisesti nyt pelataan jatkoaikaa ihan päätöksen saakka. Kyllä. Eli ei mitään 5 minuutin 3v3 säätöjä, vaan mennään ihan normaalisti voittomaaliin saakka jatkoaikaa. Kyllä jos sinne... Ylivoima. Älä sano ei! Miksei? Kenu, sä lupasit sen maali, mutta ei tällä tavalla jäähy oikeasti viimeisellä minuutilla. Peli 3-3. Oliko päivän eka kampitus? Ei oo totta, ja oikeasti mihin paikkaan sä otat jäähy tähän kohtaan. Ensimmäinen moukkari viivasta ja tämä hoidetaan. Puolityhjä maali ja pomppii lähellä ja rohkeasti katso miten painaa kiekon peliin. Ei päätä palella ja Pipo on päässä. 10 sekuntia alivoimalla. Tuleeko alivoimalla ratkaisu? Tuleeko alivoimalla? Et sä tee tällaista! Ei sentään syöttänyt enää. No ei, joo. 3 sekuntia peliaikaa jäljellä. Ja huomion arvosta tietysti, että tämä pitkä minuutti tarkoittaa myös pitkää ylivoimaa. Kyllä, se on muuten hyvä huomio tähän kohtaan. Aloitusvoitolla tästä alivoimalla olisi voinut vielä ratkaisumaalin räpätä, mutta ei tapahdu. Jatkoille mennään 3-3. Päivän ensimmäinen. Se on päivän ensimmäinen jatkoaika ja yhden maalin päässä on mestaruus edelleenkin. Maali se vaatii. Ja mut iso nousu se oikeasti. Kyllä. Eikö tää ollut 3-0? Oliko tää 3-0? Mun mielestä se oli 3-0 joo. Ja mitäs mä olin sanomassa? Niin nyt jatkoajalla taas kello nopeutuu. Eli kuluu nopeammin myös tuo rangaistus. Just näin. Ei ole muuta päivän ensimmäinen jäähy. Semmonen mainita vielä chatin puolella, että ehdittiin näkemään kyllä. Päivän ensimmäisiä. No, sovitaan päivän ensimmäisiä ja sitten tutulla pahdolla mennään. Nyt avautuu tilaa, mutta liian kauan leivotaan ja sitten tullaan alivoimalla toiseen päätyyn. Menetään kiekko, ei vielä ainakaan. Pyörät on alla, niin kuin ruudusta voidaan lukea. Alivoimalla kiekko hyökkäysalueelle, 5 sekkaa on jäähyä enää jäljellä nyt rohkeasti. Jos siellä hyökkäysalueella pelataan kiekon kanssa, niin menetystä ei voi pahalla paikkaa nyt. Vähän ehkä kieltämättä pientä riskiä otetaan viivan päällä. Painaako kaveri karkuun? Ei paina, mutta 2-1. Siinäkö ratkeaa mestaruus? Ei ratkea. Ei syötä. Sä et syötä tosta, vaan haet oman ratkaisun etukulmasta. Se on munakas temppu tämä, mutta se ei ole vielä mestaruuden arvoinen temppu tämä. Katsotaan, tarviiko jutella tästä myöhemmin. Joo, se, että jos tästä vielä oikeasti laiva kääntyy, niin voi tulla pieni tilanne vielä. Pari minsaa jatkoaikaa, seuraava maali siihen ratkeaa tämä peli, jos se maali tulee Tampalle, niin siihen ratkeaa myöskin turnauksen mestaruus. Nyt on Eki ja Niken vuoro. 3 pelaajaa, mutta pelin yläpuolella. Nyt olisi tilaisuus kääntää nopeasti ja käännetäänkin. Katso mikä on vauhtiero! Idean tasolla hyvä ratkaisu. Kyllä. Toteutus vähän puolitiehen lopulta. 4 minuuttia täynnä. Eki ja Nikke vaihtaa oman alueen kautta. Nichushkin oikeaan laitaan. Nikke löi sen jälkeen jarruja päälle ja sitten alkaa tämä tuttu mylly jauhamaan. Kyllä. Maalin takakaarella pelaajalla. Tämä kuvio on toistunut tänään 10 kertoja ja se toistuu jälleen. Uudelleen kiekkoon maalin taakse sieltä rännillä. Siis jälleen kerran ja taas käytetään koko hyökkäysalue. Maalin takaa B-kaarelle viivaan. Koko alue. Siellä kiekko liikkuu tämänkin hyökkäyksen aikana.
Lähteekö One-Timer? Ei varmaan, hakee sen vedon sieltä keskeltä. Se hakee vetoa keskelle, pienet pyörähdykset, tilaa on vaikea löytää, ristypuolelta ei lähdetä vetämään, viivasta haetaan uusi vauhti. Alkaa näyttämään siitä, että Game 3 mennään. Game 3 oikeasti Kenu, kyllä se tässä vaan haisee ja roikkuu Game 3, ei voi mitään. Nikiltä ja Nikeltä jäätävän iso nousu ja kääntö maalille ja ei se montaa senttiä taas mene ohi. Toi on semmonen 66% todennäköisyydellä maaliin menevä liike. Joo, oho, tykkää pieni lapsus sitten hyökkää sinisellä. Erikoinen. Vauhtia taas. Joo. Ei ollutkaan. Mut joo, semmonen fiilis, hai on vedessä ja verta on vähän vedessä. Näin. Vaikkei Sharks ole pakeli. Semmonen kielikuva sieltä ja tuleeko muuten jäähy tästä? Ei tule. Pelaa tonttiin ja tuomarin käsi ei nouse. Oho. 10 minuuttia menty ja jatkoaika. Ensimmäistä sellaista. Se voi olla, että näitä tarvitaan vielä useampi tähän otteluun, vai tarvitaanko sittenkään maalintekijä Jumalan armosta? Se on kyllä näiltä kavereilta tullut aika yllättäenkin se maali. Ei se tarvii olla kummonen veto, jos se vaan... Siinä ei! Taisi käydä putkessa, jos näin oikein. Ei oo totta, en tiedä, kelinä ei kuulu, vaan en tiedä mitä siellä tapahtuu, mutta kyllä nyt taas puhutaan millimetreistä melkein. Joo, ja kysyit aikaisemmin myös, mitä uutta tässä pelissä on, niin tolppien ääniä on myös muita kuin se pahin kilinä. Nyt on myös polina. Se on mahtavaa. Mahtavia, tärkeitä muutoksia tässä kohtaa, ja sitten hei, aloituksen jälkeen nopeasti ei päästä pahtamaan. Eki ottaa uuden vauhdin Voltti lähdöllä, Nikki vauhtiin oikealta laittaa. Siinäkö se on? Siinäkö se on? Ei vielä ainakaan. Ei ole totta. Vasilevski ottaa kaiken kiinni. Vasilevski ottaa nyt kaiken kiinni ja siihenkö tulee ratkaisu? Ei tule vielä ainakaan. Kiekko jää vielä Tampan haltuun. Ja paine pysyy alueen sisäpuolella. Viivasta uusi vauhti. Aktiivista on myöskin viisikon liikkuminen tällä hetkellä Avalanchella, joten ei tosta maalipaikoille on todella vaikea päästä ensimmäiseen ukkoon tämänkin kiekko. Olin sanomassa just, että pitäisiköhän Teemu ja Sisu hakea vähän rohkeammista maalia, koska he on oikeasti maalin päässä mestari. Niin, yksi pomppu nyt riittää siihen, että kannu nousee, niin kyllä. Periaatteessa tossa on ihan mutta tossa on sitten se toinen puoli kolikkoa. Että vedät ekaan miehen, niin yhtäkkiä onkin vähän heikompi tilanne. 3 minuuttia 15 sekuntia ensimmäistä jatkoaikaa. Ja Trilleri vaan kirjoittaa itseään koko ajan. Aikamoinen tunteiden vuoristorata saatiin tähän peliin. Ei käy yllätä. Aloitusvoitto Ekille ja Nikelle. Tammepää pyöräyttelee. Hän on tilantekijä, hän on kuuluisa. Joo. Sitten tää leipominen todennäköisesti jatkuu hetken aikaa. Ukat vaihtaa paikkaa, kiekko liikkuu S-Jukan siinä, mutta sen jälkeen syöttö karkkaa oman alueen päätylautaan saakka. Viimeinen minsa käynnistä. Oi. Viimeinen minuutti. Mutta se on pitkä minuutti. Se on, ja se tuntuu varmasti pitkältä kyllä tässä kohtaa. Katsotaan nopeampaa ratkaisua. Veskari on aivan ketaraton jossain maalilla, mutta jostain löytyy jälleen kerran. Löytyy se pomppu. En tiedä miten toi ottaa oikeasti kaiken kiinni. Vasilevski, Dameno header. Ja sitten hei, toiseen päätyy. Vielä yhden paineen tästä saa. Tuleeko aika? Tulee aivan hirvittävä leko. Aivan hirvittävä leko. Piiska laulaa viivästä, mutta ohi menee. Tämä ehkä pelastaa tietyllä tavalla Eki ja Niken tässä kohtaa. 20 sekuntia erään jäljellä. Ja toista jatkoerää kohden mennään, ellei tästä nyt sitten lopullista ratkaisua tähän peliin tule. Ai että, kauniisti rakentuu jälleen. Kauniisti rakentuu. Ukot vaihtaa paikkaa, 10 sekuntia aikaa, vaikka kuinka paljon. Maltti on valtia jälleen. Kiekko vähän ponnattaa siihen keskelle. Löytyykö vetolatua sieltä? No ei nyt kato mikään sumppu siellä on. Ei tosta vaan, miten sä tosta vedät? Et mitenkään. Hyvin puolusta. Erittäin maltillisesti. Oho. Jonkun mielestä toi voisi näyttää tylsältä, kun ei pääse vetopaikoille, mutta siis se on niin pieni se virhe, mikä siinä pitää olla, niin yhtäkkiä kaveri on aivan yksin. Kerran väännät tattia väärään suuntaan, niin peli on siinä. Kyllä, pakko arvostaa. Näin. Toinen jatkoerä. Niin kuin nyt yksi otettiin, niin otetaan nyt toinen. Otetaan nyt kerralla. Tässä kelataan nyt kaikki päivän jatkoerät sitten. Jep. Sitten tämän ottelun suhteen. Ja niin kuin mä sanoin tuossa jo monta kertaa aikaisemminkin, että vähän jotenkin vaan tuntuu, roikkuu se Game 3. Roikkuu kyllä. Jotenkin tuntuu siltä, että nämä vaan jotenkin tästä sillasta vielä nousee. Voi olla, että olen väärässä, mutta katsotaan mikä on tilanne. Keskellä on paljon tilaa. Sinne pelataan kiekko. Sen jälkeen viivasta uusi vauhti. Niin olisiko se Cale Makar, joka nousee jostain vaihtoaitiosta kohta? Liekkö elässään tehnyt maalia tässä pelissä? Niin, kyllä. Olisi aika yllätys ratkaisu. No joo,
Tommepää Dangles. Pyörittely jatkuu. Kivan näköistä pyörittely onkin. Edelleen sitkeästi pysyy Colorado kiekossa. Siinä nyt avautuu vähän poliittista paikkaa, mutta kyllä tämä maltti on ihan älytön. Siis ei tämmöistä niin kuin muut joukkueet tänään ei ole näyttänyt tältä. Tämä pyörittely oikeasti jatkuu ja jatkuu. Minuutti tolkolla niin kauan kunnes tulee se paikka. Kyllä. Se mikä on hyvä tässä 26, niin toi painemittari ei täyty tästä pyörimisestä niin paljon, että se tulee enemmänkin noista vedoista ja taklauksista. Kyllä joo. Näinpä. Edelleen mylly pyörii. Kuinka kauan pysyy maltti nyt sitten Tampan duolla tässä. Tää on inhottava tilanne kyllä, kun sä et millään pääse kiekkoon kiinni. Nyt pääset viimeinkin. Kyllä, ja vaihto pyörii. Uudet tukat kaukaloon. 6,5 minuuttia toista jatkoerää pelattu. Rohkeasti ehkä kieltämättä oman mallin edustajat leikataan, mutta eikö siinä. Kiitos, me ollaan tässä kritisoimaan. Joo. Nyt on siinä tulee. Oli lähellä. Ei lähtenyt vetorystyyn. En tiedä. Tyhjä maali odottaa ja näinkö on, että rangaistaan heti toiseen päätyyn. Ei, kiekko valuu viivaan. Sieltä kääntö toiseen päätyyn. Hagel painaa. Vasen laita on auki. Hakeeko syötön takatolpalle? Ei hae, mutta hankkii jäähyn. Erikoistilanne jatko erässä. Oho. No nytkö sitten? Alivoima maali. Ennen vanhaa niin sanottiin tässä pelissä, että AV on YV. AV on YV kyllä. No, iso aloitusvoitto tähän Teemulle ja Sisulle. Vähän liian rohkea syöttävää Tampa. No, tämä nyt maksaa vähän kovaa hintaa, nimittäin kellosta valuu sekunteja pikkuhiljaa kohti nollaa. Ja Kelmakaar. Et sä kuitenkaan alivoimalla kehtaa, et sä nyt ratkaise peliä alivoimalla, ethän. Ai. Pieni hätäily ehkä maalin taustalla. Nyt saattaa tulla vähän kiinni. Joo, luulen, että yritti siihen etukulma syöttöä. Joo. Sitten hei, YV Myly vielä käyntiin kertaalleen tämän erikoistilanteen suhteen. Puoli minuuttia jäähyä jäljellä. Kyllä Sisu pyörittää rohkeasti. Tämä oli vähän liian rohkeasti. Vähän ehkä, oliko tämä se tyhmä rohkeus sitten tässä kohtaa? No, ei kostautunut, mutta se ylivoima päättyi siihen. 5-5. Kyllä. 8,5 minuuttia. Toista jatkoerää jäljellä. Tehkää nyt joku sen maali. Tästäkö se tulee? Eki ja Nikke hyvin pyörii. Nyt on tilaa sitten toisella tolpalla. Haetaan vielä toiseen suuntaan one-timeri. Yksi syöttö liikaa jälleen Kenu. Ei vieläkään ratkaisua. 7 minuuttia. No, kyllä me oltaisiin sitä ratkaistu jo tässä vaiheessa. No aika varmasti kyllä. Väärään päätyyn, mutta kuitenkin. Nimenomaan. Ei niinku välttämättä oma hyvyydenpiikkiin mene tämä ratkaisu. No mutta joo. Teemu pyörittelee omalla alueella. Sen jälkeen nopea avaus punaviivalla jatkohyökkäys. Nyt on sekavaa. On sekavaa kyllä. Kiekko syvään. Ja uutta ukkoa kaukaloon. Vaihto kesken siinä. Kyllä. 4,5. Kutcherov ei tajunnut lähteä pois. Nyt on iso katko. Nyt tulee kiire. Kiviranta aivan statistin rooliin jäädään. Nytkö tulee ratkaisu? Ei vieläkään. Maltilla haetaan paikkaa. Ja kyllä nyt täytyy sanoa, että luistin kulkee. Ja putki liikkuu. Kiekko maalin takana. Teemu ja Sisu hakee ratkaisevaa mestaruusmaalia tähän. Eikä vaan vieläkään kutipiipusta lähde. 2,5 minuuttia ottanut toista jatkoerää jäljellä. Fiksusti pelaa. Ei. Sekin on ihan totta. Piivasta lähtee moukari, ei ratkaisua ja kiekko peliin. Minuutti 40 ottelun toista jatkoerää. Kyllä tässä aikamoinen maratonjuoksu saatiin aikaan tästä. Joo, ennen kuin näkyy, niin Colorado pelaajat oli taas väsynyt. Vaihdot. Kyllä, siinä on ratkaisu ja tämä ottelu menee Game 3. Ja kuka teki? Näin, oliko? Oli se. Ei kai. Cale Makar. Onko tämä niin kuin laillinen huijauskoodi? Mä haluaisin kuvan noista tilastoista, mutta ne nyt meni jo. No ne nyt tilastot on tilastoja, Kenu. Maalit ratkaisee. No näin se on. Näin. Mä oon vaan vastuussa tilastoista, että sen puoleen ratkaisee ehkä. No. Joo. Sun piikkihän tää menee kuitenkin. Näin se on. No ei mitään, otetaan lähetyksestä ehkä Vodista sitten talteen noin, mutta joo, hei, mun mielestä ansaittu kolmas peli. Oli se lopulta. Joo. Thrilleri. Takki on ihan tyhjä pelin jälkeen. Kyllä. Mutta parempaa ratkaisua tälle finaalille ei voisi toivoa, kuin että menee ratkaisevaan, viimeiseen ratkaisevaan peliin. Kyllä. Mitäs muuta? No ei tässä. Popcorni tuoksuu ja yritän tässä olla syömättä. Ei tässä isompia? Ei tässä isompia. Joo, tuotto jo ihan loppu täällä. Kyllä.
Teillä oli tosiaan vielä purku tämän turnauksen jälkeen. Teillä tulee vähän kiire. Ei tässä mikään kiire ole. Eikö? No sitten ei mitään. Okei. Aamuun verrattuna niin ihan ok. Niin, mikäs teillä oli vähän draamaa? Tammenpää oli hakemassa jotain vuokrapakua, niin siinä oli ollut vähän häppäninkiä. Juu, nämä on tärkeitä yksityiskohtia. Joo, mutta kato kaikki, niin kuin huomaa, että live-lähetyksessä kaikkea tapahtuu, sitten joudutaan vetämään Imelmannit ja vähän Mutta se on hyvä esimerkki tästä tuotantohommista, että ikinä ei tiedä mistä voi kiikastaa ja huippupelaajakin voi jäädä parkkiruutuun. Näin. Ei ole kahta samanlaista ja taas työpäivää. mennään. Mitä? Täällä on peli jo käynnissä. Hetkinen. Tuottaja, missattiin pistoolirundi. Kyllä. Häpeä. Joo. Yleensä tässä vaiheessa on tullut jo maali. Aha, tolppa. Niin kuin puhuit, lähellä käydään. Oliko muuten, ollaan kohta jo 10 kerhossa. Juu. Siinä ainoassa oikeassa tolppa 10 kerhossa. Kyllä. Hei, ja sitten pienen pompun kautta vähän onnekkaasti. Mutta vuoden varmasti kiekko häkkiin 1-0 ja hei, samalla tavalla alkaa kuin mitä 2 ensimmäistäkin ottelua, eli avausmaalilla Teemu ja Sisu. Jälleen johto. 2 asiaa voi luottaa. Se on Tampa Bayn avausmaali ja ettei nähdä uusinta. Joo, tossa vähän puhuttiin kyllä että semmonen pieni asetus, joka pitäisi olla oikeasti aika helppo lisätä vaikka patchilla peliin, että niin kun sulla on niin kun asetuksessa matsin valikossa on, että ei pysty skippaamaan reploja. Joo, 6-6 on semmoinen asetus, mikä tuli meidän pyynnöstä, mutta ainakin 2-5 se aiheutti sen, että usein tuli desinkkiä pelissä, niin se ei ollut ihan täydellinen. Toivottavasti tänä vuonna toimii. No joo, toivotaan näin. Tuliko muuten tuotteille pakutlossia tässä ennen pelin alkuun? Pakutlossia, no tosi jännä. Kyllä, yli 40 on kyllä. On se kyllä, vitsi niin, joo, 6 minuuttia mentiin ja pikkuhiljaa alkaa humisemaan selostamassa, mutta ei haittaa. Kiekko syvään. Ja sitten tuttu 2 pelaajana, pikku veivi sinne maalin taustalle. Ja katsotaan mistä suunnasta lähdetään sitten paikkaa hakemaan. Ja tämä tuttu mylly nyt lähtee ihan. Mä kerkeen vaikka käydä kahvilla tässä kohtaa, niin katsotaan mitä tapahtuu. Mutta tää on kuitenkin isossa suunnassa, tää on voittava jääkiekko! Tää on voittavaa jääkiekkoa ja peli on 1-1. Vasilevskikin osoittaa olevansa vain ihminen. Niin, kuolevainen. Joo. Mites? Oliks toi vähän ehkä? No ei, olihan toi nyt hirveä veto ja maskista ja melkein 100 mailia tunnissa. Oli se kyllä, joo, se on kyllä näin. Palsa kilsois, niinku 160. Se on hyvä kysymys. We will never know. Chatti kertoo nopeasti Kysy ChatGPT. Kyllä. Tältä näyttää, kun vedetään taidolla maali. Onhan se näinkin, mutta hei, kyllä tässä... Hyvin pelattu kuvio, kyllä. On siis, joo, totta kai komea maali kaiken kaikkiaan. 1-1 tauluun. Ja näin nopea kuitti tuohon avausosumaan. 9 minuuttia ensimmäistä erästä täynnä. Ja mikä oiskaan oikeasti? Mä Kenu näen tän niin selkeästi. Mikä oiskaan parempaa? Game 3. Jatkoerä. 7-6 jatkoerä. Joo, että niin kun haetaan se mestaruus yhdellä maali. Kyllä. Joku hirveä ripuli pukipompo. Sen enempää me emme pyydä. Joo. Omasta päädystä lämärillä. Kyllä. No mut hei, nyt on pelisuunta. Se on Ekin ja Niken kannalta jälleen kerran suosiollinen, mutta kuten niin monta kertaa aikaisemminkin, niin Teemu ja Sisu tiivis puolustus tuottaa kiekon riiston. Ja tuottaa myöskin hyökkäysalueen aikaa muutama sekunnin tämä tilanne on. Paitsi jo siitä pelikatko 7.36 kellossa on avauserän suhteen aikaa. 160 kilsaa. Hyvä jamala. Mahtava tilanne. Niin oikein arvattu tai tiedetty. Niin. Se on näin. Noniin, sitten että sä nyt tuosta paina läpi kuitenkaan. Hyvin reagoitu jälleen. Hyvin reagoitu. Iso torjunta, mutta samaan aikaan todettakaan, että omista ei vielä päästä mihinkään. Kiekko uudelleen mallin eteen, että tämäkin siivotaan. 6,5 minsaa. Niillä on viitti! Sitten pari kertaa ollaan tänään räpätty kyllä. Kyllä. Ja se on huomionarvoista, että näiden pelaajien nopeuserot korostuu tässä versiossa. Ja etenkin kun pelaaja väsyy, niin se oikeasti sitten väsyy. Korostuuko ehkä jopa liikaa? Koska toi on niinku... Ei. Ei? Selvä. Kun sua väsyttää, niin sua väsyttää. Sua väsyttää, niin väsyttää. On se nyt ihan näinkin, mutta... Voimalta läpi ajoa per peli, niin on se vähän ehkä niin silleen. No. Niin. Pelaa paremmin. Niin, pelaa paremmin, joo. Respect the blue lines. Myydä. Kunhan ei veska väsy. Se on just näin. Se on se väsylioskin. Kyllä vesipullo olisi. Ei jaksa hennää.
Haluat korvaavan kommentaattori. Laittakaa minut hoito oikeesti. Ei tästä tuu mitään. 3 minuuttia erään jäljellä ja täyttä painetta. Siinä on paikka vielä ja puoli tyhjä maalia vielä haittaa Moukari tuohon edustalle. Veto lähtee, mutta ei mene maalille saakka, mutta paine pysyy edelleen! Ja kun väkisin tullaan ja punneritaan, mutta ei kimpoile. Vasilevski pelastaa. Pelaajat aivan kaksin kerran. Nyt on aivan väsynyt. On pakko vetää, vaan kiekko päätyy. Viimeinen minuutti. Siinä lähdetään tasalukemista 1-1. Laukaukset 9-3. Se kertoo jotain tästä. Se kertoo jotain ja kertoo oikeastaan siitä, että onko tämä nyt, jos ei aika ole kuunnellut muistaa, niin tämän ottelusarjan jopa niin kuin ensimmäinen erä, joka on mennyt selkeästi Ekille ja Nikelle. Jos miettii pelihallinta. Hallinnan osalta kyllä. Joo. Ja ehkä jopa myöskin maalipaikoista. Hei, mä käyn hakea sulle vesipullo. Joo, onpas kivasti tehty. Mahtava tilanne. Joo. No ei tarvi sitä etsiä, kyllä minä nyt pärjään pari erää. Ajatus on tärkein keino, kiva, että lähdit hakemaan. Siinä kävi niin kuin pelissä, että käyt hakemassa ja sitten Nikke nappaa sen sulta lavasta ja sitten ei olekaan enää mitään tarjoltavaa. Ei se haittaa, kyllä me tästä selvitään. Joo, 1-1. Tasasta on. Tilastoja en kerran kattoo. Ei tietenkään. Näytettiinkö niitä lainkaan? En tiedä, mutta en ole ruutua paljon tuijotellut. Chatti kyselee, kuka voittaa. Tää olisi kyllä mielenkiintoista. Kertokaa chatissa, me halutaan tietää. Antakaa teidän ääni Chatti siellä. voisi vähän äänestellä, että kuka tämän ottelun lopulta vie. Hirveällä vauhdilla. On muuten tuttu jälleen. On. Eka aloitus ja siitä. Kyllä. Eikä tää on joku Sarsetti. Hei, toiseen päättyy. Aika nopealla tahdilla. Molempiin päättyihin maalipaikat. Kumpikaan ei ole lopulta laukaukseen. Sitten tullaan taas. Ja nopeuserot on järkyttävät ja sä painat etukulmasta. Sisu laittaa, uittaa sieltä etukulmasta. Mutta onhan tämä nyt taas vähän silleen niin kuin veskarin puolelle, että mielellään tosta etukulmasta, jos nyt ei kuitenkaan tuolla tavalla uittas. No mieluiten ei, mutta mieluiten ei myöskään tuommoista tilannetta anneta. Sekin on totta. Mut hei, se on aika iso maali tähän kohtaan avauserän jälkeen kuitenkin pelillisesti. Eki ja Nikke oli kuitenkin enemmän tai vähemmän kuuskin paikalla. Kyllä. Maalit ratkoo kuitenkin tämän mestaruuden kohtalon ja sitten taas painetaan ja painetaan läpi! Ui. Ja veli on jo 3-1 ja näin vaan parilla hyökkäyksellä putkeen kiekko uuniin ja Brandon Hagel maalin tekijänä ja voihan Turusen pyssit. Siihen jäi pakun verran tilaa pistää kiekko sisään. Siihen jäi aika paljon, tosta olisi jopa niin kuin meikäläinenkin osunut. No en tiedä, mutta ainakin lähelle. Ja kiitos tuottajalle. Sieltä pullollinen vettä tänne, ihan vettä tosiaan. Kiitos. Se on kyllä sanottava, että aina kun me ollaan kehuttu Eki ja Nikkeen, niin sitten on toinen joukkue tässä aika monta kertaa heittänyt semmoisen yllättävän vastahyökkäyksen ja erittäin hyvällä prosentilla. Tästä eivät tee kyllä maalia. Eihän nyt oikeasti niin joka kerta pysty osumaan. Kiitos. 3-1. Jälleen takaajan paikalla. Se on tuttua nyt ollut kyllä Ekille ja Nikelle tähän ottelusarjaan. Hyvä karvaus. Kolmatta peliä pelataan ja kolmannessa pelissä jälleen takaajan paikalla! Mutta kuinka kauan? 3-2. Tärkeä maali. Se on juurikin sitä. Tääkin menee vähän pomppuja kautta, mutta lauat kiekkoa maalille ja reboundissa oma pelaaja suoraan teippiin tulee tämä. Kyllä. Tämä ei mene maalivahdin pikki. Tämä ei mene kyllä todellakaan maalivahdin pikki. 6,5 minuuttia toista erää pelattu, joten ratkaisuhetket tähän ottelusarjaan ja finaaliin alkaa lähestyä. Oikea laita. Se on auki. 6 laukausta Tampalla. Hetken aikaa, se on muuten ihan totta kyllä. 6 vetoa. Hyvällä prosentilla. Tuolla prosentilla kun jatkaa, niin todennäköisesti hyviä asioita tapahtuu tämän pelin aikana. Mutta nyt tapahtuu oma maali edustalla. Tiivis on pakisto jälleen. Siivoja osasto Hedmanin johdolla toimittelee. Sitten tullaan heittämällä hyökkäysalueelle. Nyt irtoaa mies! Okei! Kyllä siellä tuntuu kädet liikkuvan myöskin Tampan osastolla. Kyllä. Varpaan verran sai eteen tuohon. 10 minsa erään jäljellä. Minne ajaa pakki? Selvä homma. Nyt on kaoottisen näköinen vaihto kyllä, herran jumala sen.
Kyllä Hanalla vaan mennään. Tupla V pohjassa näin niin kuin CS-terme. Jaha, ja sitten toinen. Mitä täällä tapahtuu? Miten sä tosta painat läpi? Melkoisella prosentilla pojat pistää. No joo, mutta miten tämä vaihto oikein menee? Nyt tapahtuu kyllä oikeasti erikoisia juttuja joka päät. 4-2. Ihan mahdoton ennustaa, mihin suuntaan tää peli lähtee. Kyllä. Puolet vedosta maali. 84. Joo, ainakin 2 manuaaliveskalista. Joo, sekin vielä. Ei veskalta mitään pois, mutta kyllä. Voisi olla ehkä jopa yllättävämpi, jos ei ottaisi manuaaliveskaa. Se on muuten ihan totta, ja sitten toiseksi niin miettii, niin ikinä kuinka monta niin peliä muistat heiltä, että tämmöistä määrää oikeasti läpäreitä. Nukahdu. Ihan puhtaita nukahduksia tapahtunut omaan päätä. En kyllä muista. On erikoinen peli. Mutta toisaalta paikat kun saa, niin ne kannattaa käyttää. Se on osoittautunut Teemulle Sisulle kyllä hyväksi. Niin taktiikaksi tässä kohtaa. Kiekko jostain omasta päädystä. Pakki. Sitten nyt pitkä avausyökkäys sinistä kohden. Taves katkaisee 4,5 minuuttia. Toista erää pelaamatta. Ja thrilleri saadaan tästä, se on ihan selvä asia. Se on ihan sama, että paljonko peli on siinä vaiheessa, kun lähdetään kolmanteen erään. Se tietää, että tämä ottelu tulee olemaan maalipeli varmasti, ja sitä se on nytkin. 4-3. Pelaajakuvassa noin 58-vuotiaalta näyttävä Brock Nelson. Kyllä. Painaa kiekon uuniin ja tärkeä maali tähän erän loppuun. 3.34 jäljellä. Ja näin. Vuorotelle vedellä. Kyllä. Ja Tampalla semmoinen 50-50, että meneekö sisään. Kyllä. 50-60 niin kuin erässä. Keskisuomalainen suuri ajattelija ja mäkihyppäämällä joskus kertoi. Siinä on paikka, siinä on myöskin maali. Vähän näytti jopa asento siltä, että tosta ei kutia kyllä saa millään aikaa, mutta näin vaan. Kyllä, mutta se on Cale. No se on Cale. Se on Seppä Cale Makar jälleen. Kato mistä asennosta lähtee josta. Siinä on syynsä, miksi Colorado on valikoitunut. Mutta onhan toi jotenkin sairasta. Tässäkään pelivallistaa tehdä jotain. Pitäisikö se kiertää tosta oikeastakin sarjasta? Niin, kyllä. Ja vauhtia riittää. Hei, 4-4. Ei. Onko 5-4? Ei oo. Vähän mennään pomppia. Minuutti 49. Onneksi lukemat löytyy tuolta ruudulta. Ei välttämättä pysyisi mukana. No ei tässä ihan turhaa niinku helmitaulua meille lähteä räplää tässä kohtaa yhtään enempää. En nyt sanoisi amatööriksi. Minä täällä keskustelu käy kuumana chatin puolella, mutta ei se haittaa mitään. Se on tärkeää, että keskustelette aiheesta ja aiheen vierestä. Hei, vika minuutti toiseen erään. Puhuttiinko siellä kommentaattorista? Todennäköisesti, jos niinku tämmöistä termiä käytetään. Niin, kyllä. Aika varmasti selostusosastolle menee tämä, mutta joo, muutama sekka vielä ja tämä erä paketoidaan tasalukumin 4-4. No, mikä voisikin olla parempaa, niin kuin sanoin tuossa. Ei että... ole 7-6 jatko aika kaukana. Joo, älä. Mä älä kävele kotiin oikeesti. Ja kävelen nimenomaan. Jätän auton tuonne halliin. 4-4. Tulee muuten kalliiksi. No joo. Paljon siellä muuten maksaa tuossa Kampin hallissa suoritaan? 40. Niin mitäs ei tää liity jääkiekkoon kuitenkaan, tuli vaan mieleen. mutta milloin sä kävelet takas hakemaan? Niin, kyllä. No niin, keskitytään. Mennään kohta parkkimittari punaiselle, mutta ei se haittaa. Kyllä tässä niinku, jos miettii, niin pelaajien osalta seuraava maali voi olla mestaruusmaali. Se on hieno tilanne. Oli muuten lähellä äsken. Jep, ja samalla karmea tilanne! Ei se maali ollut. Katoin jo. Varjo oli jo maalissa. Varjo ei riitä, kun se on kiekonkin. Kyllä. Hei, 3 minuuttia. Sen verran painettu. Tuleeko Herman? Päätöserä. Eikä riske. Tossa aina tekee mieli pistää kuitenkin kiekkopeliin, mutta ei ehkä kannata. Joo, se on kyllä. Jos niinku mestaruuden häviät tolla. Joo, mutta ihan oikeesti, jos mestaruuden häviät tommosen. Juu, ei kannata. Kaveri vetää sen sanoa, eli se pataa sen. Voi olla, että jaksa odottaa niin pitkään. 3,5 minuuttia. Siinäkö tulee? Ei tule. Ja vielä reilun vartin verran on varsinaista peliaikaa jäljellä. Seuraava maali voi olla mestaruusmaali. Se voi olla mestaruusmaali ja aikamoinen jännitysnäytelmä. Sitä tilattiin, toivottiin. Ja ensimmäisen pelin jälkeen ei välttämättä siihen uskottu ihan täysillä. Ja varsinkaan kun toistakin peliä
Teemu ja Sisu johtivat lopulta 3-0. Johtivat tätäkin kamppailua 2 otteeseen 2 maalilla ja 4-4. Tää on ihan käsittämätöntä. Aloitus Tampan päätyyn. Aloitusvoitto Coloradolle. Ja siitä Mylly pyörimään. Ja Räikkä pyörii. Haetaanko nopea ratkaisu? Ei, mutta kyllä tuon kiekon suojaaminen. Ai että siitä on komea katsella. Samalla tulee paha mieli tulee Vihun puolelta. Kyllä. Toistaiseksi hyvin puolesta. Ei siinä auta, kun pitää se pakka siinä edessä ja katsoa toi syöttö tuonne, mitä jatkuvasti haetaan. Joo, ja juuri näin. Juuri näin. Siitä tulee muuten rangaistus. Voi olla iso jää. Voi olla todella iso jää. Onko sarjan eka jäähy Tampalla? Enpä muista, että olisivat vielä jäähyjä ottaneet tähän sarjaan. Ja nyt tulee aika vaikea se paikka. Eikä tossakaan periaatteessa ollut mikään pakko edes ottaa. Vähän kuriton main. Ei, mä sanoisin, että niin kuin sanoin, niin se kampitusjäähyn ottaminen on jopa vaikeaa. Yhtä vaikeaa kuin kiekkoa. Pitää oikeasti yrittää. Niin, sikäli en sanoisi, että tyhmän rohkeita, mutta näin voi joskus käydä. Kyllä. No joo, mutta alivoimallahan tietysti voi myöskin maalin tehdä. Se ei ole kiellettyä tässäkään lajissa, mutta kiekon menettäminen hyökkäys sinisellä alivoimalla. Se on kiellettyä! Se on kiellettyä! Se on kiellettyä! Ja Nikke Dangels! Peli on 5-4 ja on tämä ihan käsittämätön ottelusarja. Montako kertaa Eki ja Nikke ovat nousseet sillasta? Ja nyt ollaan taas kuivilla. Älä menetä Makarille alimpana miehenä. Tai kellekään muullekaan, varsinkaan tälle kaverille. Mutta toi on niin myrkkyä. Joo, mä tiedän, haluat pelata sekunteja kellosta alivoimalla, mutta alimpana miehenä siniviivalla. Kunnioita sitä viivaa. Kyllä, ja sitten vielä yritti tietysti heittää, että olisi saanut kaadettua, mutta silloin annetaan se takapainekin pois sieltä. Kyllä. Rajua oppituntia tulee nyt. 8,5 menty ottelun viimeistä erää. Vieläkö löytyy se yksi pykälä laatikosta? Kyllä tässä ainakin 2 maalia vielä nähdään. Mitä mä oon kuullut tämän joskus ennenkin? No mut hyvin on kyllä osunut. Sieltä kun tulee ensimmäinen niistä. Ei vielä. Siinä on paikka, miksi et laua. Kylläpä laukoo. Melkoinen leka sieltä taas lähtee viivasta. Ja tällä kertaa Blackwood hoitaa. McKinnon oikea laita. Pyörät on alla. Jälleen. Nyt on tila. Nyt on keskellä tilaa. Ja kun ei ole mikään kiire hakea. Ja tämän Maltin näkee 9 minuuttia peliä jäljellä. Nyt sitten, miten reagoi Teemu ja Sisu. Kohta on pakko vaan riistää se kiekko. Sä et voi antaa miesten pyörittää tuolla koko peliaika. Se on vähän näin. Toki tuossa on vielä aikaa, mutta se kuluu kyllä nopeasti. Hyvin hoitavat tuon tilanteen. Mahtava tilanne. Nyt oikeasti alkaa repii täällä. Alkaa repii! Joo. Bling blang blong. Kiekko miten ei pakki pidä. Haloo, siellä on peli menossa. Nyt herätys. 6 minuuttia. Toivoisi olla joku sketsihahmo hokema. Mahtava tilanne. Mutta keskitytään tähän viimeiseen viitoseen. No niin. Sitten hei, 5 minsaa, kuollekorahduksia. Jostain pitäisi maali löytää. Kyllä, Tampalla nyt. On tiukka. Pakko pulla. On pakko pullapa hyvinkin. Aivan muutenkin korvapuisteja viime viikolla oli todella hyviä. Kotiin terveisiä, mutta hei, 5-4 edelleen maalijohto. Nyt pitää oikeasti irrota. Nyt on pakko vaan lähteä ottaa kiekkoa. Et voi antaa sitä painetta ja nyt ei lähde. Eki ja Nikke ei varmasti vedä tätä kiekkoa, ellei ole pakko. Kato. Ei vedä. Joo. Samaan aikaan niin Tampan on pakko avata tuota puolustusta, kyllä, kun ne hakee noita syöttökatkoja. Siinä on, ehkä vähän haetaan jopa vähän liian nälkäisenä. 2 minuuttia armon aikaa. Sen aikana pitää maali tulla, muuten mestaruuskannu nousee Ekille ja Nikelle. Hidas minuutti alkaa justiinsa nyt. Viimeinen minuutti. Se rullaa, se tikkaa hitaasti niin kuin nähdään. Kiekko luukulle ja riskillä lippupeli, mitä te teette? No okei, voi maksella. Hei, 3-2 vastaan. Tuleeko ratkaisu? Ei tule kiekkoa syvään. Siellä renttää päätkin jo. Kaukalo ei haittaa menoa. Ylimääräinen paino pois. Stefan hoitaa, niin se on jäpti. 0,5 minuuttia. Vielä uutta moukaria keskeltä. Ja vielä uutta paikkaa. Väärä mies. Ja näinkö on, että Eki ja Nikke hoitaa tämän turnauksen paitsio. 26 sekka. Thriller. Joo. Se on aikallisen paikka. Sitä se on.
Oi. Taas tulee tämmönen karaoke-kaiku. Kyllä. Te ette lähetyksessä kuule tätä, mutta... Halo. On siinä vähän tämmönen. Kyllä. Suvilliäinen. Ihan copyright strike. Tosta jos tulee, niin olen ylpeä siitä. Joo. Noniin, 26,5. Se on just näin, alle puoli minuuttia. Sen aikana pitää Tampan maali tulla. Tällä tavalla se ei tule. Kiekko syvään. Ja sitten on pakko ottaa jo riskejä. Sitten on pakko vain iskeä kiinni. Nyt on pakko iskeä kiinni, loistokatko. 2 pelaajaa pelin yläpuolella nyt Coloradolla tässä kohtaa. Mutta jälleen kerran oma sininen pysyy kiinni. 10 sekuntia Eki ja Nikke. 1 pelikatko vielä keskialueelle. 8 sekuntia ottelua jäljellä. Ei voi olla totta. 2. ja 3. pelissä. Aivan sillasta 2 otteeseen. Tämä on melkoinen duo ja se on pelin voittava. Se on mestaruuden voittava aloitusvoitto. Se on siinä. Eki ja Nikke. 3 keilaa naukahti. Ja komeet kaiut siihen loppuun. Näin. Eki ja Nikke Rangers tämän turnauksen mestarit. Oli hieno lopetus oikeesti. Eki, kyllä tässä Eki. Et se mikään Eki ole kuin Kenu, mutta kyllä tässä viihtyy. Teemu Eki, joo. Saako tuottaa meille tuolta vielä tilastot ruutuun, niin saadaan talteen. Ja sua nämä tilastot tänään kiinnostaa. Se on. Kyllä. Se tulee kohta tuosta. Ja voidaan päivittää vielä loppulukemat Ekille ja Nikelle. 2-1 tässä Best of 3 sarjassa. Kyllä. Tilastot, kiitos. Kiitos. Näin. Hei, Noniin. otetaan vielä pelaajahaastattelut Päästetään tähän jo loppuun. mestarit tähän. Kiitos. Joo, kiitos tästä. Kenu. Kiitos Kenu tästä hetkestä. Ja mitäs Teemu ja Sisu, tuleeko jompikumpi jutuille? Ei ilmeisesti maistu, selvä. Tuleeko voittajat jutuille? Meillä on sitä pieni shekki. No joo. Tuu nyt säkin Nikke tänne. Mä tiedän, mutta meillä mennessä selostamassa happia sykeloppua tosi jossain vaiheessa. Siis, Olipahan sarja. Saatiin viihdyttävä finaali. No, sitä ainakin. Hei, nousitte 2. pelissä sillasta, 3. pelissä sillasta. Mitä se niinku päässä liikkuu oikeesti? Ja miettii varsinkin tuo 2. peli, niin meinas valua jo käsistä, mutta ei Joo, vaan niinku... kyllä meillä oli hyvä asenne koko aika, että pystytään luomaan maalipaikkoja. Että tuntui, että vastustaja oli paljon kliinisempi siinä alussa ja sitten lopussa niin me ruvettiin kanssa tosi hyvällä prossalla laittaa limppuu pussiin. Että uskomaton fiilis. Joo, semmoinen huomio. Otetaan Nikeltä vielä kommentti tohon joka mua oikeastaan hämmenti. Voitte korjata, jos olen väärässä. Mutta tuommoista määrää läpiajoja ja ylivoimahyökkäyksiä teidän päättyy, niin en muista nähnyt varmaan ikinä. Mutta mitä tuossa oikein tapahtui? Niin kun, oliko kaverin hyvyyttä vai oliko teidän koomailu? Molempia sanoisin. Ei ollut ehkä kliineimmät pelit, mutta saatiin hoidettua lopuksi. Niin, tulos ainoastaan merkkaa. Hei, tähän loppuun vielä, päästän teidät juhlimaan ihan justiinsa, vai tuleeko meillä joku fanfarin säästävänä. Otetaan se sekki, tää hieno komea sekki tästä nyt hei ruutuun, voittamattomat tänään ykkössiä siitä. Mutta hei, tähän loppuun vielä pojat, niin 3 tonnia on kuitenkin rahaa, todennäköisesti jaettele puolista, en tiedä, ootteko myynyt osuuksia tästä. Niin. No hei, pelaamalla te ratkaisitte tietysti kumpi vie. Joo. Nikke tästä ihan pari maalia enemmän, en mene 1v1 ratkaistaan kumpi vie ton potin, mutta hei, voittorahat ne varmasti kelpaa jokaiselle, tuon iso määrä fyrkkaa. Niin minkälainen maku Nikke turnauksesta muuten? Siis oli tosi mukava pelata. Kiitos kaikille yhteistyökumppaneille, että laittoi taas pystyyn ja Ekille totta kai. Niin on kiva aina pelailla. Onko Ekille mitään lisättävää? Hei, me jätetään nyt striimi tähän. Iso kiitos tosiaan, niin kuin Nikke sanoi jo, ihan ammattilainen kaikille yhteistyökumppaneille. Tämän turnauksen on mahdollistanut Finkino, jonka salissa me ollaan tällä hetkellä. Luxe-sali täällä tennispuolella, siis huikeat puitteet. Kiitos Finkinolle, Logitech G, Astro 20 kuulokkeet, Foodora ja Red Bull. Iso kiitos näille kumppaneille tämän turnauksen järjestämisestä. Ilman näitä kumppaneita tämä turnaus ei olisi mahdollista. Kiitos kans chatille. Toivottavasti tykkäsitte. Mulla rupeaa näköjään äänikin loppuun. Tää on kato rankkaa, kun tuossa on huutanut ja sitten on ollut selostushommia. Ja ei mulla mitään. Kiitos paljon mun puolesta kaikille. Onko Artulla vielä mitään, niin voidaan sitten lopettaa. Kiitos kaikille. Minä lähden tästä kotiin. Lopetetaan tää. Oliko tää tässä? Joo, pistä poikki vaan.
Kiitos.